Hyvät seminaarivieraat, on suuri ilo toivottaa teidät tulleeksi taloudellisen väkivallan monet kasvot -seminaariimme. Tilaisuus toteutetaan suorana studiolähetyksenä Vaasasta, joka on hankkeemme toinen pilottialue. Seminaariin ilmoittautuneita on yli 400 henkilöä ympäri Suomen. Paikan päällä oleva pieni studioyleisö koostuu Taloudellinen väkivalta tutuksi -hankkeemme kehittäjäkumppaneista. On hienoa nähdä, että aihe kiinnostaa niin laajasti ammattilaisia, kansalaisia kuin päättäjiäkin. Se osoittaa, että yhteiskunnassamme on kasvava ymmärrys taloudellisen väkivallan moninaisuudesta ja tarpeesta käydä avointa keskustelua aiheesta. Välkomna ni som är här på plats och alla ni som följer dagens evenemang på distans. Vi önskar och tror att ni ska få en innehållsrik och givande dag. Och som namnet säger så ska vi idag få ta del av fenomenet ekonomiskt våld med många olika synvinklar. Taloudellinen väkivalta on monimuotoinen ilmiö. Sen piiriin voidaan lukea hyvin monenlaisia tekoja eri elämäntilanteissa. Taloudellista väkivaltaa voi tapahtua kaikenlaisissa lähisuhteissa ja joskus se voi alkaa vasta parisuhteen eron jälkeen. Tämä moninaisuus on yllättänyt myös meidät hanketyöntekijät ja se tekee siitä hankalasti tunnistettavan ilmiön niin kokijoiden kuin meidän ammattilaisten keskuudessa. Tämän päivän seminaarin ulkopuolelle jää valitettavasti monia tärkeitä näkökulmia, muun muassa ikäihmisiin ja vammaisiin kohdistuva taloudellinen väkivalta. Mutta palaamme näihin ensi keväänä hankkeemme päätösseminaarissa. Det ekonomiska våldet är mångfacetterat. Det börjar ofta sakta, smygande, för att med tiden eskalera och bli grövre. Det känns inte lätt igen och det tystas ofta ner. Till och med inom ramen för vårt rättssystem finns det sådant som våldsutövaren kan använda till den utsattes nackdel. Och i lagstiftningen känns fenomenet inte igen och det finns lagar som tangerar problemet som kan anses vara föråldrade. Allt det här gör att den utsatta befinner sig i en mycket sårbar situation. Suomen laki ei tunnista taloudellista väkivaltaa kovin hyvin, ja näin yhteiskuntamme mahdollistaa ja tarjoaa jopa välineitä sen tekemiseen. Tämä tekee kokijan asemasta erityisen haavoittuvan ja on asia, johon yhteiskunnassamme tarvitaan muutosta. Hankkeemme käynnistyessä toukokuussa 2021 taloudellisen väkivallan ilmiöstä ja kokijoiden auttamisesta ei ollut Suomessa tarjolla kovinkaan paljon laaja-alaista tietoa. On ollut kunnia olla ensimmäinen taho, joka Suomessa ilmiöön systemaattisesti tarttuu. Anniina Kaittilan väitöskirja Rahakonfliktit ja taloudellinen väkivalta parisuhteessa sekä hyvä yhteistyö Anniinan kanssa ilmiön ympärillä on toiminut hankkeemme kullanarvoisena kivijalkana. Innebörden av ekonomiskt våld är inget nytt i sig, men sättet det nu lyfts fram på, terminologin och hur vi nu vet att det har långtgående konsekvenser, skiljer sig från hur man tidigare såg på ekonomiskt våld. Vi är första instansen i Finland som jobbar så här omfattande med ekonomiskt våld. Och det har varit oerhört intressant och givande för oss att få arbeta med en rätt så orörd yta. Vi har själv många gånger förvånats och förbluffats över hur många skepnader fenomenet kan ta. När vi tror att nu har vi sett allt, då ser vi ytterligare något som vi aldrig sett förut. Näette nyt hankkeessa toteutetun kuvauksen taloudellisesta väkivallasta ja pakottavasta kontrollista videon muodossa. Tämä ja muuta hankkeessa toteutettua materiaalia löydätte nettisivuiltamme www.taloudellinenväkivalta.fi. Väkivallasta ja pakottavasta kontrollista videon muodossa. Tämä ja muuta hankkeessa toteutettua materiaalia löydätte nettisivuiltamme www.taloudellinenväkivalta.fi. Väkivallasta ja pakottavasta kontrollista videon muodossa. Tämä ja muuta hankkeessa toteutettua materiaalia löydätte nettisivuiltamme www.taloudellinenväkivalta.fi. Väkivallasta ja pakottavasta kontrollista videon muodossa. Tämä ja muuta hankkeessa toteutettua materiaalia löydätte nettisivuiltamme www.taloudellinenväkivalta.fi. Sä oot meikannut. No tietysti. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihin lähdössä, et sä mihinkä baariin on menossa. Ainahan mä meikkaan töihin.
Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Sä oot meikannut. Minttu tarvii uudet rukkaset. Tietysti. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihillä. Sun pitää ne ostaa. Baariin on menossa. Tossa on mun Aina mä kortti. meikkaan töihin, niin sun pankki. Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Sä oot meikannut. Minttu tarvii uudet. Sä voit ostaa ne rukkaset. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihillä. Sun pitää ne ostaa. Baariin on menossa. Tossa on mun Aina mä kortti. meikkaan töihin, niin sun pankki. Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Sä oot meikannut. Minttu tarvii uudet. Sä voit ostaa ne rukkaset. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihillä. Sun pitää ne ostaa. Baariin on menossa. Tossa on mun Aina mä kortti. meikkaan töihin, niin sun pankki. Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Sä oot meikannut. Minttu tarvii uudet. Sä voit ostaa ne rukkaset. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihillä. Sun pitää ne ostaa. Baariin on menossa. Tossa on mun Aina mä kortti. meikkaan töihin, niin sun pankki. Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Sä oot meikannut. Minttu tarvii uudet. Sä voit ostaa ne rukkaset. Mä lähden töihin ihan kohta. Mut sä oot töihillä. Sun pitää ne ostaa. Baariin on menossa. Tossa on mun Aina kortti. mä meikkaan töihin, niin sun pankki. Mä oon asiakaspalvelutehtävissä. Sä oot meikannut. Hei, Minttu kyllä sä tarvii nyt uudet. Sä lähdet voit mun ostaa kanssa ne. lounaalle. On niin monta kertaa jo pyytänyt. Töihillä. Sun pitää ne ostaa. No joo. Tällä kertaa. Monessa aikaa lähdetään. 11 maissa. Okei. Vähän sitten. Lounaalle. On niin monta kertaa jo pyytänyt. No joo. Mitä tossa oli muuten pääruokana? Katoit sä? 11 maissa. Oliko jotain lohta ja perunamuussia? Katoit sä? No. Oliko jotain lohta ja Mitäs viikonloppuna? kävin festareissa Tommin kanssa. Tää on nyt se Tommi. Tämä on se Tommi. No niin. Kuinka pitkään te nyt ootte tuntenut? Noin pari kuukautta. Menee kyllä oikein hyvin. Mitäs Tommi? Onks Tommi minkälainen? Tommi. Tämä on se Tommi. No niin. Kylläpä nyt tulee viestejä. Mä varmaan unohdin kotiin jotakin. Anterolle jotain asiaa. Niin. Tommi minkälainen? Niin mitä se Tommi tekee? Tommi on insinööri. Okei. Onko sekin etätöissä? Joku. Joo, mä en nyt Miksi et sä vastaa? En mä nyt viiti Anterolle. Mä en usko, että sillä nyt on. Voit sä vastata? No ei sillä ole varmasti mitään tärkeää nyt tossa noin. Niin. Onko sekin etätöissä? Mä soitan siellä sitten myöhemmin. Ei viitti nyt lähteä ruokapöydästä soittelemaan. Joo, mä en nyt vastaa. Vai onko teillä joku tilanne päällä taas? No ei mä nyt tiedä ihan siis semmoista normaalia. Minä soitan siellä sitten myöhemmin. Ei mitään ihmeellistä. Lähteä ruokapöydästä soittelemaan. Se on vaan semmoinen, se rupeaa aina hätäilemään, jos musta ei kuulu ja sit se soittelee ja laittaa viestiä, että no ei mä nyt tiedä. Hän on sen tyyppinen. Ei mitään ihmeellistä. Se on vaan semmoinen, se rupeaa aina hätäilemään, jos musta ei kuulu ja sit se soittelee ja laittaa viestiä, että hän on sen tyyppinen. Niinpä. Sä tulitkin jo. Oliko se yllätys? No eihän se mikään yllätys. Eikö kello ole sen verran, että sä tuut aina tähän aikaan? Miten sun päivä on mennyt? Ihan normaalisti. Töissähän tuo meni. Oliko se yllätys? Ei mitään ihmeitä. Kävin hakemaan rukkaset. Mistä oli aamulla puhe, että ne on tuolla jo Mintulla. Se on niitä pitänyt tuolla jo kädessä, kun se on telkkaria kattonut. Ja sitten kävit lounaalla. Töissähän tuo meni. Ei mitään ihmettä. Kävin. Joo. Työkaverin kanssa kävin lounaalla. Se tuli pyytämään mua. Ja sitten voisit sä laittaa sen kännykkä pois. Just tuntuu, että meidän pitää nyt vähän puhua. Kuin niin? No tajusit sä, että kun sä kävit siellä lounaalla, sä käytit siellä lounaaseen, niin Mintun rukkasrahat. Voisit sä laittaa sen En nyt voinut enää kieltäytyä. Se on käynyt monta kertaa kysymässä ja mä oon aina keksinyt jonkun syyn, minkä takia mä en voi tulla. En mä voinut nyt kieltäytyä.
Tämä tarkoittaa sitten sitä, että sun pitää Mintulle kertoa se, että ne rukkaset pitää palauttaa. Se on käynyt monta kertaa kysymässä. Eihän niitä voi enää palauttaa, silloin on kädessä jo tuolla. Se on leikkinyt niiden kanssa jo. Tämä on sun moka. Tämä tarkoittaa sitten sitä, että sun pitää... Sä oot käyttänyt mun pankkikortin, rukkaset pitää palauttaa. Nämä on meidän rahoja. Mun rahat tulee sinne samalle tiliin. Enää mä ikinä saa käyttää niitä. Mut se on mun tili. Tämä on sun moka. Tämä tarkoittaa sitten sitä, että sun pitää... Sä oot käyttänyt mun pankkikortin, rukkaset pitää palauttaa. Nämä on meidän rahoja. Mun rahat tulee sinne samalle tiliin. Onko sulla autoavaimet? Mä en löytänyt niitä. Mut se on mun tili. Mä lähden viemään nyt nämä rukkaset. Joo. Et sä siihen näitä autoavaimia tarvii. No millä mä nyt sit meen? No se on mulle ihan sama, millä sä meet. Mä tarviin näitä sen takia, että mä menen tennistunnille. Mä lähden nyt viemään. No mitäs Minttu? Joo. No kuule, se on ihan sun murheesi. Sä oot tässä se, joka on moka. No millä mä nyt sit meen? No se on mulle ihan sama, millä sä meet. Mä tarviin näitä En mä tiedä, millä mä nyt sit mukaan menen? No mitäs Minttu? No kuule, se on ihan sun murheesi. Sä oot tässä se, joka on moka. No millä mä nyt sit meen? Se on mulle ihan sama, millä sä meet. En mä tiedä, millä mä nyt sit mukaan menen? No mitäs Minttu? Projektet har tagits emot med öppna armar av både professionella och utsatta, och efterfrågan har varit stor. Det är vi mycket tacksamma för, och att intresset har varit så stort har underlättat vårt arbete att nå fram. Taloudellinen väkivalta on merkittävä ja kaikkia suomalaisia jollain tapaa koskettava ilmiö. Kokijoiden avun tarve on suuri. Yhteiskuntamme on valmiimpi keskustelemaan tästä aiheesta, mutta onko se myös valmis muutokseen? Toivomme, että tämä seminaari on iso askel kohti muutosta ja ymmärrystä taloudellisen väkivallan torjumisessa. Med de orden så släpper vi fram dagens första föreläsare, Anniina Kaittila. Ännu en gång varmt välkommen till dagens seminaari. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa ja antoisaa seminaaripäivää kaikille. Seuraavaksi annamme puheenvuoron erikoistutkija Anniina Kaittilalle. Ole hyvä, Anniina. Kuuluukohan mun ääni sinne? Joo. Nyt
toivottavasti näkyy diatkin. Joo, hyvä juttu. Hei, iso kiitos, että sain tulla mukaan tähän tärkeäseen hienoon seminaariin. Mun nimi on tosiaan Anniina Kaittila, niin kuin Hanna kertoi, niin mä oon erikoistutkijana Turun yliopistossa ja sitten taustaltani on sosiaalityöntekijä, joka varmaan tässä mun näkökulmasta ja puheenvuorossa jonkin verran näkyy. Eli katson tätä asiaa ehkä erityisesti niin kuin sosiaalityön, sosiaalipalveluiden, sosiaalityöntekijän näkökulmasta, että en osaa niinkään sitten sieltä oikeudellisesta puolesta sitä ehkä niin paljon huomioida, mitä olisi varmaan tarpeen. Mutta tosiaan mun puheenvuoron aihe on lapset taloudellisen väkivallan kokijoina. Ja oma tulokulma tähän aiheeseen on tosiaan semmoinen, että mä en ole suoraan, mä en koe, että mä olen tämän lapsiin kohdistuvan taloudellisen väkivallan mikään superasiantuntija, vaan ajattelen enemmän roolini tässä sellaisena ehkä niin kuin herättelijänä siitä, että minkälaisista asioista tässä ilmiössä voi olla niin kuin kyse, minkälaisia muotoja lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta voi saada. Ja mä oon ihan varma, että monille kuulijoille tässä mun puheen aikana tulee ajatuksia siitä, että minkälaisia muita muotoja lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta voi saada ja minkälaisia asioita siihen voi liittyä. Ja tosi mielellään mä laitoin mun yhteystiedot tuohon, saa olla yhteydessä, jos tästä esityksestä herää jotain sellaista, mitä haluaisitte vielä sitten vaikka mun suuntaan kertoa. Mutta tosiaan olen tehnyt tutkimusta taloudellisesta väkivallasta parisuhteissa ja sitten olen tutkinut perheväkivaltaan liittyviä teemoja ja sitten asiakastyön tasolla olen sitten tehnyt työtä myös lapsiin kohdistuvan väkivallan kanssa. Ja tämä puheenvuoro, yritän siirtää tätä. No. Noin. Tämä puheenvuoro perustuu meidän tekeillä olevaan käsikirjoitukseen. Heini Kainulainen on yksi tämän päivän puhujista. Hän on mukana kirjoittamassa Jarno Tuominen ja Mia Hakovirta. Ja tämän meidän puheenvuoron teemana, tai tämän tulevan kirjoituksen teemana on tosiaan lapset taloudellisen väkivallan kokijoina. Mutta sanon vielä, että tässä puheenvuorossa näistä asioista kannan yksin vastuu sitten minä. Ja tässä puheenvuorossa tosiaan alkuun puhutaan vähän tämän ilmiön taustoista. Sitten koitan avata sitä, että minkälaisia muotoja lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta voi saada. Ja sitten kolmanneksi puhutaan vielä vähän siitä, että miten tätä aihetta voisi huomioida asiakastyössä ja kehittämistyön tasoilla. Joo. Alkuun taustaksi hyviä uutisia teemaa sivuten. Sekä lapsiin kohdistuvaa väkivaltaan, että taloudelliseen väkivaltaan, että talousosaamiseen on kaikkiin tosi hienosti viime vuosina kiinnitetty huomiota. Lapsiin kohdistuvaan väkivaltaan liittyen Parnahuus on tehnyt tosi hyvää työtä lapsiin kohdistuvan väkivallan puheeksioton koulutuksissa ja rikosprosessien sujuvoittamisessa ja interventioiden, erilaisten kuntouttavien interventioiden tuomisessa Suomeen. Sitten taas nyt ollaan taloudellinen väkivalta tutuksi hankkeen seminaarissa, joka on tehnyt älyttömän hienoa työtä siinä, että taloudellista väkivaltaa, erityisesti parisuhteissa esiintyvää taloudellista väkivaltaa tunnistetaan aikaisempaa paremmin ja sen puheeksiottoon on kehitetty välineitä ja siitä on tehty hienoja opinnäytettyjä töitä myös teemaan liittyen. Eli tämä tunnistaminen on niin kuin taloudellisen parisuuden väkivallan osalta hyvin erilaista kuin vaikka 5 vuotta sitten vielä. Ja sitten toisaalta talousosaamiseen liittyen. Suomen Pankin talousosaamishanke ja meillä on tehnyt hyvää työtä talousosaamisen kehittämisessä ja meillä on myös talousosaamisen kansallinen strategia, eli ollaan kiinnitetty paljon huomiota siihen ja resurssoitu myös siihen, että suomalaisten taloustaidot kohenisi.
Ja tosiaan mä ajattelin, että jos televisiota seuraa, ei voi olla ehkä törmäämättä tuohon Nordean mainoksiin siitä, että miten heillä on tarjolla tämmöistä talousosaamisen tukea oppilaitoksille, erilaisia talouskilpailuja. Että tavallaan niin kuin, lapsillekin tarjottava talousosaaminen on niin kuin, talousosaamisen taidot ovat olleet esillä ihan eri tavalla tässä lähivuosina kuin aikaisemmin. Sitten meillä on hyviä tutkimus- ja kehittämishankkeita liittyen talousosaamiseen. Ylva-hanke tulee puhumaan tänään myöhemmin, joka koskee ylivelkaantuneiden perheiden mielenterveyttä ja vanhemmuutta. Ja mä olen itse mukana taloussosiaalityö lapsiperheissä interventiotutkimushankkeessa, jos me ollaan kehitetty tämmöinen 5 kerran ratkaisukeskeinen interventio talousosaamisen tukemiseen ja talousahdistuksen vähentämiseen. Eli tavallaan jos puhutaan lapsiin kohdistuvasta taloudellisesta väkivallasta, niin sen ympärillä on tapahtunut paljon. Mutta sitten heikommat uutiset on se, että varsinaisesti tähän lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta liittyen, että vaikka siihen niin kuin sekä lapsiin kohdistuvaan väkivaltaan yleisellä tasolla, että taloudelliseen väkivaltaan, että lasten talousosaamiseen ja perheiden talousosaamiseen on kiinnitetty huomiota, niin tämä lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta on tosi iso katvealue niin meillä Suomessa kuin kansainvälisesti. Meillä on siitä aivan täysin niin kuin puutteellista tutkimustietoa, eli kun vaikka lapsilta ja nuorilta on kysytty heidän kokemasta väkivallasta, niin taloudellinen väkivalta harvoin on siellä niin kuin muuttujien mukana. Eli meillä ei ole tietoa siitä, että miten yleistä lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta on, minkälaisia muotoja se saa, kehen se erityisesti kohdistuu, tai onko joitain hyviä toimintamalleja niihin tilanteisiin, jossa lapset ovat kokeneet taloudellista väkivaltaa. Eli tämä on tosi iso niin kuin tutkimuksellinen puute kansainvälisestikin. Ja sitten kun tavallaan se tutkimustieto puuttuu, niin uskallan sanoa, että myös tunnistaminen on aika puutteellista, että tavallaan kun tämmöistä käsitteistöä, kun lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta ei ole käytössä, niin mä epäilen, että sellaiset henkilöt, sellaiset lapset, jotka ovat kokeneet taloudellista väkivaltaa, tai sellaiset aikuiset, jotka ovat lapsuudessaan kokeneet taloudellista väkivaltaa, eivät sitä välttämättä tunnista, koska sille ei ole niin kuin sanoja, eikä siitä ole juuri puhetta. Ja sitten mä ajattelen, että ammattilaiset varmasti niin kuin myös omassa työssään tunnistaa tilanteita, yksittäisiä tilanteita, joissa lapset ovat joutuneet taloudellisen väkivallan uhriksi, mutta kun meillä ei ole tavallaan mitään sellaisia niin kuin puheeksi ottamisen malleja, meillä ei ole ollut puhetta tästä asiasta, niin uskaltaisin sanoa, että myös ammattilaisen osalta semmoinen puheeksiotto ja tunnistaminen vaatisi vielä töitä. Ja kun tämä tutkimustieto ja tunnistaminen puuttuu, niin silloin meillä ei myöskään ollut kehittämistyötä. Ainakaan mä tosi mielellään kuulen ja aivan upeata, jos jollain alueella on vaikka kehitetty malleja taloudellisen väkivaltaan, lapsiin kohdistuvan taloudellisen väkivallan vaikka moniammatilliseen yhteistyöhön tai on kehitetty joitain kuntoutusmalleja tähän liittyen alueellisesti, niin se mielelläni kuulisin tästä, mutta mun tiedon mukaan mä en ainakaan löytänyt, että tämmöisiä juuri olisi, että meidän auttamiskäytännötkin on lapsiin kohdistuvaan taloudelliseen väkivaltaan liittyen hyvin puutteelliset. Sitten jos puhutaan hetki lapsiin kohdistuvan taloudellisen väkivallan määrittelystä, tämä on tosiaan semmoinen ilmiö, että tästä ei ole niin kuin edes kunnolla kansainvälistä tutkimusta. Että tämä on semmoinen teema, että kun me tällä hetkellä kirjoitetaan sitä artikkelia, niin me löydetään niin kuin palasia tietyistä artikkeleista, jotka sivuaa tätä asiaa, mutta semmoisia vaikka tieteellisiä artikkelia, jotka systemaattisesti kuvaisi lapsiin kohdistuvaa taloudellista väkivaltaa, että se olisi tavallaan niin kuin sen tutkimuksen päätehtävä, niin niitä on 1 tai 2. Väkivallaton lapsuusraportissa STM-työryhmä määrittelee yleisesti lapsiin kohdistuva väkivallan näin. Se on vallan kontrollin tai fyysisen voiman tahallista käyttöä tai sillä uhkaamista. Ja se voi johtaa fyysiseen tai psyykkiseen vamman syntymiseen, kehityksen häiriintymiseen, perustarpeiden tyydyttämättä jättämiseen tai kuolemaan.
Ja sitten taas taloudellisesta parisuhdeväkivallalla tarkoitetaan taloudellisten resurssien hankkimisen, ylläpitämisen ja käyttämisen kontrollointia ja hyväksikäyttöä. Ja kun meillä ei ole semmoista niin kuin yleistä lapsiin kohdistuvan taloudellisen väkivallan määrittelyä, niin mä ajattelisin, että tämä nuolikohta tässä voisi olla semmoinen ensimmäinen yritelmä ehkä kuvata, että mitä se voisi olla. Se voisi olla taloudellista hyväksikäyttöä, vahingoittamista tai lapsen estämistä pääsyssä taloudelliseen hyvään. Noin. Ja lähdetään sitten tähän mun esityksen piiriin, eli näiden lapsiin kohdistuvan taloudellisen väkivallan muotojen esittelyyn. Niin kuin sanoin, niin näitä muotoja voisi varmasti nimetä useammankin, mutta mä esittelen näitä nyt 5. Mä ajattelen, että nämä on varmaan aika sellaisia yleisiä, toistuvia sellaisia, ehkä jos linjoilla on, tai kun linjoilla on taloudellisen väkivaltaan vallasta innostuneita ammattilaisia ja myös kokijoita, niin nämä on varmaan sellaisia, joita myös tunnistatte. Eli ensimmäisenä vanhemman lapseen kohdistama taloudellinen hyväksikäyttö. Sitten on vanhemman huolimattomuus lapsen raha-asioiden hoidossa. Vanhempi ei huolehdi lapsen perustarpeista. Lasten eriarvoinen kohtelu raha-asioissa. Ja perheen ulkopuolisen lapseen kohdistama taloudellinen väkivalta. Eli näistä 4 ensimmäisessä puhutaan perheen sisäisestä väkivallasta. Ja sitten tässä 5. sellaisista tilanteista, kun perheen ulkopuolinen kohdistaa lapseen taloudellista väkivaltaa. Sitten, mitä tämä ensimmäinen kategoria, eli vanhemman lapseen kohdistama taloudellinen hyväksikäyttö voi tarkoittaa? Se on lapsen omaisuuden käyttöä vanhemman omiin tarkoituksiin, tai sitten se voi tarkoittaa sitä, että lapsi vastaa omilla rahoillaan perheen kuluista. Ja mä oon yrittänyt tähän esitykseen koota sellaista lähteistöä, joihin teillä olisi pääsy myös tämän esityksen jälkeen, jos haluatte hakea asioista lisätietoa. Ja tästä asiasta on tosi hienosti kirjoittanut Pauliina Pitkäjärvi gradussaan joka on ilmestynyt vuonna 2017 Lapin yliopiston sosiaalityön oppiaineeseen tehty opinnäytetyö, jossa hän on haastatellut tällaisia aikuisia, jotka ovat tulleet niin kuin oman vanhemmansa taholta taloudellisesti hyväksikäytetyksi. Ja mitä esimerkkejä tästä sitten tarkemmin on. Nämä tilanteet voi olla sellaisia, että lapsi maksaa omilla säästöillään tai jos hän on vaikka kesätöissä, niin palkkatuloillaan vanhempiensa puolesta laskuja. Se voi tarkoittaa sitä, että lapsi vastaa perheen perusmenoista ja maksaa omista varoistaan perheen ruokaa, vaatteita tai muita sellaisia niin kuin perheen perustarvikkeita. Ja tässä taas tämän taloudellisen väkivallan osalta on aina tämmöinen niin kuin tasapainottelu siinä, että mäkin olen joutunut paljon perustelemaan sitä, että mikä on väkivaltaa ja mikä ei. Että tavallaan tässäkin kohtaa voi ajatella, että joissain tilanteissa, jos lapsi vaikka haluaa itselleen jotkut kalliit, hienot merkkikengät, niin vanhempi voi niin kuin vaatiakin häneltä, että hän ne omilla rahoillaan maksaa. Ja tämä ei tarkoita siis sellaisia tilanteita, vaan tämä tarkoittaa niin kuin sellaisia tilanteita, joissa lapsi selkeästi niin kuin semmoisia peruskuluja, vaikka talvitakkia, saappaita maksaa omista rahoistaan. Se voi tarkoittaa sitä, että vanhempi ottaa lapsen tililtä tai käteissäästöistä rahaa omiin tarkoituksiinsa. Vanhempi käyttää lapsen opintolainan omiin tarkoituksiinsa, katsotaan siitä kohta yksi esimerkki. Tai sitten sellaista, että vanhempi painostaa tai pakottaa lapsen tekemään työtä lapsen hyvinvointia vaarantaen. Sellaisia esimerkkejä on, että esimerkiksi vanhemmalla on ollut, tai vanhempipuolella on ollut yritystoimintaa ja lapsi on pakotettu, painostettu tekemään niin kuin töitä siihen yritykseen. Ja nämä ei tarkoita sellaisia tilanteita, että se on varmasti ihan luonnollista, että esimerkiksi maatiloilla lapset osallistuu sen tilan töihin ja se tavallaan niin kuin on osa sen perheen arkea, mutta nämä on sellaisia tilanteita, joissa selkeästi niin kuin tämän lapsen esimerkiksi koulunkäynti, harrastaminen vaikeutuu
sen takia, että hänen täytyy tehdä niin kuin ansiotyötä, vastaavaa työtä alaikäisenä. Katsotaan sitten tämän Pauliina Pitkäjärven pro-gradu-työstä yksi sitaatti. Tämä on eräältä taloudellisen väkivallan kokijalta. Silloin kun ensimmäisen kerran nostin opintolainan, niin se meni niin kuin äidin käyttöön tai silleen. Niin se varmaan käytti niin kuin omien velkojensa lyhennykseen ja sillai. Ja Kela maksoi jossain vaiheessa ja sitten niin kuin siitä se maksuhäiriö jäi. Ja oli siinä myös joku tai vippimaksu, mikä oli kyllä pienempi muotoisempi, mutta siitäkin kyllä tuli sitten. Eli tilanne tosiaan, jossa äiti oli painostanut lasta ottamaan opintolainaa ja käytti sen omien velkojensa lyhennykseen. Ja sitten tästä maksamattomasta tai tästä tuli niin kuin lapselle myös taloudellisia seurauksia sitten myöhemmin. Ja tässä tavallaan näissä esimerkkeissä tuli tämän Pitkäjärven gradussa hyvin esiin myös sitä, että jos me puhutaan tässä lapsista, alaikäisistä, niin nämä tilanteet ei lopu siihen, kun lapsi täyttää 18, vaan toisinaan tai aika useinkin tämä niin kuin vanhemman käytös saattaa sitten, tai toiminta saattaa jatkuu sitten myös sen jälkeen. Toisena kategoriana on vanhemman huolimattomuus lapsen raha-asioiden hoidossa. Ja nämä on sellaisia tilanteita, joissa vanhempi ei huolehdi sit lapsen raha-asioista asianmukaisesti. Ja tästä on tosiaan Maaret Hovila 2016 tehnyt oikein hyvän artikkelin Janus-lehteen, jossa hän siis tutkii alaikäisiä ulosottovelallisia. Ja tämä artikkeli hyvin kuvaa niin kuin sitä, että minkälaisia todella vakavia niin kuin, järjestelmällisiä, meidän järjestelmään liittyviä ongelmia tähän taloudelliseen väkivaltaan liittyy. Mua kiinnosti täällä erityisesti nämä alle 15-vuotiaiden ulosottovelat. Ja esimerkkejä täältä löytyy niistä, että sellaisia tilanteita, kun lapsi on saanut perinnön, mutta vanhempi ei huolehdi siitä lapsen perinnöstä ja siihen liittyvistä kuluista asianmukaisesti. Että lapselle on siirtynyt ulosottoon lahja, perintö, jäännös tai kiinteistöveroja. Ja sitten halusin ottaa tässä artikkelissa yhden kuvatun. Tässä on siis kyse alle 10-vuotiaasta lapsesta, jonka nimiin on siirretty yritys. Ja tämä yritys ei huolehtinut sille kuuluvista verovelvollisuuksista tai maksanut lakisääteisiä sosiaaliturvamaksuja. Mä ajattelin, että nämä on sellaisia tilanteita, että eihän tämmöisiä oikeasti voi niin kuin olla meidän järjestelmässä ja ei tämmöistä pitäisi voida tapahtua, mutta tämmöisistä asioista lapsilla on mennyt sit ulosottoon ja he ovat velkaantuneet sitten vanhemman huolimattomuuden. Ja sitten, ehkä tuohon edelliseen olisi vielä voinut lisätä sen, että tässä tosiaan, sit kun oli katsottu näiden perheiden taustoja, joissa näiden lasten saatavia oli tai näitä veroestejä oli siirtynyt sinne ulosottoon, niin usein myös vanhemmilla oli itsellään sitten saatavia ulosotossa ja sellaisia niin kuin elämän hallinnallisia haasteita raha-asioiden hoidossa. Eli ajattelen, että toi Hovilan tutkimus niin kuin hyvin osoittaa sen, että nämä on sellaisia tilanteita, joihin ihan ehdottomasti tarvittaisiin moniammatillista yhteistyötä ja semmoista niin kuin koko perheen tukemista, auttamista ja niin, että myös sosiaalityö on siellä sit vahvasti mukana tarjoamassa tukea ja apua. Kolmantena lapsiin kohdistuvan taloudellisen väkivallan muotona olisi tilanteet, jos vanhempi ei huolehdi lapsen perustarpeista. Eli tosiaan meillä on useampi laki, jossa säädetään siitä, että vanhemmalla on velvollisuus huolehtia lapsen perustarpeista ja velvollisuus elättää lasta. Esimerkiksi laki holhoustoimesta, lasten oikeuksien sopimus ja laki lapsen elatuksesta säätää näistä. Ja tosiaan
lapsen laiminlyönniksi ja lapsen kaltoinkohteluksi voidaan tai luetaankin niin kuin kansainvälisessä tutkimuksessa usein just sellaiset tilanteet, jossa on puutteellista hoitoa ja huolenpitoa lapsesta. Ja mitä se taloudellisen väkivallan osalta voi tarkoittaa? Se voi tarkoittaa sitä, että lapsi ei saa riittävästi ravintoa, lapselle ei osteta hänen tarvitsemiaan tai hankita hänelle hänen tarvitsemiaan lääkkeitä. Lapsi ei saa tarvitsemia hygieniatuotteita, saippuoita, terveyssiteitä. Lapsella ei ole asianmukaisia, säänmukaisia vaatteita. Ja tästä Elina Seitz tulee mun jälkeen esittelemään tosi hienoa gradutyötä, joka on valmistunut vuonna 2022. Ja hänen gradussaan on mun mielestä oikein hyvä esimerkki myös niin kuin tämmöisistä tilanteista, kun vanhempi ei pysty huolehtimaan lapsen perustarpeista. Ja samoin me ollaan Leo Nykvistin kanssa kirjoitettu Perheterapialehteen vuonna 2016 tästä teemasta. Ja katsotaan siitä kohta yksi esimerkkisitaatti myös. Ja sanon tässä kohtaa, että tämä mun ja Leo Nykvistin artikkeli ei valitettavasti ole avoimesti saatavilla verkossa, mutta jos joku tästä teemasta kiinnostuu, niin mä lähetän sen oikein mielelläni, saa ottaa sähköpostitse yhteyttä. Mutta sitten tämän vanhempi ei huolehdi lapsen perustarpeista asian osalla. Mä ajattelin, että me ollaan sitten myös isojen rakenteellisten kysymysten edessä. Kansainvälinen tutkimus tosi hyvin osoittaa sen, että miten tavallaan se, että lapsi ei saa asianmukaista hoitoa ja huolenpitoa, ei todellakaan ole aina siitä vanhemman niin kuin halusta ja tahdosta kiinni, vaan se voi olla myös niistä resursseista, joita yhteiskunta lapsille ja perheille tarjoaa kiinni. Eli tämä on hyvin niin kuin yhteydessä köyhyyteen ja pienituloisuuteen. Ja niin kuin Hanna tuossa aloituspuheenvuorossa sanoi, niin on tilanteita, joissa meidän rakenteet niin kuin aiheuttaa tätä taloudellista väkivaltaa tai on mukana niin kuin toteuttamassa, mahdollistamassa sitä. Ja samoin tämä, että vanhempi ei huolehdi lapsen perustarpeista, on usein kansainvälisen tutkimuksen perusteella yhteydessä vanhempien väliseen taloudelliseen väkivaltaan. Ja nämä on juuri sellaisia tilanteita, joissa esimerkiksi toinen vanhempi kontrolloi kaikkea perheen rahan käyttöä. Esimerkiksi riippuvuusongelmien yhteydessä voi olla niin, että vanhemman tai koko perheen rahat menee vaikka vanhemman päihteiden käytön rahoittamiseen, eikä sen takia lapset saa riittävää ruokaa, lääkkeitä tai asianmukaisia vaatteita. Mutta katsotaan, tässä on yksi sitaatti mun tekemistä haastatteluista, joita tein omaa väitöskirjaa varten. Tässä oli siis entisellä puolisolla vakava päihdeongelma, ja tämä haastateltava kertoo näin. Kyllä se oli aika paljon, tai siis sai sit koko aika murehtia. Ja se oli tosi ärsyttävää käydä kaupassa, koska monesti kävi niin, että sit jos oli ajatellut, että tilillä on rahaa ja sitten meni kauppaan, niin sitten siellä ei ollutkaan rahaa. Se oli tosi kurjaa, että oli tehnyt jo 2 lapsen kanssa kauppaostokset ja sitten se ei voinutkaan maksaa niitä. Niin se oli aika semmoista, että jännitti aina mennä pelkästään kauppaankin. Kyllä se niin kuin vaivasi aika paljon. Ja tämä sitaatti mun mielestä hyvin myös kertoo. Tämä sitaatti niin kuin loppuu, että mä ajattelin, että tämä on aika silleen niin kuin, kevyesti tässä sitaatissa koettu tai kerrottu, että kyllä se vaivasi aika paljon, että koska tämäkin haastateltava kertoo, että kyllä täällä oli aivan valtavan suuret niin kuin, psyykkisetkin seuraukset tälle niin kuin vanhemmalle tässä tilanteessa ja tietysti myös taloudellisia ja psyykkisiä seurauksia lapsille. Sitten mennään vähän erityyppisiin tilanteisiin, jos noissa aikaisemmissa kategorioissa oli ehkä enempi kyse siitä, että vanhemmalla oli niin kuin elämän hallinnollisia ongelmia, niin tässä mennään vähän
joka oli tämän taloudellisen väkivallan taustalla, niin tässä puhutaan hiukan erityyppisestä asiasta sitten. Eli lasten eriarvoinen kohtelu raha-asioissa. Ja tämä tarkoittaa siis taloudellisten resurssien epätasaista jakautumista ja eriarvoisia mahdollisuuksia perheen lasten välillä saada taloudellista hyvää. Kansainvälisessä kirjallisuudessa puhutaan tämmöisestä scapegoat ja the ugly duckling kokemuksista ja ilmiöstä, joilla siis tarkoitetaan sitä, että perheen yhdestä lapsesta tulee tämmöinen perheen musta lammas tai ruma ankanpoikainen, jolla on hyvin niin kuin erilaiset mahdollisuudet ja häntä kohdellaan hyvin eri tavalla kuin perheen muita lapsia. Ja mä ajattelen, että tästä tosiaan ilmiöstä on aika vähän taloudellisen väkivallan osalta tai hyvin vähän taloudellisen väkivallan osalta saatavilla tutkimustietoa. Toi Gashnen ja Bouchardin vuoden 2004 tutkimus kuvaa mun mielestä hyvin, tai kuvaa myös näitä taloudellisen väkivallan ulottuvuuksia, mitä se voi saada silloin, jos perheen yhtä lasta kohdellaan eriarvoisesti. Mutta sitten mä halusin myös laittaa tuohon, koska tämä artikkeli ei ole kaikille saatavilla, niin halusin laittaa tuollaisen ihan niin kuin oman elämänkerrallisen kaunokirjallisen teoksen, saattaa olla monille tuttukin, Dave Belzerin oma elämänkerta Pimeän poika, jossa siis hänen äitinsä oli psyykkisesti hyvin sairas ja kohteli niin kuin hyvin eriarvoisesti, monella tavalla väkivaltaisesti tätä perheen yhtä poikaa. Ja tosiaan tähän lasten eriarvoiseen kohteluun raha-asioissa linkittyy hyvin usein se, että jos yhtä lasta syrjitään, niin myös sitten tämmöisen taloudellisen syrjinnän lisäksi myös henkistä ja fyysistä väkivaltaa, joka kohdistuu nimenomaan tähän yhteen lapseen. Ja esimerkkejä, mitä tämä voi tarkoittaa, niin tämä voi olla sitä, että yhdellä lapsella on ihan erilainen ruoka kuin sisaruksilla. Hänellä on erilaiset vaatteet ja hänellä on eriarvoiset mahdollisuudet saada vaikka harrastaa ja saada harrastusvälineitä. Mutta sitten mä ajattelen, että tässä on tärkeää niin kun, erottaa tämmöinen systemaattinen yhden lapsen syrjintä tällaisista uusperhetilanteista, joissa on, että ne on aika toistuvia tai yleisiäkin sellaiset tilanteet, että niin kuin lapsia asuu yhdessä perheessä, mutta sitten tavallaan nämä vanhemmat, jotka eivät asu juuri kyseisessä perheessä, niin heillä on vaikka keskenään hyvin erilaiset mahdollisuudet tarjota sitä taloudellista hyvää. Että voi tämmöisissä tilanteissa voi olla niin, että samassa taloudessa ainakin osittain vaikka vuoroviikoin asuvilla lapsilla on niin, että se ei kyseisessä taloudessa asuva vanhempi voi tarjota esimerkiksi etelänmatkoja, kalliimpia harrastuksia, ja silloin nämä niin kuin tavallaan samassa taloudessa asuvat lapset ovat eriarvoisessa asemassa keskenään, mutta tällä lasten eriarvoisella kohtelulla raha-asioissa en nyt tarkoita niin kuin tällaisia tilanteita, vaan nimenomaan niitä, missä yhtä lasta systemaattisesti syrjitään. Sitten äsken puhuttiin näistä tilanteista, joissa tämä väkivallan tekijä on perheen vanhempi tai vanhempi puoli. Mutta sitten on myös useita taloudellisen väkivallan tilanteita, joissa lapseen kohdistaa taloudellista väkivaltaa perheen ulkopuolinen henkilö. Tämä voi olla kaveri, seurustelukumppani, tämä voi olla tuttu tai tuntematon, joka toteuttaa taloudellista hyväksikäyttöä tai kontrollointia. Ja esimerkkejä tästä voi olla sellaiset tilanteet, että lasta painostetaan varastamaan tai häneltä vaaditaan rahaa tai tavaraa. Ja tämä liittyy toisenaan, voi liittyä ihmiskauppaan ja seksuaaliseen väkivaltaan. Katsotaan siitä kohta esimerkki. Ja erityisessä riskissä, tästä on itse asiassa Suomessa jo ihan aika hyvin dokumentoitukin, niin erityisessä riskissä ovat hatkassa olevat nuoret ja yksin maahan tulleet turvapaikanhakija lapset. On varmasti muitakin riskiryhmiä, mutta tutkimuksissa on nyt erityisesti niin kuin raporteissa nostettu näitä.
Ja hatkassa olevat nuoret, eli sellaiset nuoret, jotka on lastensuojelun sijaishuollon asiakkaina, eli ovat yleensä sijoitettuna tai asuvat sitten joko lastensuojelulaitoksissa tai sijaisperheessä ja ovat lähteneet sitten sieltä sijaishuoltopaikasta. Niin tästä aiheesta on tehty tänä vuonna erinomainen raportti, jonka taustalla on tämmöinen hatkassa kehittämishanke. Tämä on Maija Haapalan ja kumppaneiden tekemä, ja tämä on ihan verkossa kaikkien saatavilla tämä raportti, jossa tosiaan todetaan, että kun nuoret lähtee hatkaan esimerkiksi lastensuojelulaitoksesta, he usein altistuvat esimerkiksi sellaisille kokemuksille, kun he tarvitsevat katon pään päälleen, että heitä painostetaan itsensä myymiseen, heitä painostetaan vastikkeelliseen seksiin sen asuinpaikan niin kuin turvaan hankkimiseksi, tai sitten heitä painostetaan varastamaan sen takia, että he saavat katon päänsä päälleen, eli ovat hyvin niin kuin monenlaisen taloudellisen hyväksikäytön ja taloudellisen väkivallan uhassa. Samoin yksin maahan tulleet turvapaikanhakijalapset, tämän maahan niin kuin tavallaan sitä, että he pääsevät tänne maahan, se heidän niin kuin tulomatkansa sekä sitä edeltävät tilanteet sisältää hyvin usein taloudellista väkivaltaa. Ja tästä on myös vuonna 2019 Kervisen ja Olluksen tämmöinen ihmiskaupparaportti, johon kannattaa tutustua. Siinä kuvaillaan hyvin myös tämän turvapaikanhakijakysymyksen lisäksi myös esimerkiksi näitä hatkassa olevia nuoria. Mutta siinä tosiaan tämän raportin pääpointtina on alaikäisiin kohdistuva ihmiskauppa. Ja tässä on siitä raportista yksi sitaatti. Hyvin monet ovat kertoneet, kuinka ovat joutuneet seksuaalisesti hyväksikäytetyiksi esimerkiksi sedän tai muun sukulaisen toimesta. Osa on kertonut myös tulleensa raiskatuksi erilaisten rikollisryhmien toimesta, esim. Talibanien. Osa on joutunut sedälleen huumekureeriksi ja samalla myös joutunut tarjoamaan seksipalveluita. Osa on elänyt katulapsina ja ansainnut yösiään ja ruoan tarjoamalla seksipalveluja. Ja tämä kuvaa hyvin sitä, että tavallaan näiden turvapaikanhakijalasten kohdalla kuinka tavallaan se elämä on ylirajaista, kuinka paljon on tapahtunut jo ennen sitä, kun he tulevat Suomeen ja kuinka he ovat esimerkiksi joutuneet taloudellisen väkivallan uhreiksi jo niin kuin sen matkan aikana ja ennen sitä. Näin. Ja anteeksi, mä kurkkailen tässä välillä kelloa. Joo. Ehkä palaan vielä tähän sen verran, että mä ajattelin, että näiden esimerkkien kautta on varmaan kaikille käynyt selväksi se, kuinka vakavasta asiasta puhutaan ja kuinka niin kuin, vaikeisiin, haavoittaviin tilanteisiin taloudellista väkivaltaa kokeneet lapset joutuvat. Ja jos me mietitään hetki, niin kuin minkälaisia seurauksia taloudellisella väkivallalla voi olla lapsille, niin mä otan nyt muutaman esimerkkitilanteen tästä. Eli esimerkiksi silloin, jos vanhempi on vaikka ottanut velkaa alaikäisen lapsen nimiin, painostanut esimerkiksi opintolainan ottoon, niin siinä tilanteessahan lapsella jo ennen kuin hän täyttää 18, niin voi olla velkaa ennen kuin hän pääsee kunnolla aloittamaan elämäänsä, niin hänen taloudellinen tilanteensa saattaa olla huomattavan heikko. Eli on näitä taloudellisia seurauksia. Sitten samalla mä ajattelen, että kun näissä on kyse läheissuhteista, varsinkin nämä perheen sisäiset tilanteet, että kun silloin sen taloudellisen väkivallan tai taloudellisen hyväksikäytön tekijä on se kaikkein rakkain henkilö, se kaikkein tärkein henkilö, niin nämä lapset joutuvat tai mahdollisesti tämä asia tulee jotenkin heille kunnolla tietoa vasta siinä aikuisuuden kynnyksellä, niin he joutuvat niin kuin käsittelemään ja tasapainottelemaan sitä, että miten heidän se kaikkein tärkein rakkain henkilö on aiheuttanut heille niin kuin näin tämmöisen vaikean tilanteen. Eli silloin niin kuin tosi suuri ja psyykkinenkin taakka näille lapsille myöhemminkin heidän elämässään. Sitten on, että jos me mietitään niitä
perustarpeiden laiminlyöntiä, kun lapset on jääneet vaikka puutteellisen ravinnon tai ovat saaneet puutteellista ravintoa tai ovat jääneet vaille tarvitsemiaan lääkkeitä, niin siellähän voi olla, että vaikka lääkkeiden se, että he ei ole saanut sitä asianmukaista lääkitystä, niin sillä voi olla heille huomattavia niin kuin fyysisiä seurauksia, jotka kulkee heidän mukanaan niin kuin läpi elämän, jos ei he ole saanut sitä hoitoa, mitä he olisivat tarvinneet. Ja sitten jos me ajatellaan vaikka näitä hatkassa olevia nuoria, minkälainen niin kuin psyykkinen trauma se on, että he on joutuneet myymään seksiä jonkun asuinpaikan sen takia, että he saa itselleen asuinpaikan, niin se on myös valtava taakka, jota he kantavat niin kuin pitkään elämässään. Eli mä ajattelen, että nämä taloudellista väkivaltaa kokeneet lapset altistuvat niin kuin samoille riskeillä, joita köyhyydessä elävät lapset ovat kokeneet ja joita sitten taas traumoja kokeneet lapset ovat kokeneet. Eli näillä on niin kuin huomattavia psyykkisiä haittoja, huomattavia fyysisiä haittoja, huomattavia taloudellisia haittoja. Mä ajattelen, että ne on tosi tärkeä tunnistaa. Mutta sitten vielä lyhyesti siitä, että miten huomioida lapsiin kohdistuva taloudellinen väkivalta. Silloin, kun me tehdään asiakastyötä, kohdataan asiakkaita. Mä ajattelin, että yksi tosi tärkeä asia on se, että raha-asiat pitäisi ottaa puheeksi niin lasten kuin aikuistenkin palveluissa. Et mä ajattelin jotenkin jäin pohtimaan sitä, että kenen pöydälle tällainen tilanne, että lapsi on kokenut jonkinlaista taloudellista väkivaltaa voi tulla. Se voi tulla koulukuraattorin, opettajan, lastensuojelun työntekijän, maistraatin edunvalvojan, ulosoton työntekijän, aikuispsykiatrian työntekijän aikuisen kertomana, että niin kuin tämä linkittyy turvakotien työntekijän, tämä linkittyy tosi moniin palveluihin. Eli tavallaan se, että nämä raha-asiat, rahakysymykset otettaisiin aina puheeksi, kun tehdään töitä lasten ja aikuisten kanssa. Sitten mä ajattelin, että vaikka alkuun sanoin, että meillä on paljon katvealueita, niin meillä on myös tosi paljon hyvää osaamista väkivaltaan, taloudelliseen väkivaltaan, talousasioihin liittyen. Eli mä ajattelin, että se moniammatillinen, monitoimijainen konsultointi olisi tosi tärkeää sellaisessa tilanteessa, jos epäilee, että onko tässä kyse lapseen kohdistuvasta taloudellisesta väkivallasta ja mitä tässä tilanteessa voisi tehdä. Taloudellinen väkivalta tuttuksi -hanke, siellä on tosi hyvää iso osaamista taloudelliseen väkivaltaan liittyen. Ensi- ja turvakotien liitto tekee erinomaista väkivaltatyötä niin keskittyneitä lapsiin kohdistuvaa väkivaltaan ja kaikilla näillä yksiköillä on niin kuin he tarjoavat ammattilaiskonsultaatiota, että sinne voi niin kuin matalalla kynnyksellä soittaa. Samoin poliisin lapsirikostutkintaan, jos ajattelee, että tai pohtii sitä, että onko tässä niin kuin rikoksen kriteerit täyttyneet, ja sitten myös talous- ja velkaneuvontaan. Ja sitten mä ajattelin, että on tosi tärkeää, paitsi tämä puheeksiotto, niin myös se, että me huomioidaan siinä vaiheessa, kun on tullut ilmi, että lapsi on kokenut taloudellista väkivaltaa, että siinä kohtaa, kun me lähdetään suunnittelemaan tukea hänen kuntoutusta, perheen kuntoutusta, niin kiinnitetään huomioon siihen, että millä tavalla tämä taloudellinen väkivalta huomioidaan sitten siinä kohtaa. Ja mä ajattelen, että tähän ilmiöön liittyen, lapsiin kohdistuvaan taloudelliseen väkivaltaan liittyen, että tämä on niin kuin, tämä tarvii, että me tiedetään, että meidän rakenteissa on aivan käsittämättömiä ongelmia tähän asiaan liittyen ja meidän täytyy kehittää monitoimijaista yhteistyötä. Niin tämä on semmoinen, johon toivoisin, että tartuttaisiin ja lähettäisiin sekä niin kuin tutkimuksen kautta tarkastelemaan, että mistä tässä ilmiössä on kyse, mutta myös sit kehittämistyön osalta. Että lähdetään kehittämään yhteistyömalleja ja pyritään löytämään niin kuin rakenteista ne pulmakohdat, joihin meidän täytyy vaikuttaa. Hei, mä kiitän tässä kohtaa, että sain alustaa teille lapsiin kohdistuvasta taloudellisesta väkivallasta ja nyt annan siellä sitten Hannalle ja muille puheenvuoroa.
No niin. Lämmin kiitos Anniina aivan loistavasta puheenvuorosta ja teidän aivan älyttömän uraauurtavasta, kansainvälisesti uraauurtavasta tutkimustyöstä, mitä teette. Ja me löydettiin tuolta kyllä todella paljon yhtymäkohtia meidän hankkeen asiakastyöhön ja tosi paljon tuttuja tilanteita. Että hyvin usein, kun perheessä toiseen aikuiseen kohdistuu taloudellista väkivaltaa, niin se on kyllä varmasti hyvin tyypillistä, että kohdistuu myös lapseen tai lapsiin. Mutta tässä vaiheessa haluaisin kysyä, että onko meillä täällä seminaariyleisöllä kysymyksiä, mitä haluatte Anniinalle esittää? Ei tässä vaiheessa, mutta miten siellä chatin puolella? Joo, kyllä. Täällä on tullut jo muutama kysymys. Näkyykin sieltä, niin luen täältä, että onko taloudellista väkivaltaa, jos vanhempi ei huolehdi lapsen perinnöstä esimerkiksi romanssihuijauksen vuoksi ja lapsi on jo täysi-ikäinen? Kuuluuko Anniinalle kysymys? Joo, kuuluu. Nyt ei Anniinan ääni ehkä kuulu tänne saliin. Olisiko meillä pitänyt olla joku mikrofoni ehkä tässä? Joo. Toistanko kysymys? Anniina. Kuuluukohan mun ääni? Joo, nyt kuuluu. Joo, niin kyllä siis vaikea ottaa sillä kantaa niin kuin yksittäistapauksiin, mutta kyllä mä ajattelen, että toi esimerkki, mikä kuvattiin, niin kyllä mun mielestä siinä on niin kuin taloudellisen tai siis mä en ole oikein ollut varma, että tarkoittiko siis niin, eli sellaisissa tilanteissa, joissa niin kuin lapsi on jo perinyt ja vanhempi jotenkin on hänen edunvalvojansa, tai oliko siinä jotain täsmennystä siinä kysymyksessä? Taloudellista väkivaltaa ei Onko taloudellista väkivaltaa, jos vanhempi ei huolehdi lapsen perinnöstä esim. Romanssihuijauksen vuoksi ja lapsi on jo täysi-ikäinen? Niin, että jos on tavallaan niin, että lapsi ei huolehti siinä kohtaa itse vielä siitä perinnöstä, vaan vanhempi huolehtisi. Niin, mä ajattelen, että vaikea ottaa tämmöiseen niin kuin yksittäiseen tapaukseen kantaa, mutta että jos on sellainen tilanne, että vanhemmalla on niin kuin velvollisuus, jos tässä puhuttiin, niin kuin mä yritin puhua alle 18-vuotiaista, jolloin sillä vanhemmalla on niin kuin juridinen velvollisuus huolehtia siitä lapsen perinnöstä, niin silloin niitä tilanteita on selkeästi ajateltu niin kuin taloudellisella väkivaltana, mutta mä ajattelin, että tämä kysymys kertoo sen, että nämä on tosi vaikeita, monitahoisia kysymyksiä. Mun täytyy sanoa, että mä en osaa suoraan nyt tähän sanoa. Tuleeko Hanna siellä näkökulmia teidän yleisössä? Kysymykseen liittyen ehkä haastava näillä taustatiedoilla ottaa kantaa. Että tietysti se, että kun tähän liittyy myös tässä kysymyksessä romanssihuijaus ja oletettu sitten vanhempi menettänyt merkittävästi siinä yhteydessä rahaa, niin haastava kokonaisuus ja kombo ehkä tässä yhteydessä ottaa tarkemmin kantaa. Kiitos Anniina vastauksesta ja kiitos hyvästä kysymyksestä sinne linjoille. Nyt meillä ei valitettavasti taida olla enempää aikaa kysymyksille tässä vaiheessa, mutta lämmin kiitos Anniina ja hyvää päivän jatkoa sinulle. Ja seuraavaksi mä toivotan tervetulleeksi Elina Seitzin, joka kertoo riippuvuudet parisuhteessa ilmenevän taloudellisen väkivallan taustalla omasta gradutyöstään. Ole hyvä, Elina. Ei ole vielä paikalla. Aha, odotetaan pieni hetki siis. Voidaan vaikka täältä chatista ottaa jotakin kommentteja ja poimintoja sillä aikaa. Mm-hmm. Täällä on tällainen, kuuluuko myös kaverin tekemä suostuttelu näpistelyyn, jotta saa jotain itselleen?
täällä pohditaan, kuuluuko se myös taloudelliseen väkivaltaan. Anniina ei enää siellä linjalla ole, joten joudun hyppäämään suuriin saappaisiin ja vastaamaan Anniinan puolesta tässä hankkeen kokemuksen pohjalta. Mutta kyllä mä sanoisin, että tässäkin on taloudellisen väkivallan elementtejä selvästi ilmassa, että jos kaveri suostuttelee näpistelyyn, toki voidaan ajatella, että tässä on ehkä kyse alaikäisistä ja heidän välisestään tilanteesta, niin siellä toki tulee sitten nämä rikosoikeudelliset vastuut ja muut, että missä vaiheessa sitten ollaan niin kuin siinä mielessä vastuussa teoistaan, mutta että tokihan tässä vahvasti näitä elementtejä on ja usein siellä voi olla niitä tilanteita, että esimerkiksi suostutellaan ottamaan vaikka, no jos nyt ollaan jo täysi-ikäisiä kaveruksia siinä, vaikka puhutaan seurusteluväkivallasta, niin voi olla, että suostutellaan ottamaan osamaksuja tai pikavippejä tai muita omiin nimiinsä, että sekin on semmoinen hyvin tyypillinen tilanne. Silloin toki ollaan täysi-ikäisiä, kun niitä otetaan. Oliko Elina siellä vielä linjoilla? Ei. Nostetaanko sieltä vielä toinen kommentti tai kysymys sitten? Pohditaan, että onko taloudellista väkivaltaa sellainen, että vuosikymmenet tapahtunut menettely, että isä pakottaa kaikki äidinkin tulot, palkkatulot ja 3 lapsen lapsilisät omalle tililleen ja piti kaikki tosi niukkuudesta plus muu väkivalta. No kyllä, tämä on varmasti semmoinen hyvinkin klassinen esimerkki taloudellisesta väkivallasta, mikä kohdistuu koko perheeseen, että niin siihen toiseen puolisoon kuin lapsiinkin. Ikävä kyllä näitä on meidänkin hankkeen asiakastyössä kohdattu monta kertaa vastaavan tyyppisiä tilanteita. Oliko Elina saapunut jo? En ole saanut vielä yhteyttä suunnilleen. Mutta Elina on siellä tuloillaan ilmeisesti, niin odotetaan pieni hetki. Sillä aikaa voidaan vielä sieltä ottaa nostoja. Otetaan vaikka tämä tästä, että onko taloudellista väkivaltaa, kun toinen vanhempi kieltäytyy maksamasta elatusrahaa, vaikka todellisuudessa on elatuskykyinen? Miten tähän voidaan puuttua sosiaalityöstä ja lastensuojelusta? Kyllä, se on hyvin myöskin tyypillinen esimerkki taloudellisesta väkivallasta, joka kohdistuu sinne entiseen puolisoon ja lapsiin. Ja meillä on onneksi tähän olemassa järjestelmässä aika hyvä keino puuttua, koska Kela pystyy maksamaan elatustukea sitten tämän vanhemman puolesta. Toki siihen tulee tietynlaiset prosessit ja voi kestää aikaa ennen kuin tämä systeemi käynnistyy, mutta että siihen meillä on niin kuin melko hyvä keino yhteiskunnassa tämä elatustukimenetelmän kautta. Tämä elatusmaksuista keskustelu ja niihin liittyvä tämmöinen vallankäyttö eron jälkeen, niin se on myös semmoinen erittäin tyypillinen tilanne näistä muun muassa Elisa Helinin kanssa, meidän vapaaehtoisen, ja kenen kanssa keskustellaan tosi iltapäivän puolella, niin nämä on niitä asioita, mihin hyvin usein sitten kokijoiden kanssa keskustellaan. Ei ole Elina vielä saapunut paikalla. Oliko siellä muuta? Täällä löytyy vielä, että testamentissa määrättiin, että rintaperilliset saivat 7 000 euroa kukin. 2 suosikki lastenlasta sai 45 000 kumpikin. Lapsia on 30. Sain puhutuksi äidille tasinkoa 60 000 euroa. Lapsenlapsia on 30 ja ilmeisesti on ollut varallisuutta, mitä jakaa siellä. Äidille on maksettu tasinkoa ja rintaperilliset saaneet 7 000 euroa ja suosikkilapsen lapset saaneet 45 000 euroa. No, Eija Liisa on täällä paikalla ja varmasti paras vastaamaan näihin perintökaaren asioihin. Osaatko Eija Liisa sanoa, että täyttyykö tässä nämä perintökaaren? On kysymys testamentista ja sinänsä niin kuin testamentin tekeminen ja joidenkin perillisten suosiminen ei ole vielä sinänsä niin kuin taloudellista väkivaltaa, mutta sitten on tietysti nämä lakiosaa koskevat säännökset, jotka suojaa rintaperillisistä
niin, että rintaperillisen lakiosa niin vaadittaessa on aina sitten se puolet siitä lakimääräisestä perintöosasta. Hyvä. Hyvä, kiitos. Joko siellä oli Elina päässyt linjoille? Mä ehdotan sitten sellaista varajärjestelyä, että katsotaan tässä välissä Eron jälkeiseen väkivaltaan liittyvä video. Ääniongelma. Selvä. No oliko siellä vielä jotakin kysymyksiä tai kommentteja, niin otetaan sitten tauko tähän väliin. Poiketaan vähän meidän aikataulusta muutamalla minuutilla sen verran. Tuen itse heikkoon taloustilanteeseen kysymysmerkki. Vanhemmalla on kaavana olla väkivaltaisten kumppanien kanssa ja velka johtuisi suurin osin siitä, kun vanhempi kokee taloudellista väkivaltaa kumppanin toimesta. Olikohan tämä jatkoa johonkin edelliseen kommenttiin, kysymykseen? Joo, se taitaa olla. Mä oon tosi iloinen, että siellä on paljon keskustelua ja kysymyksiä siellä chatissa. Se on tosi hieno asia. Toiseen, että onko taloudellista väkivaltaa, jos aikuinen lapsi joutuu ottamaan pikavippiä vanhemmilleen? No kyllä, näin mä näkisin, että kenen tahansa niin kuin painostamana, jos joudut ottamaan pikavippiä tai otat pikavippiä toisen tarpeisiin, toisen painostamana, niin kyseessä on taloudellinen väkivalta ihan ehdottomasti. Todella hyviä kysymyksiä. Onko Elina on täällä? No niin, hieno juttu. Otetaan Elina seuraavaksi vuoroon. Ole hyvä. Haloo, kuuluuko mitään? Onko mitään yhteyttä? Kuuluukohan nyt yhtään mitään? Haloo? Täällä yksi epätoiminen huutelija. Kuuluu kyllä täällä. Joo, mä olen yrittänyt päästä tänne Zoomiin epätoivosti viimeisen vartin verran. Laittanut tuonne chattiin viestejä, että tulossa olen, kunhan pääsen, mutta mä en tiedä, onkohan niitä viestejä huomattu, niin vähän alkoi epätoivo iskeä jo. Mutta siis, kuuluuko tämä, niin kuin kuulokkeilla ei kuulunut? Kuuletteko sinne? No niin, hyvä. Ja sitten olisi vielä seuraava haaste saada esille tämä työ. Pystyisikö Linus auttamaan siinä? Voiko laittaa tämän diat näkyville vähän nopeuttaisi, kun ollaan hieman myöhässä aikataulusta tämän teknisen kulman takia. Sitten ei taas kuulu mitään. Yritänpä itse, mutta tässä näkyy vain jo tämmöinen yksi pieni kuva kerrallaan. En lähde yrittämään enempää. Eli tämä mun aiheeni on riippuvuudet parisuhteessa ilmenevän taloudellisen väkivallan taustalla. Ja tässä todella niin kuin puheenvuoron pohjalla on, kuten Anniina Kaittila mainitsi, viime vuonna valmistunut gradutyö, jonka mä oon tehnyt yhteistyössä tämän Taloudellinen väkivalta tutuksi -hankkeen kanssa. Gradutyön mä oon tehnyt Lapin yliopistoon. Ja se, mitä mä hyödynnän myös, on reilun 13 vuoden työkokemusta sosiaalialalta, ensimmäistä 8 vuotta lastensuojelussa ja vuodesta 2018 alkaen sitten perhesosiaalityön parissa. Ja tähän työhön on sisältynyt myös lapsiperheiden ehkäisevä ja täydentävä toimeentulotuki, jossa on sitten noussut esille taloudellisen väkivallan elementtejä ja joissain tapauksissa taustalla on ollut erilaisia riippuvuuksia. Tämä mun tutkimus käsitteli taloudellista väkivaltaa parisuhteessa
kun piti rajausta tehdä. Tähän mun tekemään kirjoituspyyntöön vastasi 4 taloudellisen väkivallan kokijaa, jotka olivat kaikki naisia. Tutkimus oli laadullinen ja teoriaohjaava, ja ohjaavana käsitteenä oli riippuvuus. Mä muodostin tämän tutkimusaineiston analyysin, mukailen Anniina Kaittilan ja Jenn Glinskin jäsennyksiä taloudellisen väkivallan muodoista, mutta sieltä ei noussut sitä esille sitä työssäkäynnin rajoittamista ja häiriköintiä, vaan lapsiin ja perheeseen kohdistuvia seurauksia. Ja se on mainittava, että kirjoituspyyntöön vastanneiden määrä oli pieni, joten mitään syy-seuraussuhteita ei voi esittää, mutta mun puheenvuoro antaa yhden näkökulman tähän taloudellisen väkivaltaan parisuhteissa, tämän riippuvuuden näkökulman. Ja tässä tutkimuksessa taloudellisen väkivallan taustalla olevia riippuvuuksia oli alkoholiriippuvuus, huumeriippuvuus, peliriippuvuus sekä tällainen niin kuin ilmiö, että tekijä lähetti tällaisia rahalähetyksiä kotimaahansa. Viimeksi mainittu ei ole puhtaasti määriteltävissä riippuvuudeksi, mutta mä otin sen mukaan osaksi aineistoa. Kokija ilmaisi, että se oli suunnitelmallista toisen ihmisen hyväksikäyttöä, ja tässä muuten tuli ilmi näitä taloudellisen väkivallan elementtejä. Kokija kuvasi sitä taloudellisen väkivallan alkamista, joka oli saattanut alkaa jo suhteen alussa sellaisella hienovaraisella manipuloinnilla kohti tavoitetta, pienten lainojen ottamisella, lähti vaikka tupakka-askista ja kaljan ostamisesta, sellaisista pienistä, ja sitten ne niin kuin suureni ne velat. Huumeriippuvuuden osalta taustalla saattoi olla muun muassa huumevelkoja ja niiden perimiseen liittyvää pelkoa ja väkivallan uhkaa. Ja tekijä tarvitsi rahaa myös rahoittaakseen omaa huumeiden käyttöään. Ja sitten oli tällainen tapaus, että päihde- ja peliriippuvaisella oli loputon rahan tarve. Hän saattoi laiminlyödä levon tarpeen, mennä yövuoron jälkeen suoraan baariin ja pelaamaan raha-automaateilla, tietenkin silloin kun oli tilipäivä. Ja tämähän toki vaikutti haitallisesti koko perheeseen. Tekijä myönsi peliongelman, mutta ei päihderiippuvuutta. Ja tätä jäin miettimään, että onko helpompaa myöntää peliongelma, että onko päihderiippuvuus jotenkin vielä hankalampi asia myöntää. Tästä riippuvuuksien seurauksista, niin se todella voi aiheuttaa pohjatonta rahan tarvetta, ja tämä tekijä voi pyrkiä kaikin keinoin täyttämään tätä vajetta. Tämän tutkimuksen pohjalta tämän taloudellisen väkivallan ilmenemismuotoja olivat muun muassa toisen rahojen tai omaisuuden käyttäminen omiin tarkoituksiin, sen manipuloiminen, rahan arvon ja merkityksen vähätteleminen. Se on niin pieni summa, ettei sillä ole merkitystä, ja miten edes kehtaa pyytää noin pientä summaa takaisin. Ja sitten alkoi kuitenkin kasvaa ja kertoa ne summat. Velan ottaminen tai takaisin maksamatta jättäminen, velkaantumisen tai ulosottoon ajautumisen aiheuttaminen, semmoinen pakottaminen siihen, että toinen ottaa isoja lainoja tai pikavippejä. Ja sitten tuli tämä rahan tai hankintojen epääminen kokijalta tai lapsilta, elatusmaksujen maksamatta jättämistä ja taloudellisen avun vaatimista kokijalta tai velkaantumisen aiheuttamista eron jälkeenkin. Että tämä oli semmoinen mielenkiintoinen ja ajatuksia herättävä juttu, että ei tämä välttämättä pääty edes siihen eroon. Ja sitten toki jos lapsia on, niin sehän yhteys jatkuu sen jälkeenkin. Ja tämä riippuvuuksista aiheutuva rahan tarve voi johtaa taloudellisiin vaikeuksiin ja hiastua paitsi riippuvaisen itsensä, myös välittömästi tai välillisesti parisuhteeseen, perheeseen, perheen lapsiin, sukulaisiin, läheisiin tai ystäviin. Että tämä koskettaa ihan valtavan suurta joukkoa ihmisiä. Ja sitten tällaisia kokemuksia. Eräs kokija kuvasi, että talouden väkivalta aiheutti parisuhteeseen jännitettä joka kuukausi. Ja siihen kietoutui tämmöinen väkivallan yleinen kierreä mekanismi. Väkivalta ja hyvittely on jaksottaista. Välillä parempia kausia toivoo paremmasta. Välillä jännite taas kasvaa ja sitten taas tapahtuu jotakin ikävää ja näin se pyörä pyörii edelleenkin. Tekijän voi sekä uhata väkivallalla että käyttää väkivaltaa. Esimerkiksi painostaessaan kokijaa lainaamaan häneltä rahaa tai ottamaan vastentahtoisesti lainaa tai pikavippejä. Ja sitten on niin tämä huumeisiin liittyen tämmöinen arvaamattomuus ja ennakoimattomuus. Se käytös on niin ennalta arvaamatonta ja väkivaltaistakin. Ja kokija on kokenut, että hänellä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin suostua tekijän vaatimuksiin. Ottaa pikavippi, että hän pääsee siitä tilanteesta ulos. Ja peliriippuvuus on voinut aiheuttaa tämmöistä pohjatonta rahan tarvetta ja velkaantumista. Ja tässä arkityössä on tullut vastaan esimerkiksi tämmöisiä tapauksia, että lapsiperheen häätö on tullut toiselle osapuolelle yllätyksenä. Ja kokija on olettanut, että tekijä hoitaa sovitusti asumiseen liittyvät laskut,
mutta rahat on voineetkin mennä uhkapelaamiseen ja vuokrat on voinut jäädä pitkältä ajalta maksamatta. Sitten on tullut häätöilmoitus ja vaikuttavana tekijänä on ollut esimerkiksi rahapeliriippuvuus, joka on voinut myös tulla täytenä yllätyksenä toiselle osapuolelle, että päihderiippuvuuden useimmiten saattaa tunnistaa, mutta peliriippuvuus nyt ei näy päälle päin. Niin on tullut tällaisia yllätyksiä, taikka on saattanut tulla meille sitten toimeentulohakemus, että on sähköt katkaistu tai vedet katkaistu ja toinen on koko ajan luullut, että tämä toinen osapuoli maksaa nämä maksut, mutta ne on mennytkin sitten muihin tarkoituksiin ja perheen yhteiset rahat. Et se on sellaista yllättävää, mikä on niin kuin miettinyt, että voiko tulla yllätyksenä, niin voi tulla yllätyksenä. Ja todellisen väkivallan tunnistamisessa on todella haasteita. Ja tuli sitten, niin kuin tästä tutkimuksessa nousi esille, että kokijoiden voi olla vaikea tunnistaa omaa avun tarvetta. Huomio voi olla tekijässä tämän toiminnassa. Kokija voi kokea syyllisyyttä, häpeää ja turvattomuutta, pelätä leimaantumista ja sitä, että viranomaiset eivät pystyisi auttamaan tai suojaamaan häntä, mikä voi aiheuttaa ja lisätä sitä vaikenemista ja nostaa kynnystä siihen avun hakemiseen. Taloudellisen väkivallan tunnistaminen on vaikeaa ja voi olla, että kokija tunnistaa ilmiön vasta jälkeenpäin, kun tämä vahingollinen suhde on sitten jo päättynyt. Et kuten eräs kokija totesi, että taloudellisen väkivallan tunnistaminen oli itsellenikin itse asiassa aika vaikeaa. Se alkoi kovin pikkuhiljaa, pyynnöt oli aluksi pieniä ja jossain kohtaa hän havahtui siihen, että niistä olikin sitten kertynyt suuria summia. Ja taloudellisen väkivallan tunnistaminen ei välttämättä ole helppoa viranomaisillekaan. Ja silti auttamispalveluissa olisi keskeistä ohjata asiakasta tunnistamaan ongelma. Mutta puheeksi ottamisessa voi olla vielä turhan korkea kynnys. Että voi olla, kun ne ei tunnisteta, ei huomata, ei havaita ja hoksataan vasta jälkeenpäinkin. Itsellänikin on joskus käynyt niin, että on vasta paljon myöhemmin hoksannut, että tässähän on ollut kysymys jostain ihan muusta. Tai taloudellista väkivaltaa on ollut. Ja tietoisuutta aiheesta tulee lisätä ja puhuminen on todella tärkeää. Mä tämän tutkielmani päätin seuraavanlaiseen pohdintaan, että jos nämä riippuvuus- ja taloudelliset vaikeudet nähdään yksilön vikana tai syynä, avun hakemiselle tai saamiselle voi olla entistä korkeampi kynnys. Jos riippuvuuteen suhtaudutaan sairautena ja ymmärretään avun antamisen merkitys sekä pidetään huolta toimivasta palvelujärjestelmästä, riippuvaisen tai hänen läheisensä voi olla helpompi hakea apua. Asenneilmapiirillä on merkitystä. Jyrkkä, syyllistävä ja tuomitseva asenne voi vaientaa ja lisätä häpeää, kun taas avoin, myötätuntoinen ja kannustava asenne voi puolestaan auttaa aukaisemaan hankaliakin solmukohtia tukea tarvitsevan ihmisen elämässä. Tämä ei tarkoita sitä, että taloudellista väkivaltaa tulee hyväksyä. Sitä ei tule hyväksyä. Se tulee tunnistaa ja nimetä ja ottaa rohkeasti puheeksi. Tällä asenneilmapiirillä on merkitystä siihen, että miten saadaan sitä apua, sitä keskustelua auki, asiaa käsiteltyä ja sitä apua menemään perille. Et jos on kovin jyrkkää ja syyllistävää, niin se lukitsee sen keskustelun, silloin ei enää päästä eteenpäin. Sen takia sillä niin kuin omalla asenteella on ihan valtavan suuri merkitys. Sitä vaikenemista ja häpeää tulee purkaa eikä lisätä. Aiheesta todella tarvitaan lisää tutkimusta monesta eri näkökulmasta. Tässä dioissa on sitten vielä linkki tuohon mun gradutyöhöni, joka on tosissaan viime vuonna valmistunut. Mutta se, kun tätä tietoa etsin tästä aiheesta, niin se, mikä minut yllätti, oli se, että Minna Kant on jo vuonna 1885 kirjoittanut näytelmän Työmiehen vaimo, jossa kuvautuu taloudellinen väkivalta, parisuhdeväkivalta ja riippuvuus sen taustalla. Hän on kyllä todella hienosti osannut niin kuin kuvata tätä kokonaisuutta, mikä on edelleen todellisuutta tässä reilu 100 vuotta myöhemmin. Me eletään tämän ilmiön kanssa. Mutta lisätieto ja tutkimus on tärkeää ja Anniina Kaittilalle kiitos palautteesta tuossa. Ja tämmöinen vähän pikainen tästä nyt tuli, kun myöhästyin alussa teknisten ongelmien vuoksi, mutta tämä on nyt käyty läpi ja toin tähän tällaisen yhden näkökulman. Kiitos. Kiitos Elina mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Nyt ei valitettavasti ehdi ottaa kysymyksiä täällä. Kävi näin, mutta onneksi pääsit kuitenkin mukaan.
Kiitos. Ja nyt on sitten niin aika ottaa noin 10 minuutin tauko. Ohjelma jatkuu 10.30.
Okay. Hello and welcome back, everyone. Next, we will be hearing Jenn Glinski. We have Jenn. Hello. Hello, hi, can you hear me? We can hear you. Perfect, okay. There was no sound for the longest time. I just felt like I was sitting here. I couldn't hear any of you, so it was, interesting. Welcome, Jenn. Thank you. So, Jenn Glinski, economic abuse expert from Scotland. Jenn will be talking about experience and responses to economic abuse in the UK. We're very happy to have you here, Jenn, and the floor is yours. Thank you. Thank you so much. It's very nice to be here. I can't thank you enough for the invite. I think what I will do is try to share my screen, and hopefully that will work. And if someone can let me know if you can see the presentation, that would be excellent. Is that visible? Yeah, I see a thumbs up. Okay, I'll take that. Excellent. Thank you so much. So hello and good morning from Scotland. It's very early here. I've only had 2 cups of coffee so far. Usually by the time I do this, I'm on 4. So we'll see how this goes. But yes, it gives me such great pleasure. And indeed, it's just a huge honor to have been invited to come along today and to give some remarks at your conference. But first, I just want to say, huge congratulations on organizing this virtual event. I know it's very hard to pull off, so well done, and making it international as well. I realize I think I'm the only English speaker, so I do apologize for that, and I would have loved to have seen the other speakers as well, so I can increase my learning. But it's just so important, events like this, to continue raising awareness on economic abuse amongst a variety of stakeholders. So it's great to see. I would also like to thank Hannah for inviting me to come along today and to present. I was very excited to see the lineup of the other speakers today, who are all exploring economic abuse just from a variety of different angles. So I hope that's been very informative so far. And events such as today are just crucial for coming together, educating ourselves, and looking at how we can work well together in order to combat this form of abuse and to secure better futures for survivors. So I'm very humbled to be part of it today and to share some of my learnings from my own research on economic abuse in Scotland and in relation to research and progress which has been made in the UK more widely. There we go. So I just wanted to say that this conference comes at a very critical time because throughout the pandemic, survivors were physically trapped with their abusive partners. And we learned that abusive partners were able to take measures that had been put in place by the government, to protect society, and the resulting economic instability, which was created by lockdown and the pandemic more widely, to start, continue, and escalate economic abuse. So prior to the pandemic, 2 women a week were murdered by their partner or ex-partner in the UK. And then this increased to 3 women a week during the pandemic, and it has not declined since. And forms of economic abuse play a role in this as well. Emerging from the pandemic then, we have many countries, including the UK, which are experiencing what we have called a cost of living crisis. So where the inflation has made essentials for day-to-day survival unaffordable for millions of people in the UK, and forcing many to have to decide between eating or heating their homes. So after a decade of austerity in the UK, in which public sector spending has been reduced to near nothing, and in which women have borne the brunt of the costs of austerity, the current crisis, along with the pandemic as well, have compounded the already disadvantaged socioeconomic positions of women. And we're learning that abusive partners have once more found a way to use the societal crisis to justify economic restriction and control over their partners. In a recent survey by a national UK domestic abuse charity, they found that 66% of the survivors that were surveyed said that their partner was using the current cost of living crisis as a justification to control and restrict their household finances. And as a result, 73% of them said they could not leave their abusive partner. They simply lack the financial and economic resources to do so. And this is trapping thousands of survivors and their children with their abusive partners, whilst also going on to experience poverty within their own homes.
So it's for this reason that I've called my talk From Crisis to Crisis, as we know that women who are subjected to economic abuse not only experience an economic crisis within their home when they're with the abusive partner and after they leave, but also the recent global events such as the pandemic and now the cost of living crisis have acted as a catalyst to escalate economic abuse. Therefore, raising awareness and having events like today is vital. Getting the awareness, identifying this form of abuse, and providing effective responses really matter. And today is a small step in learning how we can do so and do so together. So I know we have a variety of professionals in the audience today, and although some of you will be very familiar with economic abuse and very well versed in it, you probably do it in your day-to-day, there might also be some who are less familiar. So what I thought I would do, instead of talking at you the entire time and reading from a script, is to walk you through, give you a brief overview of what we know about economic abuse, where we are with the research, its consequences and its impact on survivors, and then explore some of the learnings, responses, and best practices from the UK. I hope that's all right. That's what we're doing, so I suppose there's no getting around it, but we have a 15-minute, Q&A at the end, so feel free to jot down your questions and we can discuss when we have that. But what I always like to start off with when I talk about economic abuse and when I'm trying to do training or information sessions with different stakeholders is to start with this wheel. And you might already be familiar with it. It's the Duluth Power and Control Wheel, which was designed in the 1980s with survivors of domestic abuse. And this wheel was really instrumental. The creation of this wheel was really instrumental in getting people to understand what domestic violence, as it was known then, really is all about. So we had this focus on physical violence. And actually, when we were speaking to female survivors, what they were saying is it's about so much more than physical violence. Physical violence matters, it happens. However, my experience is the following, and it was going back to this wheel, the creation of this wheel that was done with those survivors who have said it's really about power and control. And you can see the different areas of the wheel. Physical violence is on the outside, so it does inform all of it. Sexual violence as well, it can escalate to physical and sexual violence. However, there were all these other forms, perhaps more subtle forms of abuse that women were experiencing that they said is done to ultimately gain power and control over them. So things like using emotional abuse, using isolation, using children to again get power and control, and intimidation and coercion and threats. Now, the big thing, and the reason why I start with this, is because as you can see from one slice of I call it a pie, not a wheel, the pie, is that economic abuse sits right in there. So we have known about economic abuse since the early 80s, where survivors have said the perpetrator is using finances, is using my economic resources to gain power and control over me. So whether that's taking my money, not letting me have access to bank accounts or my own money, and also preventing me from having a job or keeping a job and interfering with that. So we had this knowledge about economic abuse. This is the first time that it's named since the early 80s. However, research and in practice, we've been much slower to look into it. It's always been something that's there, but it's often been conceived as this is just what happens when you experience domestic abuse. The finances are a consequence of it. And we expect people who have experienced domestic abuse to come out financially poorer. We know that they need support at the time of separation and that they're probably going to be worse off financially after having experienced abuse. It's always been there, but like I said, we haven't really looked into it from a research perspective into probably the early 2000s. So the definition that a lot of researchers, including myself, use around economic abuse is this one by Adams and her colleagues, which was brought forward in 2008. And it outlines that economic abuse are behaviors that control a woman's ability to acquire, use, and maintain economic resources, and thereby threaten her economic security, potential, and self-sufficiency. And I just want to draw attention to the economic resources part of this, because this is really important. A lot of the times people ask me, well, why don't you just say financial abuse? Because that's really what we're talking about. And I'd say, no, actually, we're talking about everything, your economic resources. So money is part of that,
But as Adams has already pointed out in 2008, it's not just about money. It's about having access to all your other resources as well. During the pandemic, for example, again, we saw a huge increase in survivors' laptops and printers being destroyed. During the pandemic, I actually worked within a bank and within an economic abuse charity. And that's what a lot of the claims were customers coming through from the bank with their insurance saying my laptops and my printers are being destroyed by my abusive partner. And when you think at first, okay, does this matter and how does this matter? It mattered hugely. We're online right now. So in order to attend your work, in order to continue your employment, or to print off the children's homework, to make sure that everything's in line, we need these resources. And it might not be the first thing that you think of when you think of economic abuse or about domestic abuse more widely, but it just shows the importance of these resources and how we need them in order to survive and thrive. So what we know about economic abuse, and furthermore, based on Adam's work and work that's followed since, is that it's a form of domestic abuse. I say domestic abuse because that's the language that we use in Scotland. It might be domestic violence in Finland. We also know that it occurs alongside other forms of coercive control. So again, if you think about that wheel that I showed you at the start, it rarely happens in isolation. So there will be other forms of abuse and coercive control, such as emotional or psychological abuse that goes alongside with it. I certainly, in the research that I've done and in the work that I've done with financial institutions, have rarely ever heard someone say it was just financial or economic. It also creates complete financial dependency on the abusive partner. So when you have all your economic resources removed, what this does, it allows you not to survive and thrive in the way that you would have done if you had those resources. And this then results in one of the biggest things, one of the biggest consequences of economic abuse, which is a barrier to separating. So when you have no economic resources, or very few of them, or no access to them, these are the things that you require if you want to separate, if you have decided that that is the right move and you want to leave your abusive partner. This is also where my own research comes in, where I've looked at what role does money play in separating, and is economic abuse recognized? Not just by the women themselves who experience economic abuse, but also by the practitioners from whom they seek support. And I'll touch on that a little bit later. Whoops, here in the picture there. So overall, the research that we have to date really can fit economic abuse into sort of these three categories. I think it depends on where you stand with this, if you find them helpful or not. I think with forms of abuse, including economic abuse, it's really difficult to see where one form of abuse starts and the other form ends, and the same with the different tactics of economic abuse. So whether you're considering it restriction, exploitation, or sabotage, I think that's entirely up to you, but research has shown that this is an effective way of categorizing some of the forms of economic abuse that women have told us they experience. So things like restricting your access to money, controlling all of the economic resources. One of the things that we see a lot now, we've seen during the pandemic as well as now during the cost of living crisis, is taking all of your partner's money, the income, even if they're working, and then making them beg or ask for money, and then giving very, very small allowances. And again, perpetrators have now used the cost of living crisis to justify that behavior and to say, actually, there's not a lot of money, we're hurting financially. So, your access to it needs to be restricted, and anything you want to buy needs to go past me first. So as you can see, a very effective way of doing that. And in terms of economic exploitation, not paying household bills or refusing to contribute. Refusing to contribute is really, really powerful, especially when it comes to supporting someone who's experiencing economic abuse and trying to find support for them. How do you prove a negative? How can you show we had an agreement that it would be 50-50 or 60-40 in terms of payments, but this person made me responsible for absolutely everything and refuses to work and refuses to contribute. And as a result, the family or, myself, we are really struggling, and there are these other forms of abuse as well. Also, one of the big ones that I want to draw attention to is building up debt. And I'm drawing attention to it because, again, it's one of the big consequences of economic abuse. However, it's also one of the things that we are really starting to work with here now in the UK around coerced debt to get responses to it. So coerced debt, when you have been forced
to take out debt in your own name. So things like loans or credit cards in order to allow the perpetrator to use them. So sometimes you have had knowledge of it. There's also survival debt where you might have taken out a credit card to buy essentials, because again, it's about restricting your access and availability of essentials. So several of the women that I've worked with have used credit cards to buy milk, to pay bills, to get a loaf of bread. And of course, when you then don't have access to your finances, you have a very difficult time paying off that debt. So it builds up, so survival debt. But there's also debt that perpetrators have taken out without your knowledge. And again, it's interesting from a financial, institution perspective. Is that fraud? Is it something else? How do we respond to that? But usually women leave with very high amounts of coerced debt, and usually they have no knowledge of those debts. In terms of sabotage, as with the original wheel, preventing you from working, preventing you from going and getting an education, anything to help improve yourself is the way that a perpetrator can interfere with your economic resources. One of the big ones as well, because now, as I've said, we've had the pandemic and now the cost of living crisis, is that people are very reliant on social security benefits in order to supplement their incomes to survive. And again, a very powerful way of perpetrating economic abuse is interfering with you being able to access your benefits. So these are by no means an exhaustive list of forms of economic abuse, but these are some of the ones that we see most commonly. What I've done throughout the presentation is taken from my own research, some of the survivors that I interviewed and that were happy for me to share their quotes. Their names have been changed, but I just like to bring in survivor voices to let you know this isn't just being done in a vacuum somewhere, but it is informed by women's experiences. And this is what two of the survivors that I've worked with have said. I find the quote on the top very powerful because they say, physical abuse happens, but it stops. Again, when we think about that wheel, but the economic abuse is always there and it affects every part of your life. It is constant. And I'm sure that's something that you that support survivors of economic abuse and other forms of domestic abuse have also found, because it can and it does occur post-separation as well. So the societal idea of, why don't you just leave? And if you leave, the abuse will end. With economic abuse, actually, it keeps going. And that's something that we'll touch on in greater detail in just a second. So what are we looking at in terms of economic abuse by numbers? As I've said, the research on it is all still relatively new, and we see different developments across several different countries. I know in Finland as well. We now have researchers, and most of them are speaking today in looking at post-separation abuse as well. Australia and the US and the UK have also been very active in getting information and resources around economic abuse. But this is from work out of the UK. So what are we looking at in terms of the numbers and the prevalence? What we know is that oftentimes economic abuse is the first form of abuse that's experienced. So coercing someone, forcing someone, and moving in together. So again, not just finances, but wider economic resources. Many of the women that I interviewed said, their relationships moved on very quickly, and they were very easily coerced, because it was a romantic thing, to move in with the perpetrator very quickly, or with their partner very quickly. And then slowly, the bills started to all be put in their names, or the partner took over. Even properties that the women themselves had owned or that they were renting, the abusive partner was very insistent that their name gets put on the deeds for the house, or that they're named in other issues. In other paperwork, which then means that, they had a stake, they had to claim them in the survivor's property. So it's often the first form. We also know that between 95 to 99% of victim survivors who experience other forms of domestic abuse and who are reporting domestic abuse to specialist charities have experienced at least a form of economic abuse. So again, if you think about that exploitation and sabotage, so have experienced one form, and that's a very, very high percentile. So if you think about supporting someone who perhaps themselves has not identified economic abuse yet, and you're going, okay, what else is going on here? If they're talking about other forms of abuse, as I said, it very rarely occurs in isolation. Asking them about their finances, their access to money, and how separation might affect them, or what support they might need moving forward financially. Unfortunately, also one of the higher numbers is that if you're experiencing economic abuse, you're 5 times more likely to experience physical abuse. And then with relation to coerced debt, as I said there, it's one of the main consequences, one of the outcomes of economic abuse.
The research by a charity called Surviving Economic Abuse in the UK has found that on average, when victim survivors have separated, they have had around £4,650 of coerced debt upon leaving. Now, that is the average number. The report also shows that one of the highest numbers was up to £40,000 worth of coerced debt. So when you think about leaving or separating from your partner and trying to rebuild your life, and you might know about this debt, you might also not know about this debt, and you're trying to rebuild, which requires a huge amount of finances and resources, then finding out about this debt can be really detrimental to how you move forward, especially if you think about something as much as £40,000 worth of debt. And then looking around and seeing, okay, how do I get support with this? Who's going to believe me? And with several, looking at maybe joint bank accounts or other forms of debt where it occurs, if it's joint, you're also responsible for it. So it's about getting to think, how do we actually tackle this? What can effective responses to this be to make sure that, perhaps you don't have to move forward with this debt, especially because we know that upon separation, you'll also acquire more debt. And then the 73% not being able to leave due to finances, we've discussed that just at the start of it. So in terms of the impact, as you might already be able to guess from what I've been saying and around coerced debt and other forms, but it deprives you of all economic resources. Also, it isolates you from support networks. So again, if you think about that wheel, isolation is on there as a very, very powerful tool to be able to get that power and control over you. It traps you with the abusive partner. You often cannot leave. It creates a direct barrier to leaving. And then if you have managed to separate, perhaps there's no real support available for you. In terms of finances, as I said, threats are continuous, economic abuse is continuous. Many are also forced to return to the perpetrator after having separated. I believe the average number of times that a survivor will try to separate is 7. And the amount of the going back to the perpetrator 7 times, that's often because there are no economic resources and the abuse is actually continuing. I've talked at length now about coerced debt, so that's one of the big ones. And then also the loss of employment, education, and housing. Many of the women that I interviewed and have worked with have said, in order to qualify for benefits, in order to get some financial support that would allow them not just to separate, but to rebuild their lives afterwards, they had to give up their employment to qualify. It's also often just a consequence of economic abuse in itself, where the perpetrator constantly keeps interfering with your employment. And a lot of times people ask, well, isn't this counterintuitive? How does it benefit the abusive partner to stop the person from working? And it's all about that power and control. It doesn't. But when you're out, back in the day when we were all out more in our offices and seeing people, think about the independence, think about the self-esteem and the independence and the confidence that you get from being able to work and from being with other people. It's also, again, trying to isolate people from that support. It's a long-term barrier to living an independent life, and also it creates long-term, lifelong financial hardship. One of the survivors that I've worked with, this is her quote. I'll just let you read that there for a second while I take a drink of water, but it touches on the long-term consequences. This survivor had left 30 years ago. So she had experienced all forms of abuse throughout her marriage, economic abuse being one of them, and she separated 30 years ago at the time that I interviewed her. However, she said the long-term impact that this had, she was never able to financially recover. As you can see from the quote, she was living in social housing, which there's absolutely nothing wrong with that. It's not where she had started off. She had owned her own house and now was thinking, how have I ended up here? I don't own a property. I don't have a pension. And it was all because of what happened 30 years ago in that relationship. And then the inability and the lack of support from the government in terms of helping survivors rebuild their lives afterwards. So she was very much saying, we are moving on. She had 3 children. We're moving on, but we cannot deny that this has shaped our lives in serious ways. Now, one of the ways that this abuse did continue for the survivor that you saw there from the quote, and as I've already mentioned, was through post-separation economic abuse. So as I've said, because
this is a form of abuse which deals not only with your finances, but with your resources as well. It has that ability to continue, to start, or to escalate post-separation. So again, we ask from survivors that are experiencing abuse, well, if things are so bad, why don't you just leave? And economic abuse is one of the big answers to that. You often don't have the resources to do so, but leaving does not end the abuse. And the reason why economic abuse can be perpetrated after you have physically removed yourself from your abusive partner is because it does not require that physical proximity. You don't have to be close to someone in order to keep taking out debt on a joint account. You can continue to live in the house and refuse to pay the mortgage. You can continue to be separated, but refuse to let the survivor sell the house in order to, get some economic resources. So you don't actually have to be anywhere near each other in order to continue this form of abuse. I've started working with a woman last week, and she said, and I thought it was so powerful because it's still standing out in my mind. She said that her abusive partner, after they separated, said, "I will ruin you without ever having to touch you." And I think that in of itself is probably the best tagline I think I can think of for economic abuse, because this is literally what they are able to do. And one of the big reasons why abusive partners are able to do it are because of wider systemic issues. And I know it's something that Hannah has mentioned to me as well, and we'll look at it a little bit with post-separation abuse, is that there isn't necessarily the support, we're not recognizing it, but there are systems and there are structures in place that allow an abusive partner to continue the abuse. And that's exactly speaking to that. So it's not just experienced by the abusive partner, but it's also being facilitated and often okayed by institutions, which are actually responsible for protecting survivors and are responsible for justice. However, the abusive partner manages to manipulate those institutions. And if they're not manipulating it, actually have loopholes through which they can continue perpetrating economic abuse. So one of the women said, first, you're abandoned by the system, and then you're abused by it. And I think that's a very powerful way, again, to think about economic abuse, not just when it occurs within the relationship, but also after the relationship. So in my own research, this is where this information is coming from. 29 out of the 30 women that I interviewed had experienced economic abuse during their relationship. However, 100% had experienced economic abuse post-separation. And I just want to say, when I set out to do my research, I wasn't thinking about post-separation abuse. I was definitely thinking about economic abuse as experienced within the relationships, how that affects women's decisions to separate when there are no economic resources, and the support that they ask for and that they receive in relation to finances. However, each and every single woman that I sat down with said, "Let me tell you about what's happening now." They had left the relationship. Many of them had been separated for a long time, like the example of the previous survivor, for 30 years. However, they were still experiencing economic abuse by their abusive partners in one form or another. So it wasn't just on a micro level where it was interpersonal, so with the perpetrator themselves, but as I've said, it was also state facilitated. And I'll show you how that operates in just a small second. One of the big things as well, because I did interviews with survivors, but I also did focus groups with practitioners across Scotland. So this is anyone who would come into contact with or provide support to a survivor. So that was domestic abuse specialists, benefits advisors, debt advisors, medical professionals, so anyone that a survivor might speak to. The really interesting thing was that support workers had knowledge of different forms of post-separation abuse, economic abuse. However, importantly, they did not feel that they were able to challenge it or that they could prevent the abuse from occurring. And a lot of them said it actually really felt difficult to support a survivor when they wanted to separate, because the support workers knew, even if you make it through this, there's a whole other thing that's going to come and sort of continue to perpetrate the abuse, and that you're going to struggle with. So you leaving, the financial, you might not improve financially. In fact, things might get much worse. The physical abuse might stop. You might obtain safety, which is excellent, but
there are other things, and we simply do not feel that we can do anything. We can prepare you, but we can't actually do anything to prevent it from occurring. And that is because the support workers knew it would be state facilitated. So from the research that I conducted, I really felt that there were sort of 3 stages of economic abuse where it occurs during the relationship. You then have the consequences, so things like bankruptcy, the coerced debt, a damaged credit file, a lack of employment or education history. And then you experienced new tactics combined with old tactics of economic abuse post-separation. And what I was able to do was, this will look familiar to you, and I'll move it over in a second, was to get permission from Duluth to go back and say, look, I think I've got something here. All the survivors I'm working with are actually saying, this continues. There's many different facets to it. And I'd like to try to capture their voices and work with them on creating this resource. And thanks to the incredible work from Hannah and her colleague, this wheel has now also been translated into Finnish and to Swedish as well. So you can access it, I believe, from their websites if you want to go along afterwards and make use of the resource. So really what the wheel is showing us is this the same as the original one that you saw, with a few adjustments. So there's still that fear of the ex-partner, because what are they going to do? You've left, you're not certain how this is going to continue and what they will do, which creates a lot of fear and anxiety. Then the second, as you can see, the second sort of circle is talking about the coerced debt, the damaged credit files. People are trying to move on, but find that the consequences of economic abuse is actually leaving them in a worse situation. And then you might, if you're very familiar with the wheel, you might be able to see that all the headings are the same except for the 3 at the bottom. So banking, manipulating institutions, and abusing court processes. And if you will just indulge me for a minute, what I'll do is walk you through those 3 different ones to show again that actually this is wider. This isn't just a personal thing. This is being able to be perpetrated on a systemic level, and this is what we need to be responding to. So again, I've got some quotes at the top to kind of bring to life the experiences of the women that I worked with. But what I found, 1, from my research, but also 2, from working in banks, where I've been able to work with financial abuse teams within certain banks in the UK, is that there's massive amounts of control over joint products, and that actually banks' practices and policies allow this to happen. They have, for example, joint accounts are one of the ways that perpetrators are able to run up debt and more debt and more debt. Oftentimes, the women have not had any control or any access to the joint accounts, so don't actually know what's happening to the account. They've been cut off from, any information about it. Perpetrators oftentimes withhold mail, so you can't even check this account's gone into debt, whatever it might be, or, we need to pay it off. So a lot of the times what we would see from within the banks and within the research as well is the abusive partner taking all of the money out of the account, leaving the survivor with absolutely no money, or to run up the debt. And on a joint account, the way it's phrased over here is you are jointly and severally liable. So you have a responsibility, if it's joint, as an individual, but also as a couple. So if we cannot get a hold of one of you, what we will do is chase the other person to make sure that those debts are paid off. So again, you can see this doesn't require physical proximity. You can do it through your phone. We could do it right now. That's how easy things are. But what the banks are starting to say is we're noticing this, we're seeing this, and we can put 1 and 1 together. But banks are a very, very powerful way banking products are a very powerful way to continue this form of abuse. So removing all of the money, continuing to build up debt, and then actually disappearing. So a lot of times financial institutions say we can't get in touch with the other person. And it's like, well, there's a reason for that, isn't there? They don't want you to get in touch with them, but they also know that the other person is going to be responsible for the debt. So again, it's about how do we respond to this? How do we get banks and other financial institutions to see that they have a role to play in this? So as Lisa's quote shows, she thought she left. She did all the safety work around leaving. She was the one person who didn't have any issues with economic abuse within her relationship, but she thought she had access to all this money because it was an online account and it was a joint account. And the day that she left, he cleared all of the money. Now, that's not illegal. He's entitled to do it. He's entitled to take that £35,000. However, when you put the experience together and you hear the wider narrative,
of the other forms of coercion and control that Lisa went through, it's something very powerful that you can go back to a financial institution and say, actually, can we have a look at this? And that was joint money as well. She should be entitled to some of it. Manipulating institutions. I know from the work that I'm sure has already been presented this morning, that this is something people will be very familiar with. And one of the biggest issues around manipulating institutions is the child maintenance service, as it's known in Scotland. So where you are due and a court has agreed to pay, that you have to pay child maintenance, the amount has been agreed as well, and then the abusive partner simply refuses to pay it. In the US, we call it child support, so the language is a little bit different throughout the wheel, but refusing to pay child maintenance, paying it whenever you feel like it, or changing the amounts creates further financial instability after you have left. And it's a very powerful way to, again, engage that entire wheel and include emotional abuse and harassment as well, and intimidation, as well as using the children. So making you feel like you're a bad parent because you don't have the resources. A lot of abusive partners then also, spoil the children so that there's a contrast that when they're with the abusive partner, there's a lot of access to, PlayStations and bikes and all these things. But then when they're with the survivor who has no resources because the abusive partner has made sure there's no resources, the kids are left without very, very little to play with and very few resources. So they see one parent struggling and the other one thriving, even though the parent who's abusive is the reason for why the other parent is struggling. So another way of doing this is using loopholes in legislation to protect assets, which I thought was very powerful. Also, some of the survivors that I've worked with said that they, worked for the family business. So their partner, was a construction worker, an independent construction worker, and the survivors had actually been in charge of running the books. And what they then found is that there was tax fraud. The person was concealing or refusing to disclose actual income to the tax authorities. All of these things which then add up. And when you take it into account post-separation, when you're constantly being made to go to court, or if you're trying to explain to the child maintenance service, this person has money, but they're refusing to give money to their children, they're refusing to pay spousal support, whatever it might be, this is a powerful way to keep that abuse going and to leave you very, very insecure financially. If you don't know month to month if you will get your spousal support or if the person will pay child maintenance, it makes it very difficult to budget, it makes it very difficult to recover, and it makes it very difficult to live your day-to-day life. One of the other big ones, which again, I'm sure you'll be very familiar with, is this idea about using court processes. And I tried to be quite clever here, saying abusing / using court processes, because again, by doing these tactics, the abusive partner is actually not doing anything illegal. They can do what they do in courts. So one of the big things was withholding the required documents. For example, one woman in my research had been going through divorce court for 7 years. So for 7 years, this has been dragging on. Because she has savings, she does not qualify for legal aid, which means that she is responsible for every single bit of work that the lawyer is doing for her, which is very expensive, especially over 7 years. And within those 7 years, the abusive partner had yet to produce documents about his income. So he was withholding documents. Again, this goes back to the manipulating institutions as well, withholding documents about his actual income so that they could finally reach an agreement about spousal support and about child maintenance. By doing so, the abusive partner will have been advised by their solicitor, by their lawyer, to do exactly this. So they're not doing anything illegal, it's permitted. However, again, if we look at this context of coercive control and the whole point about it being to have power and control over this person, think about how powerful it is to drag someone through court for 7 years when they are financially responsible for every legal document, for every meeting, for every correspondence. She was already £250,000 down. She'd lost £250,000 just on legal fees alone. And when you think that was, money for her children, that was money for the future, just think about that survivor that I showed at the beginning 30 years later. The loss of £250,000, £250,000, is significant, and it's being done on purpose by the abusive partner. However, as I said, it's difficult to go in and to respond to it because
we know actually you're not doing anything. You're not doing anything illegal. So another way that this becomes really powerful is several of the women in my research said that their partners after separation, when it came to legal battles and going to courts, purposely made themselves unemployed so that they would qualify for legal aid. And if the women had, by a miracle, by strength and resilience, if they were able to maintain their employment and had a certain threshold of income, they no longer qualified for legal aid. So the women would be paying for every single bit of legal correspondence and action. The perpetrator had purposely made themselves unemployed, qualified for legal aid, so was paying for absolutely nothing. And in very, very few instances, the abusive partner was even able to say, actually, you are refusing to give me child contact because of these abuse claims that you have. So you're going to be responsible for paying my legal fees. So if you think about trying to rebuild your life, trying to work, if you have children, trying to provide for your children, all on one income with very little support from the government if you're a single parent in the UK, but then also having someone who is continuously exhausting those resources through things like court processes, it becomes a very, very powerful way to keep the power and control going. So I'll just leave this quote here for a second. This is exactly what happened with one of the survivors who says that the abusive partner was able to use the legal system in order to continue financial abuse indefinitely. So this is a woman who is outlining everything that she lost as a result of separating from her abusive partner, the continued legal action that he took against her. And one of the things I'd like to point out is that the 30 women that I interviewed, when I asked them about their lives prior to the relationship in which they were subjected to abuse, all of them were doing really well. All of them were either thriving financially, owned their own properties, were in good employment, worked in business, worked in banks, were doing international travel. Like I said, a lot of them actually were homeowners or were on the ladder to be homeowners. And by the end of the interview, when we discussed all the forms of abuse that they'd been subjected to, in particular economic abuse, and their inability to rebuild after separating financially, the majority of them did not own their homes, were not in secure accommodation, were not able to re-enter employment, or so it was very low paid and part-time employment, and were all having to make serious sacrifices just to have some money in order to continue financially. And a lot of them were also making use of Social Security benefits, which, if you know anything about the Social Security system here, your entitlements have been stripped back massively. The amount of money available is very, very little now. So it's really barely surviving, even if you are in receipt of benefits. So after all this horribleness, I just want to kind of switch gears in the remaining time that I have left. But as you can see, this doesn't just experiencing economic abuse during the relationship as well as post-separation. It really requires a multi-system response, and it requires a variety of different stakeholders, not only to be aware of this form of abuse, but be able to identify it and also respond to it effectively. What we know from research is that actually a third of survivors don't tell anyone about the economic abuse. And this is for a variety of reasons. Either they themselves do not know that they've experienced economic abuse. And again, this is relatively new, right? We've known about it since the 80s, but us talking about it, even this very conference, it's new. It's something that maybe people don't have the vocabulary for. Or if you're used to struggling financially anyway, then you might think what the abusive partner is doing is no different. So a lot of people do not identify it, and when they do, they often do not tell anyone about it. But what this research has also shown is that when people do speak about economic abuse or financial abuse, whatever they want to call it, about their experiences of what's happening with their money, very few of them actually reach out to domestic abuse specialist services, which is, ideally where they would go to then get holistic support around the other forms of abuse as well, in addition to financial support or signposting. But what they are doing is speaking to their banks, they're speaking to debt advisors, they're speaking to housing, legal services, you name it. And why are they going there? Why are they going to the banks? Because we all know that's where our money lives, or at least we hope that's where our money is. If
there's debt, you know you need to go and speak to someone about debt. It's easier to identify that there's wider issues with money than to pinpoint it as a form of domestic abuse. So in order for us to address this properly, all of these different stakeholders, all of these different systems need to have this awareness around economic abuse and what to do about it. So what I just briefly want to do is talk you through some of the ways that we've responded to economic abuse within the UK based on 3 different systems, so legislation, banking, and debt advice. So first off, we have legislation in the UK now that criminalizes coercive and controlling behavior, and this includes economic abuse. So I'm not sure about how familiar you are with the UK, but we do have a legal, Scotland has a different legal system from England and Wales, and the same with Northern Ireland. So we do have legislation in England and Wales about coercive and controlling behavior, including economic abuse, and we have legislation in Scotland as well about coercive and controlling behavior and economic abuse. In England and Wales, they have actually defined economic abuse in the legislation. And if you remember the quote that I showed you at the beginning about how, Adams defined economic abuse, you'll see that it's incredibly similar to that original definition. So any behavior that has a substantial and adverse effect on someone's ability to acquire, use, and maintain. So there's the Adams definition, money or property. So again, it goes back to economic resources and not just finances, or to obtain goods or services, and that's key as well. In Scotland, we have not defined economic abuse. We have purposely left the legislation very broad and not named specific forms of abuse, but have said that any form of coercive and controlling behavior, of which we recognize economic abuse being, can be criminalized. So that way, people who might experience this differently aren't required to fit into a narrow box to say the legislation applies to them. So this legislation is all still very, very new, both in England and Wales and in Scotland. And one of the big things that both pieces of legislation have done, and which is incredibly powerful, especially after having walked you through the post-separation wheel, is that both pieces of legislation recognize post-separation abuse. So this is where you have separated, you have physically separated. However, you are still experiencing various forms of coercive and controlling behavior. And again, economic abuse is now included in that as well. So that actually gives us a lot of powers in order to be able to move forward and for survivors to come forward and say, I have separated. However, here's what's happening in the courts. Here's how child maintenance is being interfered with. Here's how the emotional abuse continues, and then evidence that. So this is relatively new and groundbreaking, and it's a very exciting prospect that we can actually now acknowledge the lived experiences of what survivors have been telling us for decades, which is the abuse does not end because the relationship has ended. Some of the things around the legislation, there are challenges. As I've said, the legislation is very new. The legislation in Scotland came out in 2019. Then something happened in 2020. So in terms of training, in terms of awareness raising, things did sort of stall. And now we're getting back into the groove of rolling it out, training professionals, making people aware. Again, all those different systems that need to know about it, as well as educating, hopefully, survivors through awareness raising. So there is a lack of training. In England and Wales, the legislation just came out in 2022. So it is very, very new. So it's hard to say the effectiveness of it, but we're all very hopeful that, especially with the post-separation abuse aspect to the legislation, that we will be able to get more prosecutions under it and to really show coercive control and not just physical violence, but what this really means to survivors who experience it. Another big problem is that economic abuse is still largely invisible, even though we've made some really great strides within the UK to tackle it. I think if you walked down my street and asked people about it, they would not be familiar with it, and probably the same with professionals as well. It's very hit or miss as to who has the knowledge around it and knows how to respond to it, because again, we just have not had that awareness the same way that we have had it around physical violence. So some of the women that I've worked with have tried reporting to the police with relation to economic abuse, but you can see that the focus here, based on this quote, was still very much around physical violence. So it just shows again that the police need, same as the rest of us, awareness and education and being able to identify it and also know what to do with it. So asking what the last physical assault was is not very helpful because as Jane outlines, she experiences an economic assault all the time.
In terms of banking, there's been a lot of great work that's been done with banking in relation to responding to victim survivors. One of the main driving forces behind this has been the charity Surviving Economic Abuse, which, if you ever want to know if a small charity can have huge impact, Surviving Economic Abuse is definitely the ones to look to, who have pushed for awareness of economic abuse across different systems, as well as trying to change responses to it. So the UK Finance, who is the governing body of the financial institutions within the UK, they have released a financial abuse code of practice in 2019 and then updated it in 2020. And this outlines everything you need to know as a financial institution about economic abuse and how you should respond to it. So there's kind of a 6-point game plan that they've included in the code of practice about listening to the survivor, believing the survivor, asking them, what they need, doing it in a sensitive manner, people not having to repeat their stories from one department to the other department to the other department. Oftentimes, it's never just about a joint account. It's about your mortgage. It's about a loan. It's about a credit card. But banks are huge, so you could go around the bank and have to retell your experience of abuse over and over and over again. And the code of practice is really trying to limit you having to do that. There's also been significant economic abuse training and campaigns within banks, and I'll show you a picture of that in just a second, where there are different teams that have been created. So many UK financial institutions now have specialist teams that focus specifically on the vulnerable customer experience, and within that, survivors of domestic and economic abuse. Some financial institutions have even gone as far as setting up specialist domestic and economic abuse teams. So anyone who has experienced economic abuse and has recognized it now has that very tailored support around their experience, and then trying to work with them across the financial institution to talk about coerced debts, to talk about their mortgages, whatever it might be. There it is, responding to coerced debt. There have been really excellent movements in terms of banks looking at coerced debt, wanting to engage with coerced debt, realizing that there's a lot happening here and that it really prevents you from living your life, from rebuilding. And some have even gone as far as writing off the debts. So again, if you've made it to a specialist team, you can be looking at the debt write-off. But also there have been some very, very significant policy and practice changes, especially around joint products, where now these have been redone to say, actually, joint accounts are very dangerous in instances of domestic abuse where this has been, named. What do we do with a joint account? So, for example, previous practice has included you would need to go for a joint account into the bank itself with the other person, so with your abuser, and then close the account down if that's what you wanted to do. Now, I think you can already imagine abusive partners will not agree to that. They will not go in together, or they will say, sure, I'll go in, and then never do it, whilst they continue to withdraw money from the joint account, which creates debt. The account can be frozen, but again, it requires both people to say, okay, let's unfreeze it. So abusive partners do not agree to that. It's just one of those things. This is how they maintain power and control. So there have been some policy and practice changes around that says, not only do we not require you to come in with your abusive partner because we recognize this is incredibly dangerous to your safety and well-being, but also if there are issues and you have highlighted domestic abuse, we can do things with the joint account that we were previously not able to, and we would be able to freeze it, for example, indefinitely, and to make sure that we can then talk to you about the debt that's on the account. So just around campaigning, as I said, these are some of three of the biggest UK financial institutions, so HSBC, NatWest, and then Lloyds Banking Group. And you can see from this, HSBC ran a big campaign. No matter where you went, if you took the train or the bus, there were these huge signs around financial abuse. So they're calling it financial abuse because they're dealing with money, not so much economic abuse. But you can see even there that stat, economic abuse occurs in 95% of domestic abuse situations, which was really powerful. It was very exciting to see this campaign being rolled out because we've not seen anything like it before, and especially for banks to do it. So banks do have a lot to lose financially by looking at coerced debt, by looking to write off debt. So if a bank is willing to come forward and say, we're willing to support however we can, and it will be at a financial loss to us, but this needs addressing, that's very powerful, and I hope gives other systems no excuse to say we can't actually do this. Another bank donated £1 million to a domestic abuse charity to help
support survivors of economic abuse in rebuilding their lives. And then, as I've said, Lloyd's Banking Group do have that specialist domestic and economic abuse team that you can speak to and get support from. So in terms of debt advice, I'm just looking at the time. I know we're nearly up to the hour. I didn't think I could talk for a full hour, but here we are. Apparently there's a lot to say. But in terms of debt advice, again, as I've said, people identify, I have this debt, where do I go? Debt advisor is a logical conclusion. They don't go, I have this debt, this was abuse, I should probably go and see a domestic abuse specialist. So they do attend debt advisors, or they do get referrals to debt advisors. And again, there have been a lot of partnerships and pilots, well, 2 or 3 partnerships and pilots with the debt advice sector to look at coerced debt. One of those pilots that I'm part of, I sit on the steering group, is a partnership called Financially Included here in Glasgow, and they have been going for a year. But in the first 6 months, what they were able to do through raising awareness, through working with the debt advisors and training them, they were able to secure £118,000 for survivors. So this is survivors that came to the debt advisors, had coerced debt. The advisor recognized this debt and was able to either get a write-off for them or get the money reimbursed by actually working with the financial institutions and saying, there's something here, this debt does not belong to this person. And the total amount within the first 6 months that they were able to assist was £118,000. So I'm very excited to see what we'll do in the next 6 months. So there has been training on economic abuse, how to identify the signs, and how to respond to it respectfully and appropriately. So there's, debt advisors deal with a lot of clients per day. A lot of them are obviously in very difficult financial circumstances. So being sat in front of that person and being able to give that advice to maybe spot something that they themselves have not spotted and say, actually, I'm not going to see how you will pay this because this debt that you have, it's genuinely not yours. And it was a result of coercion and control and threats and economic abuse. Let's see if we can get this debt written off, or at least at the very least, try to minimize the payments if that's all that the financial institutions will do. Again, going back to surviving economic abuse, they have released a economic abuse evidence form along with debt advisors. So this is where it's a pilot and different financial institutions have agreed to the pilot, but there's a form that the debt advisor would complete and then send on to the debtors. So again, it's to try to minimize survivors having to go from bank to bank to bank to tell their story, to have to relive their experiences of abuse in order to get some support. So this is now all captured on this form if they're part of the pilot, to say, I have spoken to this person, here's the debt that they have, here's how they've said it's come about, and we're looking to you now, the person or institution that holds the debt, to please assist and to maybe work through this case and recognize that they should be no longer held liable for that debt. So that's a pilot that is ongoing as well. So with all of this, to wrap up, so looking ahead, what do we need to do? What needs to happen? What can be done after this conference today and after I've talked at you for an hour? But I think it's incredibly important that we keep listening to and involving survivors. Even with my own research, and I think with economic abuse research in general, I lacked diversity. I need to know, I looked at heterosexual relationships. What does this look like in same-sex relationships? What are people saying they need? What are they saying their experiences were? What are they looking for in terms of appropriate responses? And then overall, what needs to change? Which is a really, really big question. But as you can see from things like the banks or even the debt advisors, small pilot projects that are going, we will raise awareness, we will do the training, and we will let you know how you can respond to this, have already been very powerful. They're startups, they're pilots, but they are making a really, really big difference to people's lives. Increasing awareness of economic abuse. As I said, you could probably walk down my street and mention it, and people will go, what on earth are you talking about? Or that's not really abuse. Finances are difficult. We need to look at it from a different angle. But also the term itself, economic abuse, when I say people, that's what I study and that's what I work in. I think there's an assumption about the stock market and that I'm manipulating the stock market or something along those lines. So really having this awareness and making sure that people understand the financial consequences that women or survivors experience. It's not just because they've experienced domestic abuse, it's because they have experienced a very, very particular form of abuse, and that if we don't do anything about this, it will continue. You can leave, hopefully you can leave safely,
if you want to leave that relationship, but economic abuse will continue. And at the moment, we have systems and structures in place that allow for it to be facilitated. So we really need to start looking at that and to hold everyone responsible for it. There can be a lot of evidence of economic abuse. There are paper trails around finances. You can speak to banks about account activity, all of these things that can add up to show actually this person was not in control of their finances and have been continued to be abused. Why would someone refuse to pay child maintenance? Why is someone going against their court order to do this when the best interest of their children is surely at heart in order to pay for that? So what are the consequences to the other person, the survivor, as well as the children, when someone refuses to do this? So we all do have a responsibility at looking at this. So it's everyone's problem. And then, as I've said, continued research. We're really starting to get going. There's a lot of interest in the topic, but we need to make sure that we're including all survivors' voices to understand how this happens, what the mechanisms of it are, how it continues, and also how we ought to respond to it. And that's my talk. I will leave it there. Got the resources as well, which I'm happy to send along to Hannah as well, so you can look at the different references. And I will go ahead and stop sharing my slide. We now have time for questions and answers. Are there any questions in the audience? Hi, Jen. Thank you very much for your lovely presentation. You've mentioned, and I feel a little singled out here as the only male in the audience, but you've mentioned specifically women who are subject to this form of abuse. How is it with men then? Or is this a part of the number you mentioned, a third, that are not visible in this case? Do men fit under this category? Do men experience economic abuse in the same way, or is it a non-existent problem as much as it is for women? That's a great question. Yes. So let me apologize first and foremost. My research was done with women, and the charities that I've worked for have focused on women, and within the different projects I work in, they focused on women. So it's a great question to say, okay, well, what about men? And what we do know from, again, there's very, very limited research on male survivors. So that is one of the areas that I would always encourage. That's where we need to go next to get a better understanding of it. Yes, it does happen to men. The few bits of research that we do have around experiences and if they're gendered show that actually 1 in 6 women in the UK experience economic abuse, but 1 in 7 men experience economic abuse. However, the research, that particular report, and it's one of the references that I've up, so I'm more than happy to send it to you, showed that in the survey, when they asked men about their experiences of economic abuse, what the men would then go on to speak about wasn't actually what we have conceptualized as economic abuse. There were a few survivors that, yes, the withholding of access to income, being made to beg for money, not being allowed to go into employment. But overwhelmingly, men described sort of a one-off financial, I don't want to call it mismanagement, but, for example, the bank account was completely cleared. The woman left and cleared the bank account. And again, if we take it into consideration within coercive control and this pattern of coercive and controlling behavior, the examples that men were given were not the same. It was a one-off, it wasn't a continuous pattern, and the consequences as well didn't seem to be the same as women had described. So there were, for example, no one who said, this has had a long-term and significant impact on my financial well-being and health. I haven't managed to recover. What they said is this was not ideal. This really was very difficult at the time. I had no access to money, but then they also rebuild relatively quickly. So that's kind of the only stuff that we currently have coming out of the research, which is really interesting and I think needs further investigation. So how are men conceptualizing it? How are they experiencing it? But from that report, it does, and it came out in 2020 or 2022. It just said we asked, and then the experiences it just was not the same, and the consequences were not the same, and the ability to rebuild financially was not the same as what women were highlighting. But you're absolutely spot on. I mean, 1 in 6 women, 1 in 7 men. It does suggest that there's actually sort of a gender balance to it. But then
when the survey results were analyzed, it actually looked quite different at a very detailed level. I think we also have questions in the chat. Yes, we do. So, hi, Jen, from the chat. We have quite a big audience here online, and people are saying excellent presentation and brilliant presentation. So thanks to you. And we also have someone from Sweden here watching, so it's very international, as you said. We do have some questions. Tiina is asking, what do you think, has digitalization increased the opportunities of economic abuse? Yes, massively. I mean, that one's when I was working with financial institutions, I always said to them, because you think about product development as well. So I'll get onto the other parts. But I always say to them, if it's easy to use, it's easy to abuse. So anything from our phones, like I said, we can go and access our accounts right now. I can do it with my thumbprint and just go and say, yes, transfer all the money. So a lot of different, I don't know what digitalization she's specifically looking to address, but she can put that in the chat if she wants. But I have found that when you make it very easy to use digitally, whether it's online resources or through your phones or anything else, it becomes very easy to abuse, because what these product developers are trying to do is make our lives easier. And for the vast majority of us, it does make our lives easier, right? It's nice to be able to do that with a thumbprint. But what has been missing from these teams, from these product developers and design developers, is this understanding of gender and gender inequality, and also survivors, of domestic abuse, but also other forms of abuse. I mean, elder abuse is very, very prominent with finances as well. So if you're someone's carer, if you're of a certain age, if you require caring, but you don't have any more access to it, that easy access to our digital actually makes this very, very easy to perpetrate. And like I said, especially with the economic abuse, you actually don't need that physical proximity in order to do it. So things being made digitally is a very easy way to get access to it. And what I'm encouraging banks to do is to think about that from the start in their product development. How does this work for a person who actually is not being allowed access to their digital, whether that's their laptop, their phone, or otherwise? Because what the banks then see, again, trying to evidence economic abuse, what they see is like, well, you require thumbprint authentication and your thumbprint was on it. But yeah, of course my thumbprint was on it because the perpetrator said, if you don't do this, this is what's going to happen, or had, physically assaulted me and was forcing me to hold my thumbprint down. And for people who think actually this isn't, does that occur? It occurs far more than I'm afraid we are even aware of. Some of the women I've worked with have even said that, their partner would do it while they slept at night, and through that thumbprint, using the thumb, would get access to all their digital resources. And then as someone, on the other side within an institution, how do you then go, oh, but it wasn't you because you used your thumbprint? So it's really, really difficult. But yeah, that's if it's easy to use digitally, it's easy to abuse. Thank you. And enables an easier life, and also may enable misuse and abuse. At least one question. Sure. Thank you. So, and we also want to say thank you to the other presenter, Elina. She's helping you out here in the chat and answering questions also. So that's a good thing. Thank you. Heini is asking, do you think it would be beneficial to talk to the abuser and the victim with correct terminology? My personal experience is that social services cannot recognize economic abuse or are afraid to use correct terminology. Interesting. Can I ask for a clarification on speaking together? You said speak with so would it be that the social worker is seeing both people together? And understand the question that maybe some professionals are afraid to use words like violence, abuse. No,
Okay, if that's where, if that's what the question's directed at, yes, absolutely. I think, I'm giving away my age, but I'm from a generation where it was very much brought up, you don't talk about religion, politics, or money. And I have to say that's probably still the case today. And even with my own research, like I said, I did focus groups with practitioners across Scotland. There is something about money. People feel really uncomfortable about money, asking questions about it, talking about it, and investigating it. So there is, first line, that kind of, it's taboo. You need to overcome that taboo. But for some reason, and it's really, really interesting. So asking women, sorry again, but my research was with women, asking women to tell me about their experiences of abuse, they found that much easier than to talk about their finances. And again, it's just this, okay. And I just thought, well, at this point in the interviews, how did we get here? You've told me everything, about what has happened to you, and it just, some of the, experiences you'll know yourself. But then when it came to money, there was like, oh, that's a bit private, isn't it? And you just think, really? So is it private? But yes, I think there is a level of, we are worried about it, but also we don't know what people's financial arrangements within their homes look like. So, we have this idea of, let's take a heterosexual couple. We have this idea around 50-50. There should be gender equality in the home. But, what does 50-50 really mean? If you have an income that's, one level, let's say £28,000, but your partner owns £56,000, how do you make that 50-50? Do you both have to contribute to the same pot? You just don't know what the arrangements are, and people are scared about asking that. And I think we don't need to go any further than looking at our own relationships. Do you really sit down with your partner and have these lengthy conversations about finances? They kind of come up, they kind of don't. If there's trouble, you might want to talk about it. But there is this view from a variety of professionals that it's really opening Pandora's box, and they have no business going there. And I think that is, again, we don't know. We're still learning about economic abuse. We're still raising awareness. I think with time, if we continue to do this and continue to let people know this is your job to ask these questions, this is another form of abuse, and you've asked about all other forms of abuse, we think you should also be able to go there with money. And one of the best examples that I can give from that is I'm working with a family law firm, because, as I've said, child maintenance, divorces, all these aspects are a very, very powerful way to continue economic abuse post-separation or when trying to separate. And the family lawyers have said the same thing, finances, it's a bit sticky. We don't really want to touch it. We don't know what people think or if they want to talk about it. We just don't see it as like our job to ask about the finances. But you've asked about everything else. So let's make that extra step. And I agree with the vocabulary as well. Like I said, economic abuse, I think it's great from a research perspective because it includes all of these resources. We're talking about your housing, we're talking about your mobile device, your food, being your access to food and everything that you need to survive and thrive. But is it the most useful in terms of people talking about it in groups or everything? Economic abuse means something for different people, even across different languages. The wheel has been translated into Spanish as well. And my friend said, who did the translation, when we think about economic abuse in Spanish, we just think about the government abusing us and not, having rights. So I see one lady laughing, but this is, we need to take this into consideration culturally. People have difficulty speaking about finances. I really don't care if they call it economic abuse or financial abuse or anything, but if they can be asked questions that point to, this isn't just a financial difficulty, you haven't mismanaged your money, is there something else going on here? I think we have already breached these other forms of abuse and are comfortable talking about them, but this is our next one. Thank you for that answer. And thank you again, Jen, so much. We will be moving on here now. We have lunch break coming up. But we thank you so much for your speech and for being here. No, thank you for inviting me, and enjoy your lunch. I'm going to go have breakfast. Thank you. Eli otamme nyt lounastauko ja ohjelma jatkuu. Saadaan varmasti se myöhemmin.
Oikein lämpimästi tervetuloa takaisin lounaalta. Toivottavasti oli maistuva lounashetki kaikilla. Ja mulla on nyt ilo toivottaa tervetulleeksi mukaan yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistosta Heini Kainulaisen. Me ollaan tosi iloisia hankkeessa, että ollaan päästy tekemään yhteistyötä yhdenvertaisuusvaltuutetun toimiston kanssa. Ja se on ollut tosi tärkeää ja Heini pääsee kertomaan nyt vähän havainnoistaan seuraavaksi sitten lisää. Elikkä tervetuloa Heini. Toimistosta Heini Kainulainen. Ja me ollaan tosi iloisia hankkeessa, että ollaan päästy tekemään yhteistyötä Kiitos. Varmistaisin, että tämä slideshow näkyy. Ja nyt ainakin nuo äänet jäi mulle niin kuin kaikumaan, että ne tulee 2 kertaan. Tervetuloa Heini. Voisiko varmistaisin, että tämä slideshow näkyy. Ja nyt ainakin nuo äänet jäi mulle niin kuin kaikumaan, että ne tulee 2 kertaan. Tervetuloa Heini. Eli voisiko joku suusanallisesti kertoa, näkyykö slaidit ja saatteko äänen? Tuohon Hannan ääni nyt. Joo, tervehdys Heini Hanna. Hyvin näkyy sun esitys, hyvin kuuluu sun ääni. Pahoittelut, jos siellä kaikuu. Eli voisiko joku suusanallisesti kertoa, näkyykö slaidit ja saatteko äänen? Onko tämä taiteellinen esitys? Lähteekö taas ääni kiertämään? Oletan, että kaikki on kunnossa. Laittakaa mulle jollain välineellä viestiä, jos ei ole. Mä laitan tuosta puhelimen niin, että mä näen sen. Ja nyt nämä äänet edelleenkin kiertää. Mutta olen Heini Kainulainen ja on suuri kunnia olla täällä puhumassa tänään. Mehän on jo aamupäivällä kuultu hyvinkin mielenkiintoisia alustuksia ja jatkan sitten tänään tuomalla niihin tällaista oikeudellista näkökulmaa. Jos me hetkeksi pysähdytään siihen, että mitä on taloudellinen väkivalta, niin sitä ei ole millään tavalla helppo määritellä. Se, minkälainen toiminta on sallittua tai minkälainen kiellettyä, niin rajanveto niiden välille ei ole mitenkään yksiselitteistä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on määritellyt taloudellisen väkivallan siten, että se olisi toimintaa, jossa toisen ihmisen itsemääräämisoikeutta rajoitetaan tai loukataan talouteen liittyvissä asioissa. Anniina Kaittila on osuvasti omassa väitöskirjassaan tiivistänyt sen, että taloudellisessa väkivallassa on kysymys siitä, että rahaa käytetään sen väkivallan tekemisen välineenä. Eli tämän keskustelu taloudellisesta väkivallasta, niin se monipuolistaa meidän käsitystä siitä, että mikä se on se väkivalta ja minkälaisia erilaisia kontrollin ja vallankäytön keinoja tämä väkivallan tekijä voi käyttää. Ja nämä äänet jatkaa edelleenkin kiertämistä, mutta jatketaan siitä huolimatta. Onko sulla kuulokkeet, joka voit käyttää? Jaa,
Tai kaiuttimet pois päältä. Onnistuukin. Mä yritän etsiä. Katsotaan, saanko mä ne tänne päälle. Emme kuule mitään. Voitko laittaa sun kaiuttimet pois päältä? Me emme vieläkään kuule mitään. Voitko hypätä ulos Zoomilta ja liityä uudelleen?
Ei kuulu. Entäs nytten? Nyt kuuluu. Hyvä, selvä. Laitetaan uudelleen PowerPointti. Ei toimi enää sormet. No nyt en just tällä hetkellä puhunutkaan. Hienoa. Äänet kiertää mulle toivottavasti, ei teille. Täällä kaikki hyvin. Selvä. Eli taloudellisen väkivallan muotoja puhun nyt parisuhteista, koska on hyvä rajata esitystä joihinkin fokusoituihin kohteisiin. Toki taloudellista väkivaltaa tapahtuu muissakin suhteissa, mutta niin kuin Jennin alustuksesta kuultiin esille, niin taloudellista väkivaltaa voidaan luokitella siten, että me voidaan nähdä taloudellista hyväksikäyttöä, taloudellista kontrollia tai työnteon rajoittamista tai häiritsemistä. Ja jos me katsotaan tuota taloudellista hyväksikäyttöä, niin tässä on ihan vain muutama esimerkki, miten väkivallan tekijä voi käyttää taloudellisesti hyväksi puolisoaan. Eli hän esimerkiksi kuluttaa tai käyttää salaa puolison rahaa, ei osallistu perheen yhteisiin menoihin tai velkaannuttaa puolison. Ja nämähän on esimerkkejä, mitä kuultiin myös Elinan alustuksessa. Jos katsotaan sitä taloudellista kontrollia, niin sitä voi tapahtua esimerkiksi siten, että valvotaan hyvinkin intensiivisesti toisen rahan käyttöä, estetään toista käyttämästä rahaa tai hänen omaa pankkitiliä, tai estetään puolisoa osallistumasta tähän perheen yhteiseen taloudelliseen päätöksentekoon. Työnteon rajoittaminen tai häiritseminen, niin sitä voidaan tehdä hyvin monella eri tavalla, mutta siinä ideana on, että vaikeutetaan toisen kouluttautumista, työssä käymistä tai sitä, että puoliso pääsisi etenemään urallaan. Voidaan esimerkiksi häiriköidä jatkuvasti toisen työntekoa, mistä me nähtiin siinä videolla yksi esimerkki. Ja sitten jos me lähdetään miettimään näitä tekoja ja miten niitä ikään kuin tunnistetaan, miten niihin pyritään puuttumaan, niin yleensähän parisuhteen aikana pyritään niin kuin ratkaisemaan omin avuin neuvottelemalla puolison kanssa tällaisista asioista, jotka liittyy siihen rahan käyttöön. Hyvin tuli esille myös tuossa aamupäivän alustuksissa, että välttämättä tällaisia tekoja ei tunnisteta taloudelliseksi väkivallaksi. Väkivallan kokija ei lähde sanottamaan tätä tapahtunutta niin, että hän on ollut taloudellisen väkivallan kohteena. Ja toki sitten se kynnys hakea apua on korkea, ja näihin asioihin, niin kuin mihin tahansa väkivaltaan, liittyy hyvin paljon häpeää ja syyllisyyttä. Jos kuitenkin asiakastyössä tai läheissuhteessa alkaa tunnistaa tällaista ilmiötä ja lähtee puhumaan siitä esimerkiksi itselleen läheisen ihmisen kanssa tai siinä asiakastyössä, niin voi toki neuvoa, että tämä väkivallan kokija lähtisi dokumentoimaan näitä tapahtumia. Eli hän tekisi niistä kirjauksia, ja jos niihin liittyy erilaisia todisteita, kuten kuitteja, niin hän tallettaisi niitä johonkin turvalliseen paikkaan. Parisuhteen aikana näissä taloudellisen väkivallan muodoissa, mitä tässä on kuvattu, niin
oikeudellisesta näkökulmasta uskallan väittää, että se oikeussuoja on aika heikko. Osa näistä teoista, mutta itse asiassa vain hyvin pieni osa on esimerkiksi kriminalisoitu. Ja jos ajatellaan, että väkivallan kokija lähtisi tekemään rikosilmoitusta, niin on syytä ymmärtää, että sen rikosilmoituksen tekemiseen on hyvin korkea kynnys, niin kuin muustakin lähisuhdeväkivallasta. Mutta toki jos on sellainen tilanne, mitä sitten käsitellään siellä rikosprosessissa, niin siinä vaiheessahan on sitten se hyvä puoli, että viranomaiset kantaa vastuuta sen rikosprosessin eteenpäin viemisestä ja sen aikana on mahdollista sitten esittää ihan vahingonkorvausvaatimuksia tätä tekijää vastaan. Mutta jos se parisuhde jatkuu, niin aika harvoin halutaan ikään kuin käsitellä niitä asioita poliisin kanssa, syyttäjien kanssa ja siellä tuomioistuimissa, vaikka se olisikin mahdollista. Oikeudellisesti jotenkin saadaan ehkä paremmin kiinni taloudellisesta väkivallasta tämän parisuhteessa tapahtuneen eron jälkeen. Ja Anniina Kaittila on tutkijakumppaneidensa kanssa tehnyt tämmöisen neliluokittelun, eli eron jälkeen taloudellinen väkivalta voi ilmetä erilaisena viivyttelynä, omaisuuden epäreiluna jakamisena, lapsen elatuksen laiminlyöntinä, häirintänä, omaisuuden varastamisena ja vahingoittamisena. Ja seuraavaksi esittelen näistä kaikista ihan lyhyesti muutaman esimerkin ja sitten sen jälkeen taas tuon esille, että minkälaisia oikeussuojan keinoja näissä olisi. Eli jos katsotaan sitä viivyttelyä ja omaisuuden epäreilua jakamista, niin tämähän on juuri semmoinen taloudellisen väkivallan muoto, joka nimenomaisesti voikin oikeastaan ilmetä vasta sen eron jälkeen. Eli puoliso ei suostu allekirjoittamaan esimerkiksi erinäisiä tässä erossa vaadittavia asiakirjoja. Pian eron jälkeen hän voi olla hyvin monia menoja, jotka on vielä yhteisissä nimissä ja niistä pitäisi yhteisesti kantaa vastuuta, niin puoliso ei välttämättä maksa näistä omia osuuksiaan. On tilanteita, jossa tämä väkivallan tekijä ei suostu tai ei halua muuttaa pois yhteisestä kodista. Ja kun pitäisi lähteä jakamaan sitä yhteistä omaisuutta sen eron seurauksena, niin väkivallan tekijä ei edistä sitä omaisuuden jakamista tai ei millään tavalla toimi reilusti tässä omaisuuden jaossa. Toisinaan tämä taloudellinen väkivalta kohdistuu ja ilmenee nimenomaisesti lasten kautta, eli ei osallistuta sen lapsen elämisen kuluihin, ei enää ikään kuin haluta esimerkiksi taata sille lapselle samanlaista elintasoa tai mahdollisuutta samanlaisiin harrastuksiin kuin sen parisuhteen aikana. Ja sitten on myös tapauksia, jossa laiminlyödään ihan tämä peruselatusvelvollisuus. Häirintä tarkoittaa juuri näitä tapauksia, joista kuultiin aamupäivällä. Jenny kertoi, että miten tämmöistä oikeudellista järjestelmää lähdetään valjastamaan ja käyttämään tätä ex-puolisoa vastaan. Eli tämä väkivallan tekijä saattaa käynnistellä lukuisia erilaisia oikeusprosesseja ja pakottaa sillä tavalla tämän ex-puolison osallistumaan näihin oikeusprosesseihin. Osa näistä prosesseista voi olla sellaisia, että ne perustuu erilaisiin perättömiin väitteisiin, joita tehdään sitten ex-puolisosta. Ja toki
oikeudenkäynteihin ja erilaisiin prosesseihin osallistuminen, niin sehän aiheuttaa taloudellisia kustannuksia, mutta tokihan se on myös henkisesti hyvin kuormittavaa, koska joutuu jatkuvasti sit olemaan tekemisissä sen ex-kumppanin kanssa. 4. tässä on mainittu omaisuuden varastamista ja vahingoittamista, mitä toki voi tapahtua myös sen parisuhteen aikana, mutta toisinaan tämä väkivallan tekijä tämän eron jälkeen, niin se hänen käyttämänsä väkivalta voi muuttaa muotoaan tai se saattaa eskaloitua tai tämä väkivallan tekijä haluaa nimenomaisesti vielä osoittaa sellaista vallan käyttämistä tätä naista kohtaan. Ei esimerkiksi luovuteta ex-puolisolle kuulunutta omaisuutta, varastetaan, vahingoitetaan esimerkiksi sellaista omaisuutta, jonka tietää olevan hyvinkin merkityksellinen sille exelle, jos hän on vaikka kerännyt jotain tiettyjä arvoesineitä tai käydään riehumassa siellä ex-kumppanin uudella asuinalueella tai taloyhtiön pihalla, hajotetaan omaisuutta tai vahingoitetaan ex-puolison autoa. Ja nyt jos me mietitään, miten tähän sit suhtaudutaan oikeudellisesti, niin nämä samat asiat on nyt tässä dian vasemmalla puolella. Ja nämä on hyvin pitkälle tämmöisiä niin kuin siviilioikeudellisia kysymyksiä, joka tarkoittaa sitä, että ne ei ole poliisiasioita, vaan ajatellaan, että osapuolet, tämä kuuluu niin kuin yksilöille ja se on yksilöiden välillä sovittavissa ikään kuin, miten näissä tapauksissa menetellään ja se on heidän vastuullaan miettiä, miten näitä asioita ratkotaan. Erotilanteessa, jos on taloudellisen väkivallan kohteena, niin suosittelen lämpimästi, että hakee oikeudellista apua. Eli kääntyy asianajajan tai julkisen yleisen oikeusavustajan puoleen. Ja tämä oikeudellinen avustaja osaa sitten vielä tarkemmin ryhtyä sanottamaan ja auttamaan sitä, että minkälaisia oikeudellisia suojakeinoja löytyy näitä eri taloudellisen väkivallan muotoja vastaan. Tässä on muutama esimerkki. Esimerkiksi jos ex-kumppani ei suostu muuttamaan pois yhteisestä kodista, niin on mahdollisuus tehdä hakemus yhteiselämän lopettamisesta tai hakea häätöä. Näihin omaisuuden jakamiseen voidaan hakea pesänjakajaa, voi nostaa tuomioistuimessa kanteen. Jos on kysymys lapsen elatuksen laiminlyönnistä, niin Kelasta on mahdollista saada sitten elatustukea. No sitten kun puhutaan tästä häirinnästä, niin oikeussuoja tämmöisiä toistuvia oikeusprosesseja vastaan on aika heikko, mikä tuli ilmi aamupäivälläkin, mutta me yritetään miettiä, että voitaisiko me keksiä jotakin suojakeinoja näitä kyllä vastaan. Mutta tällaisissakin tilanteissa, jos se, että hankkii itselleen asianajajan tai oikeusavustajan, niin sekin voi jo hillitä sitä väkivallan tekijää. Ja toki sitten kun lähdetään puhumaan omaisuuden varastamisesta tai vahingoittamisesta, niin silloin meillä on rikoslaki meidän turvana. Eli ehkä siinä erotilanteessa voi olla jossain määrin sit helpompi lähteä tekemään näitä rikosilmoituksia. Toki jos esitetään täysin perättömiä väitteitä tästä ex-puolisosta, niin voi olla, että kysymys olisi esimerkiksi kunnianloukkauksesta ja sitä niin kuin voidaan käsitellä siellä rikosprosessissa, jos siltä tuntuu. Eli jos summaan tätä, niin
oikeudellinen suoja taloudellista väkivaltaa vastaan, niin meillä on tiettyjä siviilioikeudellisia oikeussuojan keinoja. Ja kuten sanoin, niin kannustan hankkimaan sen oikeudellisen avustajan. Meillä on rikoslaki, tulee vastaan joissakin tilanteissa, eli osa taloudellisen väkivallan muodoista on kriminalisoitu. Ja sitten joissakin tilanteissa on myös mahdollista, että lähestymiskielto antaa suojaa taloudellisen väkivallan kokijoille. Tuosta lähestymiskiellosta minulla on yksi slaidi muistutuksena, eli silloin aikanaan 90-luvun lopulla, kun lähestymiskiellosta säädettiin Suomessa, niin siinä esitettiin 2 tämmöistä tyypillistä tapausta. Eli nähtiin, että lähestymiskielto suojaa ihmistä sellaisissa tilanteissa, jossa tämä ex-puoliso lähtee häiritsemään entistä kumppaniaan. Toisena tyyppitapauksena silloin mainittiin tilanne, jossa aikuinen lapsi pyrkii kiristämään vanhemmiltaan rahaa, johon voi liittyä esimerkiksi päihderiippuvainen henkilö tai peliriippuvainen henkilö. Eli ikään kuin silloin 90-luvun lopulla on tunnistettu taloudellista väkivaltaa ja on tunnistettu se, että me tarvitaan jonkinlaisia oikeudellisia suojakeinoja sitä vastaan, vaikka siitä ilmiöstä ei puhuttukaan taloudellisen väkivallan sanastolla. No nykyisinhän tämä lähestymiskielto voi olla myös perheen sisäinen. Tätähän haetaan käräjäoikeudesta, mutta toki poliisilla on oikeus määrätä väliaikainen lähestymiskielto. Lokakuusta lähtien meille tulee voimaan tehostettu lähestymiskielto, jossa pyritään entisestään tehostamaan sitä, millä tavalla tätä lähestymiskieltoa valvotaan. Tässä uudistuksessa on korostettu myös sitä, että viranomaisten pitäisi aikaisempaa aktiivisemmin kantaa vastuunsa siitä, että he oma-aloitteisestikin voivat ryhtyä määräämään tästä väliaikaisesta lähestymiskiellosta. Eli ymmärretään se lähisuhdeväkivallan kohteena olevan henkilön vaikea asema. Ja on mielenkiintoista toki sitten seurata, että minkälaisia vaikutuksia tällä uudistuksella tulee olemaan. Viimeisenä yhteenveto, eli jos keskustelee oikeudellisessa yhteisössä, keskustelee juristien kanssa, niin sanoisin, että suurin osa juristeista ei tunnista tällaista käsitettä kuin taloudellinen väkivalta, eikä välttämättä ymmärrä, että mitä sen avulla halutaan tuoda ilmi tai mitä se tarkoittaa. Katson, että tämän parisuhteen aikana nämä oikeudelliset suojakeinot on aika heikkoja, mutta minulla on juristikumppaneiden kanssa tarkoituksena pohtia, että miten niitä voisi mahdollisesti parantaa. Tämän eron jälkeen löytyy jo hieman paremmin tämmöisiä oikeussuojan keinoja. Ja tällä hetkellä meidän rikoslaissa on kriminalisoitu vain pieni osa taloudellisen väkivallan muodoista. Mielenkiintoista on seurata esimerkiksi tulevaa hallitusohjelmaa ja sitä, että onko Suomessakin nyt aika kypsä sille, että me lähdettäisiin keskustelemaan siitä, että me luodaan oma tunnusmerkistö tästä pakottavasta kontrollista, joka voisi sitten sisältää tätä taloudellista väkivaltaa, niin kuin tuossa aamupäivällä kuultiin, että näinhän oli toimittu Englannissa, Walesissa ja Skotlannissa. Muistutan tästä lähestymiskiellosta, eli se voi joissakin tilanteissa
toimia ja antaa suojaa tälle taloudellisen väkivallan kokijalle. Ja vielä 3. kerran suosittelen sitä, että tällaisissa tilanteissa, jotka on oikeudellisia kysymyksiä, niin rohkeasti kannattaisi kääntyä asianajajan tai oikeusavustajan puoleen ja ainakin sopia jonkinlainen semmoinen konsultaatio, niin kuin käynti näistä asioista. Ja toki sitten tämän ilmiön tunnistamiseksi niin on tosi tärkeää tämä taloudellinen väkivalta tutuksi -hanke, eli niin kuin lisätään sitä tietoisuutta, lisätään sitä tunnistamista niin auttajissa, viranomaisissa kuin sitten väkivallan kokijoissa ja väkivallan tekijöissäkin. Eli uskoisin, että ollaan menossa kohti parempaa suuntaa, kun pystytään jatkossa vähän paremmin ottamaan niin kuin tästäkin väkivallan muodosta kiinni. Eli tämä oli, mitä halusin sanoa, ja muuhun voi rohkeasti olla yhteydessä, laittaa viestiä tänne yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistoon joko omalla nimellä tai sitten meillä on tämmöinen yleinen sähköpostiosoite yvv.nkv, joka tulee naisiin kohdistuvasta väkivallasta lyhenne. Kiitän omasta puolestani. Toivon, että teillä tämä ääni ei kiertänyt yhtä voimakkaasti kuin omissa korvissani. Lämmin kiitos Heini sinulle aivan älyttömän hyvästä puheenvuorosta ja pahoittelut näistä teknisistä ongelmista, mitä tässä oli mukana. Ja kiitos siitä kattavasta taustatyöstä, mitä te olette siellä tehnyt asian eteen. Ja nyt valitettavasti meidän aikataulu ei anna mahdollisuutta esittää Heinille tässä kohtaa lisäkysymyksiä, mutta mä toivon, että me päästään toisessa yhteydessä sitten pureutumaan niihinkin tarkemmin. Kiitos kovasti Heini sinulle ja me päästään tästä nyt hyvin köykästä aasinsiltaa pitkin jatkamaan eteenpäin ja semmoiseen kokemukselliseen osioon seuraavaksi. Eli mä kutsun tänne paikalle nyt kokemusasiantuntijan ensin. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitoksia. Ollaanko me hyvin tässä kuvassa? Hyvä. Lämpimästi tervetuloa. Ja ennen kuin lähden sinua tarkemmin haastattelemaan, niin mä ajattelen, että jos kertoisit siitä sun omasta kokemuksesta tässä alkuun ihan vapaasanaisesti, niin ole hyvä. Kiitoksia. Ja kiitos, että sain tulla kunnian jakamaan tätä mun omaa elämäntarinaa. Aika pitkää pätkää tarinaa ja kun mua nyt vähän jännittää, tietysti äänikin saattaa vähän väristä, mutta näillä mennään. Ja mun oli pakko kirjoittaa vähän paperille ylös, kun mun tapauksesta on tosissaan pitkä aika, niin piti vähän miettiä. Ja sitten aihehan on laaja, niin jotenkin sitä pitää rajata. Ja miten se taloudellinen väkivalta ilmeni mun kohdalla, niin se näkyi hyvinkin monella tavalla. Omaisuuden tuhoamisella, mun henkilökohtaisten tavaroiden, asiakirjojen takavarikoimisella, minkä tänään tässä Heinin jutussa ymmärsin, että näin olisin ehkä voinut tehdä myöskin, mutta ei voimavaroja siihen enää riittänyt. Taloudellisena menetyksenä, poissaoloa töistä, asianajajakuluina ja ne lukuisat oikeudenkäyntikulut. Toki hän oli aina se, joka ne sinne veti, mutta mulla oli oma osuus tietenkin maksettavana sitten omalle asianajajalle ja näistä oikeudenkäynneistä niin oma vastuuosuus sitten tietenkin. Ja ihan allekirjoitan, mitä Jenn ja Heini tuossa on puhunut tänään, että kyllä se on hallitseva ja kattava ja moniulotteinen lonkero, mikä sitä sitten kohtaa, kun tähän kyytiin pääsee. Ja mä tein 10 vuotta siinä avioliiton aikana jo
sitä päätöstä, että lähteä. Ja mä vähän jo osasin ounastella tietenkin, että mitä tuleman pitää, mutta sitähän mä en tiennyt, että oikeuslaitos mahdollistaa lukuisten valitusten kierron avulla kestävän oikeudenkäyntirumban. Aina voi valittaa joka ikisestä asiasta. Kaikesta voi valittaa vielä seuraavaan asteeseen ja seuraavaan asteeseen. Niin kuin tuossa aikaisemminkin kuultiin, että niitä asteita riittää. Ja mun avioeron ja tämän taloudellisen väkivallan viimeinen päätepiste tuli, kunnes korkein hallinto-oikeus päätti, että meitä kumpaakaan nimeä ei enää oteta missään oikeusasteissa käsittelyyn. Ja se mun rumpa alkoi vuonna 2002 ja viimeiset oikeudenkäynnit käytiin vuonna 2014. Sitten kun mä tein sen päätöksen, että mä lähden ja olin lähdössä ja mies tiesi, että olen lähdössä ja mulla oli auto pakattuna valmiina, että mä aamulla lähden, niin kävi sitten niin, että mun autosta oli hävinnyt renkaat yön aikana. Ihan noin vanteinen päivin, että siellä se auto sitten oli hiekkamaalla ilman renkaita. Ei varmaankaan ollut mikään sattuma. Mutta sehän vaan vahvisti mua, että näin tämä ei voi jatkua. Ei kukaan voi hallita toisen elämää tällä tavalla. Ja kun mä viimeisen kerran lähdin sieltä yhteisestä kodista, niin mä tiesin, että ei taida hyvä heilua. Se valtava pelko, ahdistus ja suru, se oli aika konkreettinen. Sitä mietti, että mitä minulle tapahtuu tai mun lapsille tapahtuu. Ehkä jotain pahaa. Siitäkin oli aikaisemmastaan jo merkkejä, että voi käydä huonosti. Ja se ahdistus tulevaisuudesta oli aika valtava, kun ei ollut mitään käsitystä, että mitä tapahtuu. Joku muu kontrolloi sitä, mitä sulle tapahtuu. Suru siitä, että tämä avioliitto ei onnistunut. Siihen aikaan mä opiskelin toisella paikkakunnalla ja tunteiden ja pelon vallassa mä ajattelin, että mun on parempi mennä opiskelukaupungin turvakotiin. Turvakoti oli mulle entuudestaan tuttu, koska olin ollut turvakodin palveluissa jo kertaalleen aikaisemmin silloin, kun lapset oli hyvin pieniä. Silloin kun mä lähdin opiskelemaan, joka tapahtui vähän ennen tätä päätöksentekoa, niin en saanut tokikaan mukaan itselleni muuta kuin patjan, lapselle sängyn. Keittiön pöytänä mulla oli semmoinen vanhan ajan parvekepöytä, missä oli raot, niin siihen pantiin pahvi päälle, että tavarat pysyy siinä. Siihen samaan syssyyn sitten mun äiti sairastui hyvinkin vakavasti ja sai arvion, että jäljellä olevasta ajasta on hyvin vähän aikaa. No, mä tein päätöksen, että mä palaan takaisin tänne. Mä laskin, että äiti on mulle tärkeä. Ja kun mä tulin takaisin, niin mulla ei ollut kotia. Mulla lapset ei palautunut sovitulta tapaamiselta. Ja mulla oli vain tieto, että mun hyvin rakas ihminen tulee menehtymään hyvinkin pian. Lasten isä piilotteli lapsia ja heitä etsittiin poliisien kanssa. Siinä kohtaa ystävät nousi arvoon arvaamattomaan. Yksi ystävä pakkasi toisella kaupungilla mun tavarat, pisti ne muuttoautoon. Toinen ystävä täällä järjesti mulle asunnon ja sillä lailla päästiin eteenpäin. No meillähän ei sitten lasten isän kanssa ollut minkäänlaista keskusteluyhteyttä. Kaikki mitä keskusteltiin, niin keskusteltiin viranomaisten kanssa tai juristien kanssa. Nuorin lapseni, joka oli silloin 2-vuotias, asui minun kanssa ja vanhimmat oli jo sitten toisella 10. Nuorimman lapsen tapaamiset hoidettiin sosiaalityöntekijän luona. Sinne hän ei yhtä aikaa tietenkään mun kanssa mahtunut. Ja kun tilanne oli niin hankala, niin mikään ei mennyt sitten ilman pitkän kaavan tutkimista. Ja sitten niitä selvityksiä tästä huoltajuusasioista, niistähän käräjöitiin sitten ihan saman verran kuin tästä avioliitostakin. Eli se 12 vuotta. Pojathan oli isällänsä
Ja sitten tämä vanhin lapseni sitten halusi äitienpäivänä tuoda mulle semmoisen paperisen kukan. Ja tämä tapaaminen täytyi sitten järjestää salaisesti, että hän ei sitä tiedä. No, eihän se niin mene. Totta kai hän sai tietää asiasta. Ja siitä kohtaa alkoi lapsen kipeä kokemus taloudellisen väkivallan lonkeroista. Lapsen isällä oli näkemys, että naturellina tänne tullaan ja naturellina sinä tästä kotoa lähdet. Joten tämä poika tuli mun luo niissä vaatteissa, jotka hänellä oli päällään, ja hän muutti mun luo. Hänkään ei saanut lapsuuden kodistaan mitään. Ja niin kuin tässä tuli aikaisemmin näistä elatusasioista ja näistä, niin meillähän nyt, kun ei sitä keskusteluyhteyttä ollut millään tavalla, niin se jo päätettiin sitten sosiaalihuollossa, että Kela maksaa sen, että jos meillä olisi edes yksi oikeudenkäynti vähemmän. No sitten, kun mulla oli asunto Vaasassa, niin mä halusin totta kai sitten hakea mun tavaroita sieltä. No sehän oli sitten projekti ja hankala. Näitä sitten yritettiin sopia, että juristien kautta tokikin, että sopi päivä X, että mä saan mennä hakemaan tavaraa sieltä. Yksin en uskaltanut mennä. Mulla oli poliisit siinä mukana turvaamassa ja sitten oli mun asianajaja. No sitä sitten harjoiteltiin parinkin otteeseen, koska hän ei tietenkään ollut kotona. No, sitten hankittiin oikeuden kautta pesänjakaja. Vasta oikeuden määräyksellä sovittiin noutopäivä. No, se nyt oli vaan kurja, että se oli sattu olemaan sadepäivä. Hän oli pistänyt jätesäkkeihin sen, mitä hän minulle katsoi kuuluvaksi, ja reijittänyt ne, että ole hyvä. Ja nyt sitten kun mä kerron lisää näitä esimerkkejä, niin en mä loukkaannut, vaikka siellä joku vähän naurahtaa tai siellä chatissakin naurahdetaan, koska en mä itsekään aina tiennyt, että olisiko pitänyt itkeä vai nauraa vai hyppiä tasajalkaa vai mikä on niin kuin oikein. Ja sanotaan, että aika on hyvä hoitaja ja niinhän se onkin. Siksi ehkä pystyykin kertomaan suht hyvin näitä asioita. Minä sain luistimet, mutta hänelle kuuluu narut ja pohjalliset, koska kaikki laitetaan puoliksi. Ompelukone. Se laitettiin rälläkällä poikki, koska puolet kuuluu hänelle. Mun äitiysneuvolakortit jäivät kokonaan hänelle ja ne on edelleen hänellä. Jäi mieleen, että kumpikohan meistä oli raskaana. Ja tuli tuossa sitten päivän aikana mieleen, että toki sinne jäi myös semmoisia, mitkä on mun lapsuuden kotoa olevia tavaroita, niin ne on edelleen hänellä, tai toivottavasti on hänellä. Niitä mulla ei ole. No, tämä puoliksi jakaminen ei tokikaan koskenut minua. Hänellä oli autotalli täynnä työkaluja, työkoneita. Minä en niistä saanut en ruuvimeisseliä, enkä myöskään rahallista korvausta, kun ne hävisi sieltä autotallista. En tiedä, mitä niille tapahtui. Mitä nämä mun lapset sitten väkivallan kokijana on niin kuin kokenut? Niin kuin mä aikaisemmin tuossa sanoin, että se vanhempi lapsi tuli kahta kättä heiluttaen mun luo. Niin tämä nuorin lapsi, joka oli silloin 2-vuotias, on varmaan tuntenut nämä väkivallan muodot rankimpana. Hän sai leikkiä isän ostamilla leluilla, vain ja ainoastaan isän luona. Isän ostamat vaatteet olivat käytössä vain ja ainoastaan isän luona. Mutta jälleen äidin luona ostetut vaatteet yleensä tuppasivat unohtumaan isän luokse. Lapsen kasvaessa, ja kun häntä alettiin kuulemaan sitten näissä asioissa, niin tapaamiset isän kanssa sitten alkoivat hiipumaan. Tässä kohtaa lastensuojelu oli sitten sitä mieltä, että minun alettiin ohjeet, että minun tulee valvoa, että isän ja lapsen välit pysyvät yllä. Edes puhelimitse. Näin sovittiin. Isä puhelun alkaessa ensitöikseen alkoi sättimään lasta ja lopuksi paiskasi luurin lapsen korvaan ja isän viimeiset sanat olivat lasta syyllistävät sanat. Ne on semmoisia, mitä en halua tässä jakaa. No, nuorimman lapsen kasvaessa edelleen tuli ikää 16, piti saada pankkikortti. Ei,
Pankissa sanottiin, että molempien vanhempien on oltava paikalla yhtä aikaa. No, se ei tietenkään isälle sopinut, vaan tästäkin haettiin sitten päätös oikeuden kautta, koska meillä on yhteishuoltajuus. Sieltä tuli sitten määräys, että isän on allekirjoitettava ja tultava pankkiin, että lapselle saadaan pankkikortti. Yhtä lailla mopokortti, yhtä haasteellista. Autokoulun suorittaminen kaikkine lupapapereineen tuotti oman päänvaivansa. Huoltajuuskiistastahan voisin kertoa tokikin loputtomiin, mutta se ei nyt tähän kuulu. Miten sitä omaisuutta sitten yritettiin jakaa? No, kuten varmaan arvaatte, niin minähän hankin sen pesänjakajan hyvinkin aikaisessa vaiheessa, koska keskusteluyhteyttä ei ollut. Ja mulla omana asiajana oli tietysti niin kuin heti jo alusta alkaen mukana. Ja kun vihdoin viimein päästiin siihen päivään, että päästiin tähän osituskokoukseen, sinne hän suostui tulemaan. Ja mun äiti oli kuollut 2 päivää aikaisemmin. Ja ennen kuin tämä koko tilaisuus edes ehti alkamaan, niin hän alkoi sättimään minua, kuinka minä olen minun toiminnoillani aiheuttanut äidille tämän sairauden ja on minun syytäni, että hän kuoli. Tilaisuus päättyi. En pystynyt jatkamaan. Tämän jälkeen haettiin oikeudesta pesänjakajaa. Kiinteistövälittäjästä piti käydä hakemassa oikeudesta päätös, kuka voi luotettavasti arvioida omaisuuden arvon. Toinen osapuoli oli sitä mieltä, että vain hänen hankkimat välittäjät ovat oikeita. Hinta-arvio eri välittäjien kohdalla oli suuret, tietenkin. Hän riitautti kaikki oikeuden päätökset ja valitti. Hänellä vaihtui asianajajat melkeinpä jokaiseen oikeudenkäyntiin, koska hänen mielestään asianajajat eivät osanneet asiaansa. Hän oli toki ehtinyt ottaa ennen minua sen asianajajan sieltä oikeusaputoimistosta, niin hän pystyi käräjöimään asiasta kuin asiasta. Valittamaan ja riitauttamaan joka ikisen päätöksen. Toki hän oikeudenkäynnit hävisi, koska niillä ei ollut mitään perustetta, mutta aina hän maksoi minun kulut, mutta mulla oli se oma vastuu omasta asianajajasta ja hänen käyttämästään ajasta jouduin itse maksamaan, kun hän laati asiakirjat. Ja niitä sitten voin kertoa, että niitä oli aika paljon. Että pitkä oli taival. Todella pitkä. Ja lämmin kiitos siitä, että rohkenit kertoa meille tämän koskettavan ja tosi hankalan kokemuksen. Se on ollut tosi pitkäkestoinen ajanjakso sun elämässä. On. Juuri tuossa lounaalla me laskettiin, että 22 vuotta meni sitten harkinnasta siihen viimeiseen päivään. 22 vuotta, se on aivan mielettömän pitkä aika. On se. Sä nykyään työskentelet itsekin väkivaltatyön ammattilaisena, niin mä haluaisin kysyä sulta, että osaisiko joku ammattilainen joskus tunnistaa tai sanottaa tätä sun kokemaa taloudelliseksi väkivallaksi? Ei todellakaan. Puhuttakaan, että taloudellista väkivaltaa tai että tämä on ylipäätänsä väkivaltaa. Mähän ajattelin vaan, että se tekee mulle kiusaa ja purkaa sitä pahaa oloansa. Että yleensä mä koin, että mähän on se niin huono ihminen, että toinen voi tehdä näin. Niin monesti tätä sanotetaan niin kuin helposti ammattilaistenkin toimesta riidaksi. Kyllä, juuri näin. Kahden ihmisen väliseksi riidaksi, mitä missään nimessä tämmöinen tilanne ei tietenkään ole. No, kun sä pystyt kertomaan tästä näin jäsennellysti ja tässä meille kaikille yhteisesti, niin mitkä on ollut niitä asioita, minkä avulla sä oot päässyt jatkamaan elämässä eteenpäin? Kyllähän se vaatii keskusteluapua, se vaatii itse tutkiskelua, se vaatii sitä, että pitää niin kuin miettiä, että mitä haluaa elämältä, mitä haluaa lapsille antaa. Ja ajatustyötä, mähän tein toki sen 10 vuotta ensin ennen kuin edes uskalsin lähteä. Ja kun mä osasin ounastella, että mullahan alkaa semmoinen maanpäällinen helvetti, mutta onneksi mä en tiennyt ihan kaikkia, mitä tulossa oli. Ja kun sä seisot riittävän pitkään siinä tuulikaapissa, sillä toisella puolella on se ahdistava, sisältä syövä avioliitto ja toisella puolella siellä on se musta, pimeä aukko ja sä hyppäät sinne ja sä et tiedä, mitä siellä on. Sitä kontrolloi joku muu kuin minä.
niin tavallaan se, että johonkin päätökseen sitä tulee, ja mua on auttanut ammatti-ihmiset ja ihanat ystävät, rakkaat lapset. Ja luojan lykkynä ja lahjana mulle on annettu hyvät unelahjat. Ja itsestä huolehtiminen on äärimmäisen tärkeää meille kaikille, jokaisessa vaiheessa. Ja se, että mä ajattelen, että mulla on vain ja yksi ainut elämä. Ja se on ihan liian lyhyt, että mä olisin katkera tai vihainen jollekin. Et munhan ei tarvi hyväksyä, mitä mulle on tehty tai mun lapsille on tehty. Mutta mä voin aina antaa anteeksi. Se ei ole multa pois. Ja se ehkä voi tuoda sen rauhan sitten sydämeen jossain määrin takaisin. Kyllä. Mitä sä ajattelet, mitä pitäisi yhteiskunnassa muuttua, että me pystyttäisiin ennaltaehkäisemään tämän ilmiön esiintymistä tai auttamaan kokijoita paremmin? Kyllähän se on tämä koulutus, tästä asiasta puhuminen ja tiedon lisääminen ja resursseja viranomaisille ja päättäjille. Työnohjausta päättäjille, viranomaisille, että ne vois tehdä asioita harkiten, päättäväisesti, tehdä ne päätökset, mutta ilman, että heitä syyllistetään tai että heitä jätetään niin kuin ilman tukea sen päätöksen kanssa. Ja jotenkin tuossa matkan varrella mä aina ihmettelin, että eikö kukaan oikeasti näe, mistä tässä on kyse. Et vuodesta toiseen sama mies hakee syystä tai toisesta oikeudenkäyntiä ja sitten se valittaa siitä. Ja silloin on aina uusi asianajaja, että mikä juttu, että niin kun tarvitsisi koulutusta. Että se on varmaan semmoinen ja vertaistuki meille kokijoille. Ja niin kuin toisaalta mä sanon, että oli aivan ihana, toisaalta surullista kuulla, että tämä on maailmanlaajuista ja ihan allekirjoitan, mitä tuolla tapahtuu ja mitä tänään on sanottu, niin been there, done that, ihan noin niin kuin virallisesti. Ja se, mitä mä ajattelisin, että kysyä suoraan, mitä se arki oikeasti on. Niin kuin tavallaan, että en mä olisi osannut sanottaa, että tämä on väkivaltaa tai että tämä on taloudellista väkivaltaa, vaan mä koen, että ammatti-ihmisten pitää tuoda ne termit, niin kuin tuossa aikaisemmin joku kysyikin chatissa, että pitäisikö termeillä enemmän puhua. Joo, varmasti ammatti-ihmisten, mutta sitten taas niin kuin, et kysymällä, että mitä sun arjessa on, mitä siellä tapahtuu. Kyllä, juuri näin. Että minä vain halusin lopettaa avioliiton. Että mä toivoisin viisautta ja rohkeutta kaikille päättäjille ja viranomaisille, että nähkää, kuulkaa, kysykää. Se on mun toive. Kiitos tosi paljon tästä. Tämä toi hyvin konkreettiseksi sen, mitä tässä on aamupäivällä niin kuin teorian näkökulmasta puhuttu, niin tämä toi sen kaiken ihan. Kyllä se herätti itselläkin semmoista, että tämä on oikeasti sitä. Niin, just näin. Tässä vaiheessa mä haluaisin kutsua keskusteluun mukaan Eija-Liisa Helinin. Kiitos kun ja kokemuksellisia ja äärimmäisen tärkeä puheenvuoro ja loistava asenne. Voi kiitos. Kiitos kaikille. Hei Eija-Liisa. No hei. Me vihdoin tavattiin tänään kasvokkain ensimmäistä kertaa, vaikka ollaan yli vuoden verran aika tiiviistikin työskennelty. Eli käännytään vähän näin. Onko nyt parempi? Hyvä. Eli sä toimit meidän hankkeessa vapaaehtoistyössä. Ja kertoisitko vähän, että kuka olet ja minkälaista se sun vapaaehtoistyö on? Joo. Mä oon tosiaan Eija-Liisa Helin ja mä oon varatuomari ja tehnyt pitkän tuomioistuinuran ja on siitä työstänyt eläkkeellä ja silloin eläkkeelle jäätyä niin innostuin tästä sovittelutoiminnasta ja sitä kautta sitten törmäsin tähän Viola ry:hyn ja ajattelin, että tämä olisi semmoinen, mitä mä haluaisin vielä vapaaehtoistyötekijänä tehdä. Ihan loistavaa ja oot ollut kyllä meille semmoinen timantti tässä meidän työssä ja mielettömän iso apu niin meille hanketyöntekijöille kuin meidän
kokija-asiakkaillekin. Kertoisitko vähän, että mitä sä oot tehnyt tässä vuoden aikana? Mä oon tavannut näitä Viola ry:n asiakkaita sillä tavalla joko sitten Teamsissa tai sitten ihan henkilökohtaisestikin täällä Vaasan alueella, ja sitten mä olen myöskin kirjallisesti, jos on ollut semmoisia, miten nyt sanoisi, selkeitä kysymyksiä, niin niihin on voinut sitten hyvin lyhyesti kirjallisesti vastata, ja sitten se on voitu toimittaa edelleen asiakkaalle se vastaus. Joo, ja se on ollutkin kyllä, niin kuin meidän kokijat usein kertoo siitä, että heillä ei ole taloudellisesti mahdollisuutta palkata juristia, ja usein he ovat tämän julkisen oikeusavun ulkopuolella, niin sä oot saattanut olla ainoa tämmöinen lainopillinen apu heille. Kiitos siitä. Ja se on hienoa, että meillä on täällä Vaasan ensi- ja turvakoti ry:ssä, että sä oot täällä Vaasassa, koska sä pystyt täällä myös tapaamaan sitten ihmisiä kasvokkain, vaikka me paljon etänä työskennellään. Mitä ajattelet taloudellisen väkivallan kokijan oikeusturvasta? Kyllä mun mielipiteeni on se, että se oikeusturva ei toteudu sillä tavalla, kun se tässä yhteiskunnassa pitäisi toteutua. Kyllä. Se oli ytimekkäästi sanottu, ja me kyllä täysin allekirjoitetaan hankkeessa tämä asia. Me ollaan työskennelty erilaisten teemojen parissa, mutta siellä ehkä korostuu muutamat tietyt teemat, mitkä niin kuin toistuu usein. Niin kertoisitko, mitkä olisi sellaiset 3 niin kuin tärkeintä teemaa, mihin olet törmännyt tässä? No ensinnäkin on nämä ositukseen, eli avioeron jälkeiseen taloudelliseen väkivaltaan liittyvät kysymykset, eli tähän ositukseen liittyvät ongelmat on yksi semmoinen ryhmä, mikä on ollut aika näkyvästikin monessa asiassa esille, ja sitten on toisena kysymyksenä on ollut nämä lasten elatukseen liittyvät kysymykset, ja sitten 3. asiaryhmä on nämä pitkittyneet oikeudenkäynnit, ja sitten nämä tällä tavalla jatkuvat oikeudenkäynnit, sanotaanko niin kuin nyt just tässä sun tapauksessa oli, että on nostettu jatkuvasti näitä oikeudenkäyntejä. Kyllä siinä välillä oli aika epätoivoinen olo, ja kun ei se ole ihan Maija meikäläiselle joka päivästä istua tuolla raastuvassa, niin se on myöskin henkisesti aika kova kapasiteetin vaatiminen. Kyllä, ihan totta. Eli tällaista niin kuin prosessuaalista väkivaltaa. Kyllä. No keskustellaan tänään vähän tarkemmin siitä ositusprosessista. Ja täällä on varmaan ehkä läsnä, mutta linjoillakin varmaan ihmisiä, jotka ei tiedä, että minkälainen on ositusprosessi. Niin kertoisitko siitä lyhyesti? No yleensä ositusprosessi tai se tulee vireille silloin, kun suunnitellaan sitä avioeroa tai ollaan jo erottu. Ja yleensä se lähtee siitä tietenkin, että niin kuin teidänkin tapauksessa, että osapuolet yrittää ensin keskenään neuvotella siitä asiasta, ja jos ei siitä sitten synny mitään tulosta, niin sitten käännytään asianajajien puoleen ja koitetaan asianajajien välityksellä saada sitä sopua aikaan. Ja jos ei sitä sopimusta tässäkään kohtaa sitten synny, niin silloin sitten yleensä toinen osapuoli hakee tätä pesänjakajan määräystä, ja silloin sitten käräjäoikeus määrää tämän pesänjakajan toimittamaan sen osituksen. Ja siitä sitten seuraava askel on se, että tämä pesänjakaja kutsuu nämä osituksen osapuolet sinne toimitukseen, koko osituskokoukseen, ja siellä selvitellään tätä omaisuutta ja näitä velkoja, mitä osapuolilla on, ja ehkä suunnitellaan sitten vähän sitä, että miten se jako voisi parhaiten tapahtua. Ja sitten se seuraava askel sitten on, että jos siinä kohtaa tämän nykyisen lainsäädännön mukaan tätä sopimusta pesänjakajan ohjaamana ei synny, niin silloin sitten pesänjakaja tekee tämän osituslaskelman, jossa sitten se määrittää sen, että mikä on tämä toiselle osapuolelle mahdollisesti maksettava tasinko, eli siinä se toteutuu se avio-oikeus, ja sitten määrää senkin, että mitä omaisuutta kukin osapuoli siinä tilanteessa sitten saa. Ja nyt sitten tämä on niinku tavallaan se pesänjakajan ratkaisu on niinku se ensimmäinen
askel siinä, että sitten siitä pesäjäkeen ratkaisusta, niin kuin sunkin tapauksessa, pystytään edelleen käymään oikeutta. Toisena asteena on tavallaan käräjäoikeus ja sitten tulee hovioikeus ja sitten korkein oikeus. Ja tietysti voidaan kaikki nämä asteet käydä sitten läpi, mutta siinä on nykyisin tapahtunut kyllä sillä tavalla kehitystä, että nykyisin riita-asioissa esimerkiksi niin hovioikeusprosessi on tämmöisen jatkokäsittelyluvan varassa ja silloin, jos tätä jatkokäsittelylupaa ei myönnetä, niin silloin se palautuu aika äkkiä. Mutta sitten se on tietysti, että jos sitten nämä tuomioistuimet muuttaa sitä pesäjakajan ratkaisua, niin sitten se monesti vielä palautuu pesäjakajalle ja sitten se voidaan taas aloittaa uudestaan ja uudestaan, että siinä on siinä mielessä otollista maaperää, sanotaanko just näille tämmöisille pitkittyneille oikeudenkäynneille, että niitä jatketaan ja jatketaan. Kyllä, ja siinähän voi olla se tilanne, että se omaisuus on sen toisen henkilön hallussa. Ja meilläkin on ollut työskentelyssä useita ihmisiä, kenellä se on kestänyt siis vuosikausia ja jopa siis yli 20 vuotta on ollut ositus tekemättä, eli niin kuin tavallaan se omaisuus on silloin sidottuna ehkä sinne toiselle. Mitä sun mielestä on sellaiset isoimmat puutteet tällä hetkellä tässä järjestelmässä? No nimenomaan, sanotaan nyt näin, että oikeastaan tämä koko järjestelmä kaipaisi niin kuin uudistamista siinä mielessä ensinnäkin, että ositusta ei koske niin kuin omat prosessuaaliset määräykset, vaan niissä viitataan perinnönjakoa koskeviin määräyksiin. Ja mun mielestä olisi järkevää, että tätä ositusta ja yhteisön omaisuuden jakamista varten olisi ihan omat säännökset. Mutta vaikka näin pitkälle sitten nyt tietysti tämmöiset uudistukset vaatii aina valtavaa usean vuosien ehkä lainvalmistelutyötä, mutta jos sitä ajatellaan jotain aivan pieniä muutoksia, niin aika paljon on ollut ehkä esillä sekin, että voitaisiin tähän ositusprosessiin määrätä pesän selvittäjä, joka ottaisi niin kuin vastuun tästä omaisuuden selvittämisestä ja velkojen selvittämisestä, että mitä omaisuutta siihen pesään kuuluu, että se olisi yksi tie. Toinen tie olisi sitten tämän pesäjakajan valtuuksien niin kuin, lisääminen sillä tavalla, että nyt pesäjakaja nähdään niin kuin tässä ositusprosessissa semmoisena tuomarin roolia noudattavana, jonka pitää pysyä puolueettomana. Ja sen takia, kun tämä on niin kuin tämmöinen puolueeton rooli sillä pesäjakajalla, niin se ei voi ruveta niin kuin avustamaan toista puolta, eikä auttamaan toista puolta. Että sen takia esimerkiksi siinä ositusprosessissa molemmat tarvitsevat tämän oman asianajajan, että oikeudet tulee niin kuin katettua. Mutta että mun tämmöinen, miten nyt sanoisi, omaehtoinen innovaatio oli tässä suhteessa se, että täällä avioliittolaissa on vuodelta 1929, eli melkein 100 vuotta sitten, niin säännös tästä omaisuusluettelosta, joka voidaan tehdä avioliiton aikana, ja siinä molemmat vakuuttaa sen luettelon oikeaksi, ja siinä on kaksi todistajaakin todistamaan tämän asiakirjan oikeaksi. Eli mä ajattelisin, että tämmöisellä hyvin niin kuin, pienillä lainsäädännöllisillä muutoksilla voitaisiin saada aikaan sitä, että tämä prosessin viivyttäminen ei enää olisi niin ilmeistä, koska näissä mun haastattelemissa asiakkaissa on ollut paljon sellaisia, jossa sitten tämä asiakas on joutunut viemään itse sitä prosessia koko aika eteenpäin, ja toinen on ollut täysin passiivinen, ei ole selvittänyt omaisuuttaan, ei ole selvittänyt velkojaan, eikä tule pesäjakajan tai näihin kutsumiin kokouksiin. Ja silloin se viivyttää, voi olla useita vuosia, että se viivyttää nämä. Eli mä ajattelisin ihan yksinkertaisesti niin, että
tämä omaisuusluettelo laitettaisiin tähän pesänjakajahakemukseen liitteeksi jo suoraan, ja jos ei sitä omaisuusluetteloa siinä olisi, niin silloin sitten tuomioistuin määräisi edunvalvojan tälle vastaanhangottelevalle osapuolelle laatimaan sen omaisuusluettelon. Ja tämä olisi mun mielestä sinänsä niin kuin selkeä siinä mielessä, että pesänjakaja pystyisi tällä tavalla säilyttämään sen niin sanotun tuomarin roolinsa siinä asiassa, pysymään puolueettomana. Ja sitten nämä kustannukset, mitä siitä tulisi, niin mun mielestä se olisi sitten oikeudenmukaista, että nämä kustannukset, mitkä siitä edunvalvojasta määräämisestä aiheutuisi, niin ne kustannukset tulisi sille, joka sitä prosessia viivyttää. Kyllä. Koska nyt tämä pesänjakaja, ottaen huomioon sen vastuun ja työmäärän ja kokoukset ja näin juridisen osaamisen, niin nämä voi sanoa, että ne on arvokkaita tunteja, mitä pesänjakajat tässä tekee, ja se on tullut erittäin selvästi esille just, että tämä on sellainen kustannus, joka tulee sitten semmoinen 10 000 euron kustannus suurin piirtein, niin tulee sitten ylimääräisenä tässä ositusvaiheessa, ja se ei ole kenenkään etujen mukaista. Että mun mielestä niin kun tulevaisuutta silmällä pitäen, niin nämä osituksen prosessi pitäisi olla semmoista, että se menisi niin kuin eteenpäin vähän niin kuin automaattisesti ja niin, että tavallaan siinä kohtaa jo sillä sopimuksella niin kuin tavallaan kiristäminen, niin että sillä ei olisi tilaa. Että se menisi automaattisesti, ja silloin se myöskin nopeuttaisi sitä prosessia. Että sähän lähetit mulle linkin siitä, että Ruotsissa on suunnitteilla tähän osituksen kestoon määräaika, ja tietysti tämmöinen parannuskin, se on helppo tehdä, mutta tietysti siinä on se, että silloin se pitää kuitenkin olla jonkun verran sitä aikaa, ja silloin siitä tulee ehkä helposti se maksimiaika, mutta tietenkin sekin olisi jotain askelia eteenpäin. Kyllä. Kiitos. Mun mielestä tuo sinun innovaatio kuulostaa aika hyvältä. Yhdyn kyllä, että kuulostaa aivan mahtavalta, että jos siinä olisi joku semmoinen, ja kun nähdään, että toinen niin kuin toistuvasti niin kuin ihan, oli se asia mikä tahansa, mutta kun sama mies tulee ja samat asiat ja eri asianajaja, niin ehkä se varmaankin sitten ei mun mielestä tämä edunvalvoja tälle passiiviselle puolelle, niin saattaa pistää vauhtia toiseen. Kyllä, just näin. Ja tämä asia just toistuu niin kuin monessa muussakin oikeusprosessissa näissä taloudellisen väkivallan kohdalla, että kokijat sanoo, että he kokee, että tätä ei nähdä semmoisena niin kuin kokonaisuutena siellä tuomioistuimessa, vaan se on aina se yksi asia, mikä siinä pöydällä on, ja se tekee siitä tietysti tunnistamisesta niin kuin hankalaa. Joo, niin mä ajattelisin, että oli todella mielenkiintoista kuulla tämän Jennin esitystä, että mä uskoisin, että Suomessa vielä kestää jonkun aikaa ennen kuin päästään tällaiseen ajattelumaailmaan, että se taloudellinen väkivalta on niin kuin sinänsä rikosnimikkeenä voimassa, mutta nythän toki niin kuin tuossa Heinin esitelmissä oli niin tämä pakottaminen ja sitten mä ajattelin näiden jatkuvien oikeusprosessien osalta, niin mä ajattelin, että jossain tasolla se voisi sopia tämmöiseen vainoamisen kuvaukseen sillä tavalla, että siinä tämän rikoslain pykälän mukaan sanotaan, että jatkuvasti ottaa yhteyttä, ja sitten siinä on eri vielä, mutta jatkuvasti ottaa yhteyttä tai muutoin näihin rinnastettavalla tavalla oikeudettomasti vainoaa toista siten, että se on omiaan aiheuttamaan pelkoa tai ahdistusta. Eli periaatteessa niin kuin tämmöinen rikosoikeudellinen voisi, sehän tietysti kaikki nämä riippuu olosuhteista ja se, että miten se täyttää tämmöisen teonkuvauksen, mutta se voisi mun mielestä periaatteessa olla niin kuin semmoinen lainkohta, johonka sopisi, että
tai muutoin näihin rinnastettavilla tavalla oikeudettomasti vainoa. No tietysti tähän vainoa-sanan, että mutta se ehkä pienellä hienosäädöllä. Niin, se kynnys sitten siihen, että kuinka monta oikeudenkäyntiä pitäisi olla, että se on niin kuin vainoamista, että ehkä se voisi olla 10 vai 5 vai miten sitä arvotettaisiin, mutta kuitenkin niin siinä mun mielestä olisi niin kuin jonkunlaista turvaa. Mutta näistä jatkuvista oikeudenkäynnistä mä haluaisin sen verran sanoa vielä, että tuomioistuimilla on riita-asiassa, niin sitä ei voi tietenkään kukaan estää, että tämä vastapuoli laittaa sinne haastehakemuksen käräjäoikeuteen ja se siellä kirjataan ja otetaan vastaan. Mutta sitten tuomioistuimella on silloin, jos tämä kanne on selvästi perusteeton, niin silloin se tuomioistuin saa sen hylätä suoraan tuomiolla. Eli se ei mene siitä yhtään eteenpäin. Mä en tiedä, mä en muista, koska tämä säännös on tullut voimaan, mutta... Kuulostaa, että olisi ollut silloin. Niin, en osaa sanoa, mutta että se voi olla selvästi perusteeton. Ja sitten toinen asia ehkä, mikä näihin jatkuviin oikeudenkäynteihin liittyy, yleensä, tai siis lähtökohta on se, että samassa asiassa ei voida nostaa niin kuin moneen kertaan kanteita, mutta nämä lapsiasiat eroaa niin kuin siinä mielessä, koska silloin tämä uusi kanne voidaan nostaa vaan, jos ne olosuhteet on muuttunut tai sitten on muutoin on aihetta. Että tämä on yleensä sitten se, niin kuin ehkä se lapsen etu vaatii, että nyt sitten uudestaan esimerkiksi tätä huoltoa tai tapaamista pohditaan. Että nämä mun nyt tulee tämän jatkuvan oikeudenkäynnin osalta. Ja tietysti sitten rikosasiassahan poliisi sitten ei ehkä vie eteenpäin ollenkaan, sit, kun se huomaa, että tästä ei ole mitään. Tai sitten syyttäjä tekee syyttämättä jättämispäätöksen, että ne niin kuin torpataan kyllä sitten osa tähän, mutta ehkä ei kaikkea sitten pysty näillä perusteilla torppaamaan. Kiitoksia kovasti. Onko siellä chatissa jotakin kommenttia, mitä haluatte nostaa, tai jotain hyvin yksinkertaista kysymystä? Joo, täällä on vielä puoli minuuttia aikaa. Joo, tosiaan tuli Pirjolle niitä kiitoksia ja tsemppejä täältä kovasti lähetettiin ja oikeastaan mitään kysymystä nyt sitten tullut. No niin, hyvä, mutta oikein lämmin kiitos Eija-Liisalle ja Pirjolle. Ja me jatketaan seuraavaksi sitten kahvitauolle. Ja kahvitauon kesto 15 minuuttia, eli palataan 1:15 takaisin. Kiitos.
Tervetuloa takaisin. Seuraavaksi annamme puheenvuorot Tiina Pollarille. Tiina on psykoterapeutti ja kirjailija, ja hän on kirjoittanut kirjan Raha ja rakkaus, taloudellinen väkivalta parisuhteessa. Ole hyvä, Tiina. Joo. Hei vaan kaikille. Mä tosiaan tulin kertoon Raha ja rakkaus, taloudellinen väkivalta parisuhteessa. Mä yritin tässä nyt mun PowerPoint-esitystä saada tähän näkyville, mutta sitä ei ilmeisesti. Se on jotenkin nyt, että se ei näykään tässä. Tässä lukee, että host disabled participating screen sharing. Mä ajattelin, että saisiko sitä näkyville sinne. Nyt toimii. Ai nyt toimii. No nyt toimii, hyvä, kiitoksia. Niin mä avaan tämän esityksen tähän. No niin. No nyt. Eli tosiaan tässä on tämä viime elokuussa ilmestyi mun kirja, johon on koonnut 9 naisen omakohtaiset tarinat taloudellisesta väkivallasta. Eli mä oon haastatellut näitä naisia ja he on kertonut sitten omat tarinansa ja siinä tulee esiin 9 erilaista taloudellisen väkivallan muotoa, mutta ne on sillä tavalla niin kuin nämä muodot, että ei ole, että yhdessä tarinassa on vain yhtä muotoa. Totta kai ne voi mennä sekaisin ne eri muodot siellä, että nyt mä hetken päästä teille niitä kerron lisää, niin näette vähän minkä tyyppisiä, mutta että tämä kirjan tarkoitus on tosiaan niin kuin tuoda apua ja vertaistukea tähän vaiettuun ongelmaan, mitä parisuhteessa voi olla. Ja tänään oottekin kuullut, on ollut tosi hyviä esityksiä. Mä oon päässyt muutamia täältä livenä kuuntelemaan. Ja täällä on tosiaan todettu, että se raha toimii sen väkivallan välineenä ja sillä vahingoitetaan puolisoa tarkoituksella. Silloin se on sitä väkivaltaa. Ja se voi olla kontrollointia, manipulointia, uhkailua, hyväksikäyttöä. Se on haitallinen muoto, mutta näkymätön ja salattu väkivallan muoto. Ja nämä tarinat, joita mä oon kuullut ja joista mä oon kirjoittanut kirjan, niin siinä tämä taloudellinen hyöty ja halu kontrolloida ja vahingoittaa kumppania sen rahan avulla, niin on ollut se semmoinen yhdistävä tekijä näissä kaikissa tarinoissa. Ja voi olla esimerkiksi tämän tyyppisiä, että puoliso määrää kumppaninsa rahan käyttöä, maksattaa tällä kaikki menonsa tai varastaa toisen omaisuutta. Ja miksi tästä taloudellisesta väkivallasta on tärkeää puhua ja mistä tämä kirjaidea mulle tuli aikoinaan, niin tosiaan olen ollut työskennellyt sosiaalityöntekijänä ja psykoterapeuttina ja huomasin, että yhteiskunnassa tätä taloudellista väkivaltaa tunnistetaan heikosti ja siihen ei oikeastaan ollut semmoisia auttamispalveluita. Että sitten mä törmäsin tähän Anniina Kaittilan väkivaltatutkimukseen ja tähän väitöstutkimukseen taloudellisesta väkivallasta parisuhteessa ja siitä niin kuin tuli ne sanat tälle, että mitä se oikeasti on eri muodot ja nämä sanat, niin siitä sitten kiinnostuin tästä aiheesta ja totesin, että jos löytyy tarinoita ja haastateltavia, niin kirjoitan kirjan ja löytyi tosi paljon ihmisiä tai naisia, jotka halusivat kertoa oman tarinansa. Toki olisin toivonut sitten miestenkin kokemuksia, mutta niitä oli sitten selkeästi vähemmän saatavilla. Ja sitten kun kuitenkin halusin semmoisen pitemmän tarinan siitä, niin ei oikein löytynyt sitten semmoisia, jotka olisi halunnut jakaa sen koko elämän tarinansa, mutta että joitakin tarinoita toki miehiltäkin kuulin. Ja niitä on tässä kirjassa semmoisia lyhyitä sitaatteja löytyy sitten.
mutta että varmasti myös on miesten kokemaa väkivaltaa tämä. Ja sillä väkivallalla on uhrille moninaisia ja kauaskantoisia henkisiä, fyysisiä, sosiaalisia ja taloudellisia seurauksia. Ja sitten haastavaa on se, että kun se väkivalta parisuhteessa jatkuu, voi raaistua ja tämä uhri kokija alkaa uskoa, että ei pärjäisi ilman puolisoa ja jää suhteeseen. Ja sitten se niin kuin jatkuu ja raaistuu. No tässä on nyt, esittelen näitä muotoja, joita tuli esiin näiden haastattelujen kautta. Niin ensimmäisenä on tämä taloudellinen hyväksikäyttö. Siinä toinen puolisoista kieltäytyy kantamasta vastuuta perheen yhteisistä menoista. Että hän vaan saattaa sanoa, että ei ole rahaa, en voi maksaa vuokraa, tai jos on sovittu vaikka, että toinen maksaa vuokraa ja toinen maksaa joitakin laskuja tai ruokamenoja, niin ei vaan ole rahaa. Ja vaikka sitä rahaa ehkä... Tiina, sun esityksen slaidit ei vaihdu. Meille näkyy koko ajan slide numero 4. Eikö vaihdu? Mikähän siinä sitten on? Mulla ne vaihtuu täällä, nimittäin mä näen nää kyllä. Näkymän, mutta sitten kun sä oot käynnistänyt sen esitysmoodissa, niin se ei näy se esitysmoodi meille. Voisin uudestaan avata tuon. Näkyykö nyt? Näkyy slide 4. Joo. Vaikka aina seuraavan slaidin tässä näkymässä, niin se näkyy ihan hyvin meille näin esitystilaan. Anteeksi? Näkyykö sulla tällä hetkellä se, missä on se koko iso esitys, pelkkä yksi slaidi, vai näkyykö sulla siellä reunassa ne useammat eri slaidit? Nyt näkyy ne, missä on ne useammat slaidit. Joo, niin jos sä jätät tämän tilan päälle ja aina klikkaat sen seuraavan. Hyvä, nyt vaihtuu. Kiitos. Mä jätän sen tähän. Hyvä, kun kerroit. Kiitos. Eli mä taisin olla tässä taloudellisessa hyväksikäyttö tässä. Joo. Eli että ei vaan makseta, ei osallistuta niihin yhteisiin arjen menoihin, vaikka sitä rahaa olisi. Ja sanotaan, tai ajatellaan, että sinun rahat on yhteisiä ja minun rahat on omia. Ja sitten siitä voi olla seurauksena, että toinen puolisoista saattaa elää korkeammalla elintasolla, koska hänellä saattaa olla sitä varallisuutta, mitä hän sitten kerryttää, koska hän ei maksa niitä yhteisiä kuluja ja yhteisiä menoja. Sitten toi 6. Seuraava slaidi varmaan. Teillä vaihtuu se rahankäyttöön pakottaminen ja päätäntävallan riistäminen. Siinä puoliso tekee yksin yhteiset rahapäätökset. Ja hän pyrkii ohjaamaan puolison rahankäyttöä vastoin tämän tahtoa. Eli tässä kirjassa on esimerkkitapauksena tällainen Annelin tarina, jossa Annelin mies aina ilmoitti, että nyt me ostetaan omakotitalotonttia, aloitetaan rakentamaan talo sinne tontille. Ja muitakin tällaisia tämän tyyppisiä ilmoituksia sieltä tuli, ja Annelin täytyy sitten aina allekirjoittaa esim. Lainasopimus tai laittaa se oma allekirjoitus sinne, mihinkä sitä milloinkin vaadittiin tai mitä rahapäätöksiä tämä mies teki. Ja tässä on myös sitten tämä, että se tekijä saattaa vaatia puolisoaan ottamaan lainaa niin kuin tämän puolison nimiin, eli tälle tekijä saattaa tarvita jotain itselleen ja sitten pakottaa sen puolison ottamaan sen esimerkiksi osamaksulaina tai joku tämmöinen muu. Sitten tämmöinen päätäntävallan riistäminen voi näkyä siinä, että tekijä vaatii puolison palkkatulot ja pankkikortin itselleen, sanelee mitä puoliso voi ostaa, kontrolloi kaikkia rahan käyttöä
Ja voi olla jopa niin, että maksaa puolisolle kuukausittaista käyttörahaa. Ja tässä on tällainen yksi esimerkki. Exalla oli luottotiedot menneet ja hän painosti minua aina välillä ottamaan isoja pikavippejä ja ostamaan kallista elektroniikkaa osamaksulla. Ostokset olivat hänen mielestään tarpeellisia, jotta hän voisi olla kotona onnellinen. Meidän piti hankkia älytelevisio, tietokone, pelikonsoleita. Mikään ei silti koskaan lievittänyt hänen ahdistustaan. Sitten on rahalla uhkailu ja kiristäminen. Siinä väkivallan tekijä uhkailee, että jos puoliso aikoo erota, niin tämä ei saa mitään mukaansa. Ja sitten saattaa kiristää veloilla, että jos he eroavat, niin ne velat jää sen puolison maksettavaksi. Ja kokija tietenkin pelkää tämmöisessä tilanteessa menettävänsä ne viimeisetkin taloudelliset resurssit. Ja väkivallan tekijä saa hänet uskomaan, ettei hän pärjäisi yksin, että on sitten järkevämpi jäädä siihen suhteeseen, kun yrittää irrottautua. Ja sitten on myös tämmöistä uhkailua fyysisellä väkivallalla, ellei kumppani anna rahaa. Eli on sitten myös muita väkivallan muotoja. Tässä sitten yksi kirjan esimerkki siitä, miten voidaan kiristää sillä, että toinen jäisi suhteeseen. Tässä oli velkakirjoja, eli Emilialla ei ollut mahdollisuutta erota ja lähteä suhteesta, koska Matti vastaisi hänen aikomuksiinsa uudella velkakirjalla. Järjen mukaan Mattilla ei ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia periä häneltä tuhansien eurojen velkaa. Hän ei ollut missään vaiheessa pyytänyt Matilta rahaa lainaksi. Pelko kuitenkin vei voiton, sillä Matti osasi olla vakuuttava. Hän kertoi, että oli laatinut velkakirjat lakimiehensä kanssa ja ilmoitti niiden olevan aitoja ja päteviä. Matin sanat, erotaan vain jos maksat tämän verran, saivat ansiosidonnaisella päivärahalla toimeen tulevan Emilian tyytymään tilanteeseensa. Ja Emilian tarina on kokonaan kuvattu tuossa kirjassa. Sitten rahan varastaminen ja puolison elämän rajoittaminen. Taloudellisen väkivallan tekijä saattaa varastaa tai painostaa kumppaniltaan tai tämän lapsilta rahaa. Hän voi myös varastaa tai myydä kumppaninsa omaisuutta. Eli on ihan tämmöisiä esimerkkejä, missä puoliso on voinut käyttää lastenkin säästöjä tai lasten pankkikorttia tai varastaa ihan niin kuin rahaa ja tavaroita ja myydä niitä eteenpäin saadakseen rahaa. Tekijä voi myös pyrkiä estämään kumppanin pääsyn töihin, esimerkiksi piilottamalla auton avaimia tai perumalla lastenhoitovuoron juuri ennen puolison töihin lähtöä. Tekijä voi uhata mustamaalaavansa uhria tämän esihenkilölle tai häiriköidä tätä esimerkiksi soittelemalla kesken työnteon. Eli sitten tähän niin kuin työntekoon ja ansaitsemiseenkin liittyvää häirintää, että mikä voi sitten vaikuttaa myös siihen, että tulee esimerkiksi sairaslomia tai työkyvyttömyyttä. Tekijä voi myös valvottaa puolisoa öisin, jolloin tämä ennen pitkää uupuu, eikä kykene käymään töissä tai hakemaan apua. Sitten on taloudellinen salailu. Kumppani salaa puolisoltaan raha-asioita, kuten velkojaan, sijoituksiaan ja omaisuuttaan. Eli tässä kun ollaan vaikka avioliitossa, niin toinen puolisoista ei tiedä ollenkaan esimerkiksi, että puoliso on ulosotossa tai hänellä on paljon omaisuutta tai että niin kuin molemmin puolin sitä saatetaan sitten piilotella ja salailla. Voi salata myös sen, että ei ole osallistunut perheen yhteisiin menoihin niin kuin on sovittu. Tekijä voi piilottaa kumppaniltaan tämän omaa taloudellista tilannetta koskevia posteja, kuten laskuja. Eli se saattaa tämä väkivaltainen puoliso piilottaa ne laskut ja sitten sieltä voi mennä jopa ulosottoon sitten niitä puolison laskuja tai sitten tämä salailu voi olla sen tyyppistä. Tässä onkin esimerkki, että ei hoidetakaan niitä, mitä on itselle kuulunut hoitaa. Eli
Nainen itkee lohduttomana keittiön pöydän ääressä. Hän kertoo kotiinsa tulleelle sosiaalityöntekijälle, että hänen miehensä oli ollut määrä hoitaa asunnon vuokrakulut. Naisen osuutena oli ollut perheen kuukausittaiset ruokakulut. Lopulta oli paljastunut, että mies oli jättänyt useiden kuukausien ajalta vuokrat maksamatta. Nyt perhettä uhkasi häätö. Sitten on rahalla vahingoittaminen. Otan kelloa, niin mä käyn näitä tiiviisti läpi tässä. Tekijä voi väärentää valtakirjoja ja niiden avulla hoitaa puolison raha-asioita, eli väärentää sinne sen puolison niin kuin allekirjoituksen, että hänellä on oikeus hoitaa näitä raha-asioita. Ja eräässäkin tapauksessa tekijä järjesti puolisolle liudan ulosotto- ja maksuhäiriömerkintöjä. Ja onhan se aikamoinen kriisi sitten, kun tämmöinen paljastuu sille kokijalle eli uhrille. Puoliso voi painostaa kumppaniaan ottamaan lainoja ja pikavippejä. Velkakierre kasvaa ja kokija menettää luottotietonsa. Tämäkin on aika yleinen tarina, mitä olen kuullut, että painostetaan ottamaan velkaa omiin nimiinsä. Ja tässä onkin tämmöinen miehen kertomus, että menetin omaisuuteni noin 20 000 euroa, koska jouduin myymään harrastusvälineitä ja muuta arvokasta omaisuuttani rahoittaakseni menojamme. Jälkeenpäin ekseni sanoi ivallisesti, että myit omaisuuttasi täysin omasta tahdostasi. Se on hieman tulkinnanvarainen asia, koska jos en olisi myynyt, niin olisimme jääneet asunnottomaksi. Sitten on taloudellinen hallinta ja eriarvoisuus. Eli siinä hallinnassa vahditaan ja kontrolloidaan, mitä puoliso saa ostaa tai mihin käyttää rahoja. Tai ne rahat voidaan kokonaan ottaa omaan käyttöön se puolison pankkitili, että hän ei pääse edes sinne. Ja perusteena voi olla, että minun on pakko hallita perheemme rahoja, koska sinä olet liian tuhlailla. Eli tämmöinen syyllistävä ja manipuloiva näkemys. Ja niin kuin tuossa aiemminkin oli tämä, että tekijä vastaa yksin rahan käytöstä ja maksaa puolisolle käyttörahaa. Vaikka se puoliso kävisikin töissä ja silloin jos palkka tulee, niin ei välttämättä pääse niin kuin käyttämään tai niin kuin päättämään niistä omista rahoista. Tekijä kerryttää omilla rahoillaan varallisuuttaan, säästöjä tai ylläpitää puolisoaan korkeampaa elintasoa. Tämäkin on tämä eriarvoisuuden näkökulma tähän. Rahalla alistaminen ja oman taloudellisen hyödyn tavoittelu. Väkivallan kokija saattaa joutua maksamaan kaikki perheen menot ja samaan aikaan tekijä kerryttää omaa omaisuuttaan ja varallisuuttaan ja hänellä saattaa olla kalliita harrastuksia tai hän matkustelee paljon tai elää ihan semmoista omaa elämää. Tai sitten voi olla niinkin, että tämä tekijä käyttää perheen yhteisiä rahoja johonkin omaan tarkoitukseen, sijoituksiin tai kalliisiin omiin harrastuksiin, kuin hänen omiin nimiinsä. No tämmöinen yksi esimerkki on myös, että rahalla alistava puoliso syyllistää kumppaniaan ja mitätöi hänen kykyään käyttää rahaa. Hän antaa ymmärtää, että alisteinen tilanne on kokijan itsensä syytä. Kokijan pitää joko pyytää puolisoltaan rahaa tai saa tietyn määrän käyttörahaa. Kokija saattaa joutua perustelemaan, miksi ja mihin tarvitsee rahaa. Sitten on taloudellinen tuhoaminen. Tekijä riistää puolisonsa taloudelliset resurssit, kontrolloi niitä tai tuhoaa. Hän voi näkyvimmillään tuhota uhrin omaisuutta, esimerkiksi hajottaa tavaroita tai asuntoa tai aiheuttaa omaisuudelle suurta vahinkoa. Eli eräskin tarina on semmoinen, että siinä tämä puoliso häiriköi siellä tämän puolison omistamassa asunnossa ja lopulta sitten siinä se oli ihan hänen omistusasunto, mutta taloyhtiö otti sen sitten
haltuun ja se asunto oli pakko niin kuin sitten jättää. Tai hänen täytyy muuttaa siitä pois ja muutenkin tämä tekijä hajotti sitä asuntoa. Väkivallan kokija voi velkaantua, menettää luottotietonsa sekä suuria summia rahaa tai asuntonsa. Taloudellisen väkivallan uhriksi joutuminen voikin olla henkisesti hyvin raskas kokemus ja sen seuraukset ovat kauaskantoisia. Sitten eräs esimerkki. Eron jälkeen tunsin itseni petetyksi, jätetyksi ja huijatuksi. Oma vastuuni talouteni hoidosta oli ollut huonoa, mutta tulipa opittua kantapään kautta. Velkaannuin, koska jouduin ottamaan lainaa opintojen ajalle, yrityksen perustamista varten ja puolison asunnoissa asumiseen. Edelleen velan määrä on 150 000 €, joka lopulta jäi käteen liitosta miljonäärin kanssa. Se estää minua ostamasta ensiasuntoa. Joo, tämä on sitten viimeinen slaidi. Onko tässä välissä kysymyksiä vai käydäänkö vielä tämä? No, tässä on tämän kirjan perusteella tämä, että miten ehkäistä taloudellista väkivaltaa niin parisuhteessa. Niin aivan ensimmäisenä olisi tärkeää tämä avoin rahapuhe, että pystyisi kysymään tai ihmettelemään ääneen tai kertomaan omaa näkemystä, että jos joku raha-asioissa mietityttää, että pystyisi ottaa niitä puheeksi sen puolison kanssa. Ja tietenkin se on myös tärkeää, että olisi niin kuin semmoinen, kun mietitään näitä taloustaitoja ja taloudellista itsenäisyyttä, että olisi se semmoinen itsevarmuuskin siihen, että siihen on oikeus. Että on oikeus päättää niistä omista niin kuin raha-asioista ja semmoiseen taloudelliseen itsenäisyyteen, vaikka on se yhteistalous siellä parisuhteessa. Että sen vahvistaminen olisi tärkeää myös. Ja sitten se, että mikäli koet taloudellista väkivaltaa, niin älä jää yksin. Puhu asiasta läheisen kanssa. Ja sitten voi myös ottaa yhteyttä väkivaltatyön auttamispalveluihin, esimerkiksi Taloudellinen väkivalta tutuksi -hanke. Ja sitten on myös näitä paljon niin kuin netissä matalan kynnyksen palveluita, että on myös nämä naisten linja ja nollalinja. Että tuntuu, että alkaa olla myös tällaisia eri palveluita, mutta tietenkin ensisijaisesti just tämä hanke, minkä tässä mainitsen, niin on se, missä on asiantuntevaa ohjausta ja apua. Tässä on nämä slaidit. Paljon kiitoksia, Tiina. Onko yleisössä kysymyksiä Tiinalle? Onko chattiin tullut kysymyksiä tai kommentteja? Joo, kommenttia. Vähän lähinnä muistutetaan lapsen asemasta näissä keisseissä, että se pitää aina muistaa, että siellä on se lapsi, joka kärsii myös. Ja sitten varmaan näihin tarinoihin liittyen, ja niin juuri siitä Anna täällä toteaa, että näistä kokemuksista on niin kuin tuloksena vääristynyt kuva itsestä ja omasta arvosta, ja toimintahäiriöitä loppuelämäksi saattaa tulla. Kyllä, joo, ehdottomasti just tämä. Ja tässä onkin, joissakin tarinoissa on tosiaan lapsia, ja ehdottomasti tämä taloudellinen väkivalta, niin kuin kaikki muukin väkivalta siellä parisuhteessa ja perheessä, vaikuttaa lapsiin ja lasten elämään ja heikentää hyvinvointia ja lasten turvallisuuden tunnetta siellä. Mä voisin vielä kysyä, että miten niin terapeutin näkökulmasta näet, että ammattilaiset pystyvät tukea kokijat? Joo. No mä ajattelen, että kun tästä
tästä ilmiöstä ja näistä muodoista, kun näistä puhutaan, tai mitä enemmän näistä puhutaan, niin sitä paremmin näitä myös osataan tunnistaa siellä, kun ihmiset kertoo heidän tarinoita ja sitä omaa elämää käy läpi. Ja toki se voi olla niin kuin aika shokeeraavakin tilanne sitten, kun henkilö huomaa ja ymmärtää, että siellä on esimerkiksi ollut tämmöistä taloudellista väkivaltaa, kun monet ei ole sitä tienneet tai tunnistaneet. Et tietenkin se, että se on tärkeää ottaa puheeksi, mutta myös, että sitten tämä henkilö ei jäisi yksin, kun tämä asia, jos se sieltä niin kuin tulee. Näitä asiakkaita, ihmisiä. Kiitos vastauksesta. Ja jatka Mikko. Joo. Ja kiitos vielä Tiina. On täällä Tiinan puheenvuoro. Seuraavaksi niin annamme puheenvuoro Janettelle ja Minnalle. Taloudellisia haasteita kokevien perheiden tuen tarpeet ja vinkkejä mielen hyvinvoinnin vahvistamiseen. Janette Westerinen ja Minna Magnusson Mieli ry:n Ylva-hankkeesta. Olkaa hyvä. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Ollaan Mieli ry:n Ylva-hankkeesta, ylivelkaantuneiden perheiden mielenterveyden ja vanhemmuuden tuen hankkeesta. Ja olen projektipäällikkö Janette Westerinen ja sitten mulla on kollega asiantuntija Minna Magnusson tänään paikalla. Ja pääsemme kertomaan teille meidän uunituoreen selvityksen tuloksia. Eli olemme kartoittaneet suomalaisten lapsiperheiden vanhempien kokemuksia siitä, että miten talousvaikeudet ovat kuormittaneet perhettä, millaisia vaikutuksia sillä on ollut arkeen, lapsiin ja koko perheen tilanteeseen ja heidän mielenterveyteen. Ole hyvä Minna, voit avaa esityksen. Joo, kiitos ja hyvää iltapäivää munkin puolesta kaikille. Ja katsotaan, miten täältä lähtee esitys auki. Saankohan mä ton koko? Näkyyköhän nyt joo, koko esitys. Joo, eli tosiaan kerrotaan pitkälti tämän meidän selvityksen pohjalta, että minkälaisia tuen tarpeita on vanhemmilla ja perheissä, jossa on koettu taloudellisia haasteita ja ylivelkaantumista. Ja tosiaan sitten tuossa esityksen loppupuolella annetaan sitten vähän semmoisia ihan käytännönkin vinkkejä mielen hyvinvoinnin vahvistamiseen. Ja tässä on heti alkuun yksi lainaus tosiaan vanhemmalta, joka oli vastannut tähän meidän kyselyyn. Eli tosiaan on sitä toivetta, että kuultaisiin se koko tarina siellä, mihin palveluihin sitten onkaan otettu yhteyttä ja toivottiin semmoista rinnalla kulkijaa, koska usein nämä talousvaikeudet herättää sitä häpeän tunnetta, niin sillä kohtaamisella on iso merkitys. Ja tässä on tosiaan lyhyesti kerrottuna, että tosiaan mistä tässä meidän kyselyssä oli kysymys. Eli tosiaan viime syksynä elosyyskuussa kerättiin tämmöisellä verkkokyselyllä kokemuksia vanhemmilta, joilla tosiaan oli joko ylivelkaantumista tai maksuvaikeutta. Ja saatiin tähän 572 vastausta. Eli tosiaan kartoitettiin, että miten ylivelkaantuminen ja maksuvaikeudet on yhteydessä lapsiperheiden mielen hyvinvointiin, vanhemmuuteen ja arjen sujuvuuteen. Ja lisäksi kartoitettiin kokemuksia tuen saamisesta ja minkälaisia toiveita ja tarpeita on tuen saamiseen liittyen. Ja tätä kyselyä jaettiin meidän Mieli ry:n ja hankekumppanien somekanavissa pääasiassa ja tietysti heidän omissa verkostoissaan. Ja sitten ostettiin lisäksi tämmöistä ihan kohdennettua somemainontaa lapsiperheellisille. Ja tosiaan tämä esitys pohjautuu nyt pitkälti näihin tämän kyselyn tuloksiin ja lisäksi meillä oli 4 sosiaalityön opiskelijaa, jotka teki tämmöisen
käytäntötutkimuksen ja heidän se tutkimusosuus kohdistui just noihin avun ja tuen tarpeisiin, että siltä osalta sitten on hyödynnetty heidän analyysejään. Ja tässä on nostettu nyt esiin, että minkälaisia eri asioita oli siellä ylivelkaantumisen taustalla näillä vanhemmilla, jotka vastasivat meidän kyselyyn. Et siitä näkyy aika hyvin, että aika monenlaista asiaa ja tilannetta on siellä taustalla, ja tässä pystyy valitsemaan myös useamman vaihtoehdon, että me ei nyt sillä tavalla ihan tarkkaan nähdä, että montako vaihtoehtoa kukin oli valinnut, mutta sieltä tosiaan korostuu erityisesti tuo hintojen nousu, mikä jo tietysti siinä viime syksynäkin jo näkyi ja vaikutti monen arkeen, ja sitten tietysti se yhdistettynä jollain tavalla pieniin tuloihin, tai jos on tulot jostain syystä alentuneet, niin ne oli nämä kaikista isoimmat tekijät, mitkä nousi esiin. Ja sitten yksi, mikä oli tämmöinen, mikä vaikutti, oli oma tai perheenjäsenen psyykkinen sairastuminen, että se nousi jopa vähän enemmän kuin fyysinen sairastaminen niin esiin tässä meidän aineistossa, ja työttömyys oli yksi keskeinen asia. Ja sitten nousi tämmöisiä tekijöitä, että ylipäätään vaikeus hoitaa raha-asioita ja sitten yhteiskunnan tukiin liittyvät asiat, eli koettiin, että tuet saattoi olla riittämättömiä tai sitten niitä oli vaikea hakea tai saada. Niin nämä oli oikeastaan nämä keskeisimmät, mitkä tässä eniten nousi, mutta toki moni muukin tekijä siellä vielä on aika isoilla prosenteilla. Ja sitten siellä on tuolla oranssilla värillä vielä korostettu tuo taloudellinen väkivalta, eli sitä oli myös erikseen tässä kysytty, ja 9% näistä vastaajista sitten oli valinnut tämän taloudellisen väkivallan myös yhdeksi ylivelkaantumisen taustalla olevana syynä. Ja me oltiin se tähän vielä sillä tavalla hiukan avattu lyhyesti, että sillä tarkoitettiin tässä esimerkiksi rahaan liittyvää kontrollointia, hyväksikäyttöä, työssäkäynnin rajoittamista. Että hiukan oli nostettu jotain tämmöisiä kuvaavia ilmauksia, koska välttämättä tämä terminä ei ole kaikille tuttu, mutta toki voi olla, että osa ei siltikään ehkä itse välttämättä tunnista olevansa siinä tilanteessa, että siinäkin mielessä voi luku olla kuitenkin alakanttiin. Ja tässä on nostettu sit esiin muutamia ihan lainauksia, että minkälaisia kokemuksia nousi esiin tähän taloudelliseen väkivaltaan liittyen ja miten se oli johtanut sitten siihen ylivelkaantumiseen. Eli tässäkin tuli tosiaan hyvin monenlaisia, mitä on tässä nyt päivän aikana kanssa kuultu näistä eri syistä, niin tähän nyt on yritetty nostaa just vähän neljä erikin tyyppistä tilannetta esiin. Eli tosiaan siinä ensimmäisessä vasemmanpuoleisessa lainauksessa niin on kyse siitä, että puoliso hallitsee näitä raha-asioita ja kartuttaa samalla sitä omaa omaisuuttaan, ja sitten tämä toinen osapuoli taas sitten huolehtii aika pitkälti perheen päivittäisistä ostoksista ja lisäksi omista henkilökohtaisista asioista ja joutunut sitä varten ihan ottaa velkaa, niin tässä oli tämän tyyppisestä tilanteesta kyse. Ja sitten tässä seuraavassa niin tässä on sitten tämmöisestä yhteisen omaisuuden tuhoamisesta kyse, eli kostoksi on tuhottu sitten sitä kiinteistöä, mihin on jääty asumaan, ja sitten se on tuottanut sit isoja tappioita, kun on laitettu tai on mennyt ulosotossa myyntiin tämä kiinteistö, niin ja sitä kautta on sitten tämä ex-puoliso velkaantunut. Ja sitten tosiaan nousi esiin tätä just, että on käytetty tämmöistä henkistä väkivaltaa ja manipulointia ja sitä kautta saatu toinen ottamaan lainoja tai tämmöisiä osamaksusopimuksia tehty. Ja sitten oli vielä tämä elatusmaksuihin liittyvää tilannetta, että on kieltäydytty niiden maksamisesta ja sitten vielä viivytellään niiden pyydettyjen dokumenttien toimittamisessa. Mutta sitten vähän tarkemmin, että miten nämä talousvaikeudet kuormittaa mielenterveyttä. Eli tosiaan tässä kyselyssä tuli kyllä vahvasti esiin, että miten kokonaisvaltaisesti talousvaikeudet vaikuttaa sekä vanhempien että siihen koko perheen hyvinvointiin. Eli siellä nousi esiin, että stressiä, ahdistusta, masennusta, univaikeuksia koettiin paljon ja häpeän tunne oli hyvinkin yleistä. Ja myös jaksamattomuus vanhempana ja
saamattomuus hoitaa ihan semmoisia arkisia askareita, että se hyvin silleen kokonaisvaltaisesti voi vaikuttaa ja toki sitten vähän eri ihmisellä voi eri asiatkin siellä korostua. Ja se huolia aiheutti näiden talousasioiden ja velka-asioiden lisäksi myös se oma jaksaminen ja hyvinvointi ja just siihen arkeen liittyvät kuviot ja ne ennen kaikkea ne perheen ihmissuhteet, että se parisuhde ja saattoi olla huolta siitä, että miten sitten vaikuttaa myös lapsiin. Ja yleensä ne huolet oli sitä yleisempiä, että mitä heikommaksi vanhemmat koki sen taloudellisen turvallisuuden tunteensa, eli ne selvästi oli siinä sitten yhteydessä toisiinsa. Ja siinä on vielä vähän lukuina esitetty sitä, miten yleistä esimerkiksi stressin kokemus oli hyvinkin yleistä tämän ylivelkaantumisen takia ja häpeän tunnettakin 67% kertoi kokevansa. Ja myös tämä sosiaalisista tilanteista vetäytyminen on kyllä tosi yleistä, eli se myös kapeuttaa sitten sitä elämänpiiriä, kun ei ole välttämättä rahaa osallistua eri asioihin ja ehkä se häpeän tunne myös jollain tavalla voi sitten myös vaikuttaa asiaan. Ja sitten tuossa myös melkein puolet kokenut, että vaikuttaa itseluottamukseen ja siihen vaikuttanut laskevasti. Ja tosiaan nämä huolet oli vielä yleisempiä vanhemmilla, joilla oli maksuhäiriömerkintä tai laskuja perinnässä tai sitten olivat ulosotossa. Ja sitten mitä heikompi oli se taloudellinen turvallisuuden tunne, niin tosiaan sitten silloin ne huolet oli myös yleisempiä. Ja kokemus siitä, että tulee taloudellisesti toimeen, niin vähensi niitä huolen tunteita, vaikka ei välttämättä ollut joustoa sellaisiin yllättäviin kuluihin, mutta tavallaan se tunne siitä, että ne asiat on jollain tavalla kuitenkin ehkä hallinnassa ja on se turvallisuuden kokemus, niin se oli hyvin tärkeää. Ja sitten vähän vielä vanhemmuuden näkökulmasta, että miten ne talousvaikeudet vaikuttaa. Eli siinä tosiaan lainaus, missä kuvataan, että miten se koko perheen psyykkinen ja fyysinen hyvinvointi on koetuksella, kun huolettaa, kuinka selviää tästä elämästä. Että koetaan aika silleen kokonaisvaltaisesti usein nämä asiat. Ja 59% kertoo, että talousvaikeudet heikentää jaksamista vanhempana. Ja 52% oli huolissaan lastensa hyvinvoinnista myöskin, että se on myös merkittävää, että silloin kun ollaan vanhempia, niin sit se huoli tavallaan tulee myös siitä, että miten se tilanne vaikuttaa niihin lapsiin. Ja tässä on vähän tarkemmin vielä siitä, että miten se ylivelkaantuminen vaikutti siihen vanhemmuuden kokemukseen. Eli suurin osa vanhemmista koki ylivelkaantumisen takia vaikeammaksi tämmöiset tietyt vanhemmuuteen liittyvät tuntemukset, eli koettiin, että lapsen tarpeisiin oli vaikeampi vastata tai kokemus riittävän hyvästä vanhemmuudesta oli heikompi. Ja sitten tämmöiset omaa hyvinvointia tukevien asioiden tiedostaminen koettiin myös vaikeammaksi. Ne kaikkihan sitten siihen vanhemmuuteen heijastuu ja saattaa näkyä sitten sinne lapsellekin. Ja moni just kuvasikin sitä, että lapset usein aistii sitä kodin kireää tunnelmaa. Että vaikkakin niitä talousvaikeuksia usein sanottiinkin, että niitä pyrittiin salaamaan lapsilta ja ajateltiin, että ehkä ne lapset ei tiedä tai kuule, mutta sitten toisaalta sitten osa vanhemmista kuvasikin sitä, että etenkin vanhemmat lapset oli usein tietoisia niistä talousvaikeuksista ja kanto huolta siitä perheen pärjäämisestä ja rahojen riittämättömyydestä ja usein siellä kotona saattoi olla myös riitoja vanhempien välillä ja toisinaan sitten tosiaan ihan johti eroonkin pitkälti sitten tähän talouteen liittyvätkin asiat. Ja tosiaan vanhemmat kantoi huolta perhetilanteen vaikutuksista lapsen hyvinvointiin ja sitten ihan niihin semmoisiin arkisiin toiminnan mahdollisuuksiin, että miten pystyy harrastamaan tai näkemään kavereita tai ylipäätään sitten semmoisiin vapaa-ajan viettoon liittyviin asioihin. Eli sitä huolta siitä, että jotenkin jää ulkopuoliseksi ehkä siitä, mihin muut ne ikätoverit pystyy osallistumaan. Joo. Mutta Janette voisit jatkaa tästä avun ja tuen tarpeista eteenpäin. Mä vaihtelen täältä sitten dioja. Joo, kiitos Minna.
Avun ja tuen tarpeet oli yksi iso kokonaisuus, mitä meidän selvityksessä tarkasteltiin ja tullaan vielä tarkastelemaan tänä vuonna vielä vähän enemmän. Yleisesti voi sanoa, että se avun ja tuen hakeminen koettiin haastavaksi. Siellä oli taustalla uupumista, voimakasta sellaista, jolloin ei ollut energiaa kartoittaa niitä tukimahdollisuuksia. Taustalla oli myös häpeää ja kokemusta siitä, että ei ole ketään, kenelle puhua. Ja sekin oli sitten syynä, että ei välttämättä ollut sellaista rohkeutta lähteä hakemaan sitä tarvittavaa tukea. Palvelupolut koettiin yleensä myös aika sirpaleiseksi, ja se tietysti oli sitten, jos on muutenkin haasteita ja muita elämään ja arkeen liittyviä ongelmia, niin välttämättä ei ollut ihan ensisijaisena ajatuksena lähteä myös sitä taloutta selvittämään. Keskustelu erityisesti ammattilaisten kanssa, talous- ja velkaneuvojien, sosiaalityöntekijöiden ja diakonityöntekijöiden, nämä oli sellaiset, joita vanhemmat itse nosti, niin keskustelu kuitenkin heidän kanssa oli linkittynyt tällaiseen turvallisuuden tunteeseen. Eli vaikka ensisijaisesti lähdettiin läheisten puolison kanssa puhumaan taloushaasteista, niin silti siellä oli havaittavissa, että kun me puhutaan ammattilaisten kanssa, niin se lisäsi turvallisuuden tunnetta siitä omasta taloustilanteesta. Vanhempien toiveet sujuvampaan arkeen teemoteltiin 4 eri kokonaisuuteen. Ensisijaisesti siellä nousi ihan perusarkeen liittyvät asiat, kuten lastenhoito, ruoanlaitto, siivousapu. Ja taustalla saattaa meidän arvion perusteella olla se, että nämä vanhemmat kuvasi omaa tilannetta kaoottiseksi ja uupuneeksi. Ja silloin haluttiin, että olisi omaa aikaa, hetki hengähtää, olisi joku taho, kuka hetken hoitaisi lapsia, että pääsisi kauppaan rauhassa. Toki siellä oli tällaisia materiaalisuuteen ja taloudelliseen tukeen ja keskustelutukeen liittyviä teemoja, mutta kyllä uskaltaisin sanoa, että tuo niin kuin arjen pyörittäminen oli yksi iso asia, mihin niin kuin toivotaan yhä enemmän sellaista ratkaisuja, että miten me pystytään ylivelkaantuneille perheille tarjoamaan sellaista käytännön vaikka kodinhoidollista tukea. Sitten tuohon niin kuin 3. taloudelliseen tukeen, niin tämä katto esimerkiksi korotuksia sosiaalietuuksiin ja palkkaan, velanmaksun helpottamista eri tavoin, kuten vaikka helpompi pääsy velkajärjestelyyn, lainojen yhdistämisen helppoutta ja ulosoton suojaosuuden korotusta. Nämä oli vanhempien ensisijaisia toiveita. Keskusteluapua ja neuvontaa ei voi myöskään niin kuin poissulkea, vaan se on yksi iso osa tätä kokonaisuutta. Ja vanhemmat toivoivat, että se keskusteluapu olisi tehty hyvin matalan kynnyksen tuen palveluksi. Olisi selkeät numerot, mihin soitetaan. Ja mä ajattelen, että meillähän on yhteiskunnassa jo niin kuin hyviä ratkaisuja tämän asian kanssa, kuten vaikka talousneuvolat. Siellä saadaan matalan kynnyksen tukea ilman ajanvarausta, ja se olisi ainakin yksi sellainen asia, mitä olisi hyvä jatkossakin lisätä. Tässä on pientä listausta siitä, että mitä puutteita tuen saannessa oli koettu ja mitä olisi kaivattu lisää. Ja ollaan nostettu 4 pääkohtaa: taloudellisen toimintakyvyn tuki, haasteet ylivelkaantuneiden perheiden taloudellisessa toimintaympäristöstä, tarve tulla kohdatuksi ja talousongelmiin liittyvän häpeän vähentäminen. Näistä nostaisin sen esiin, että korostui selkeä tarve sille, että olisi joku ulkopuolinen taho, kuka ymmärtäisi, minkälaisessa tasapainossa kotitalouden tulot ja menot ovat. Vanhemmat kaipas ihan konkreettista neuvoa, kun lasku tulee, niin miten se, no ei välttämättä siihen, että miten se maksetaan, mutta ihan vaikka niin kuin tällaista budjetointia. Mehän tiedetään se, että rahataidot pitkälti opitaan kotona, joten olisi ensisijaisen tärkeää, että myös vanhempia kannustettaisiin
ottamaan niin sanotusti omaa taloutta haltuun ja siten lisäämään vaikka ihan hyvin perustalousneuvontaa. Hyvä kohtaaminen tukee mielenterveyttä. Me tässä esityksen loppupuolella vielä nostetaan, että miten jokainen niin henkilökohtaisesti kuin ammattiroolissakin pystyy sellaisilla hyvin pienillä keinoilla sitä asiakkaan tai vaikka ystävänkin mielenterveyttä tukemaan, jolla on taloudellisia haasteita. Ja täältä korostuu erityisesti se kohtaaminen, tasavertaisuus ja kunnioittavasti. Arvokkaana on helpompi myös olla lapsille tukena ja läsnä. Tämä on sellainen meidän mielestä hyvin niin kuin koskettava nosto ja ajattelen, että jos jotain meidän esityksestä olisi hyvä jäädä mieleen, niin tämä. Me ei voida lähteä arvottamaan ihmistä sen oman taloudellisen tilanteen takia. Kuten tänään ollaan kuultu, niin kaikki ei ole välttämättä aina ihan itse aiheutettua, vaan ylivelkaantumisen taustalla on hyvin moninaisia erilaisia syitä, myös itsestä riippumattomia. No millaista se sitten se avoin kohtaaminen olisi? Vanhemmat korosti hyväksynnän ja empatian ja aidon läsnäolon merkitystä. Eli kun ollaan palveluissa, niin toivotaan, että ammattilainen kysyy ensinnäkin. Ei havahduta ottaa raha-asioita puheeksi, vaan kysytään rohkeasti, kuullaan. Voidaan myös kertoa, että hei, että me ei välttämättä tiedetä, miten nämä talousjutut menee, mutta me selvitetään yhdessä. Eli sellainen niin kuin empaattinen ja aito kohtaaminen koettiin tärkeäksi. Rohkaisu ja toivon luominen on yksi äärettömän oleellinen asia. Nämä vanhemmat kuvasivat, että he kokevat hyvin voimakasta häpeää omasta tilanteesta ja epätoivottomuutta ja sellaista kokemusta, että tästä ei ole mitään ulospääsyä. He kaipasivat rinnalle niitä ulkopuolisia tahoja, jotka tuo sitä toivoa. Ne voi olla hyvin pieniä arkisia sanoja, kuten että hei, että kaikki järjestyy, raha-asioista voi selvitä. Ja ne on yleensä niitä tekijöitä, mitkä kannattelee silloin, kun se oma usko siitä tilanteesta on hyvin heikkoa. Me tiedetään myös tutkimuksissa sitä, että se ylivelkaantumiseen liittyvä häpeä ja leimatuksi tuleminen on hyvin suurta. Ja se hyväksytyksi tulemisen kokemus voi ilmentää sitä häpeän tai leimatuksi tulemisen tunteiden kaivattua vastavoimaa. Lisäksi tällainen asenteen muutos ylivelkaantuneita kohtaan tulisi rapistua pois. Ihan turhaan nämä vanhemmatkin on kokenut sellaista halveksuntaa, ennakko-oletuksia siitä, että no itsepähän olet asiasi näin laittanut. Tänään ollaan paljon puhuttu siitä, että siellä voi olla taloudellista väkivaltaa myöskin taustalla. Me eletään myös hyvin voimakkaassa kulutuskulttuurissa tällä hetkellä. Kaikki on yhden napin painalluksella saatavilla. Vaatii ihan ääretöntä ponnistelua myös sekin, että me ei lähdetä ihan kaikkeen mukaan. Ja sen takia me tarvitaankin vielä enemmän konkreettisia käytännön neuvoja ja ohjausta siihen, että miten se oman taloudellisen tilanteen voi ottaa haltuun. Ja jos siinä on haasteita, niin mitä pitää tehdä sitten? Miten me kerätään se moniammatillinen verkosto siihen? Me tiedetään se, että jos on hyvin pitkään jatkunutta ylivelkaantuneisuutta, se ahdistaa, masentaa, jolloin tarvitaan myös voimakasta ja tarpeeksi pitkää ja laaja-alaista mielenterveyden tukea. No miten me voidaan sitten sitä perheen hyvinvointia vahvistaa? Meidän selvitys kattaa aika pitkälle sellaisen ajatuksen, että sen perheen heikko taloudellinen tilanne vaikuttaa kaikkiin ja siten myös lapsiin. Lapset on siinä kuulemassa koko ajan perheen tilanteesta ja on tärkeää, että silloin kun lapsi sen kokee ja kuulee, niin hänelle myös sanotetaan sitä tilannetta ääneen, eikä olla vaan, että no nämä on aikuisten juttuja. Ne on tiettyyn määrään aikuisten juttuja, mutta lapset on fiksuja ja he kaipaa sellaisen ikätasoisen ja ymmärrettävän selityksen sille
että mitä hän juuri on kuullut ja mikä se meidän taloudellinen tilanne on. Aikuisen vastuulla on kuitenkin aina se rajaus ja tuoda esiin se, että tämä on aikuisten asia selvittää, että sun ei tarvitse olla huolissaan. Nämä vanhemmat, jotka meidän kyselyyn vastasi, niin olivat usein huolissaan perheen tilanteen vaikutuksesta lapsen hyvinvointiin. He tiedosti sen, että erityisesti niin kuin ylivelkaantuminenkin on riski ylisukupolvisoitua, ja se jos joku aiheuttaa hyvin voimakkaita häpeän tunteita, pelkoa siitä, että olenko minä nyt jotenkin tämän kasvavan lapsen tilanteen niin sanotusti sössinyt, kun oma taloudellinen tilanne on heikko. Ja ajattelen, että palveluissa ammattilaisen tehtävä on tukea sitä vanhempaa ja tuoda sitä toivon näkökulmaa, että näin se ei aina ole ja kaikkeen voi niin kuin puuttua. Ja nämä on sellaisia asioita, että muutoksia voi tehdä ja ei ole mitenkään niin kuin selkeä asia, että jos nytten lapsi kokee köyhyyttä tai vanhempien ylivelkaantuneisuuteen liittyviä asioita, että ne aina pitkittyisi tai niistä olisi seurauksia myöhemmin. Mutta tämän takia on tärkeää, että ne perheen talousvaikeudet otetaan puheeksi ja myös lasten kanssa. Perheen pärjäävyyttä voi vahvistaa hyvin pienillä keinoilla. Mehän ei kukaan oikeasti tarvita mitään kovin suuria virikkeitä, vaan tarvitaan sitä arjen rytmiä ja toimivuutta. Hyvä vanhemmuus ei ole kiinni siitä rahasta. Turvallista arkea ja lapsuutta on se riittävä läsnäolo, yhteiset arkiset hetket, eikä niinkään se raha ja tavara. Ja ammattilaisten tehtävänä onkin kannustaa pyytämään apua. Jos tuntuu, että ei haluta ottaa ammattilaiselta, niin läheiset ja muut on siinä kyllä ihan yhtä hyviä. Ja on tärkeää sanottaa vanhemmille ääneen se hyvä, mitä sulla on hyvää jo niitä ja mitkä teidän perheen arjessa sujuu. Nämä vanhemmat saattaa ajatella, että ei siellä ole mikään hyvin, kun kaikki on sössitty, mutta mä uskallan väittää, että ihan jokaisessa perheessä on niitä hyviä asioita, kunhan niitä vaan yhdessä pääsee purkamaan. Tässä on vähän linkkejä meidän materiaaleihin, jos olet sellaisessa työtehtävässä, että asiakkaan mielenterveyden vahvistaminen olisi paikallaan, niin käykää ihmeessä perehtymään Mieli ry:n hyvin kattavaan materiaalipankkiin. Lisäksi meillä on tulossa kesäkuussa ylivelkaantuneita vanhempia kohtaaville ammattilaisille suunnattu verkkokurssi, ja siellä pääsee vielä enemmän syveltymään tähän teemaan, jota ollaan tänään tuotu esille, ja meidän Ylva-hankkeen sivuilta muutaman viikon päästä löytyy enemmän tietoa. Me halutaan Minnan kanssa kiittää tästä puheenvuorosta. Tässä oli hyvin lyhyt katsaus meidän selvitykseen, joka on noin 50-60 sivua. Löytyy Mieli ry:n nettisivuilta PDF-tiedostona, voi ladata itselleen. Ja jos tulee jotain ajatuksia, kysymyksiä sen tiimoilta, niin me vastataan nyt muutama minuutti, mutta voi ottaa myös sähköpostilla yhteyttä. Kiitos paljon Janette ja Minna. Onko yleisössä kysymyksiä? Onko chattiin tullut kysymyksiä tai kommentteja? Joo, täällä olisi kommentti. Maria täällä kommentoi, että esimerkiksi shoppailuriippuvuus voi näkyä muissakin noista jaetuista prosenteista, vaikka riippuvuuskohdassa oli varsin alhainen prosentti 12. Joo, kyllä. Hyvä näkökulma ja vähän tuossa esityksen yhteydessä nostinkin esiin tätä kulutuskulttuuria, missä kaikki on yhden napin painalluksella. Ja se on tulossa ihan selkeäksi haasteeksi. Eli ylivelkaantumisen taustallahan on sellaisia niin kuin itsestä riippumattomia syitä, kuten sairastuminen, ero, työttömyys tai taloudellinen väkivalta. Ja sitten yhtenä isona kokonaisuutena on se oma taloudenhallinta ja ne taidot.
ja mitä siellä shoppailuriippuvuuden taustalla on, niin siitä varmaan voitaisiin puhua seuraavat muutama tunti, mutta sehän on asia, mikä jollain tavalla koskettaa hyvin suurta määrää ihmisistä, ja erityisesti olen huolissani tämän hetken nuorisosta. Me paljon ollaan mediassa nähty ja kuultu siitä, että miten kaikilla pitää olla kaikkea ja välttämättä ei ole siihen mahdollisuutta. Ehkä tämän päivän teemaan nostaisin vielä sen, mitä aikaisemmissa puheenvuoroissa on tullut, että erityisesti haastavissa erotilanteissa saatetaan niin kuin käyttää hyödyksikin sitä, että mitä ostetaan lapselle. Lähdetään ehkä vähän tällaiseen kilpavarusteluun. Tätä ei meidän selvityksestä nostettu erikseen esiin, mutta ajattelen, että sekin on sellainen teema, mitä olisi tärkeää vaikka jatkossa ihan tutkia tutkimuksen muodossa. Kiitos. Kiitos. Oliko vielä? Miten hyvin teidän kokemuksenne mukaan niin perheet tunnistavat, että he tarvitsevat apua? Meidän selvityksen perusteella, eli 572 henkilön kokemuksella, niin kyllä sitä apua ja tukea toivottiin. Siellä oli jonkun verran vastauksissa, että mitään ei ole enää tehtävissä, että ei ole mitään palvelua. Meidän selvityksen loppupuolella on toimenpidesuositukset reilu 20 kappaletta ja niihin ollaan haluttu lähteä linkittämään asioita, että mitä pitäisi tehdä, jotta se apu ja tuki oikeasti olisi tarpeeksi kattavaa ja laajaa ja pystyttäisiin myös vähän ennaltaehkäisemään tätä ylivelkaantumista ja ylivelkaantumisen mielenterveyden välisiä haasteita. Tämä vielä, että tässä aineistossa nousi esiin, että oli enemmänkin puhuttu läheisille ja ystäville niistä taloushaasteista ja vähemmän ammattilaisille, että jollain tavalla ehkä se kynnys joko hakee apua ammattilaisilta tai sitten ei oikein tiedetä, että mikä on se oikea palvelu tai mistä haetaan apua, että sitä koettiin. Tai toisaalta sitten kun oli oltu jossain palvelussa, niin se ei sitten ehkä vastannut ihan siihen tarpeeseen, mitä oli haluttu tai kaivattu. Kiitos. Ja kiitos teille. Seuraavaksi niin annamme päivän viimeinen puheenvuoro Ensi- ja turvakotien liiton perhe- ja lähisuhdeväkivallan asiantuntija Riina Karjalaiselle. Ja Riina on jäsen niin hankkeen ohjaus- ja kehittäjäryhmässä ja on tehnyt meidän kanssamme niin paljon yhteistyötä. Ole hyvä, Riina. No niin, kiitos tosiaan paljon kutsusta tulla puhumaan tähän tärkeään webinaariin ja kiitos myös järjestäjille tässä kohtaa erittäin mielenkiintoisesta ja asiantuntevasta ja ajankohtaisesta päivästä. Tämä on ollut itsekin, vaikka väkivaltatyön asiantuntijana työskentelen, niin todella antoisa päivä. Tämän webinaarin otsikkona on Taloudellisen väkivallan monet kasvot, ja täytyy kyllä sanoa, että kuinka kuvaava nimi se onkaan. Talous, toimeentulo ja raha-asiat ylipäätään on merkittäviä asioita ihmisten elämässä, niin kuin me kaikki tiedetään. Ihan oleellinen osa perustarpeita. Ja taloudellinen väkivalta lähisuhdeväkivallan muotona on iso osa ylipäätään lähisuhdeväkivalta-ilmiötä. Ja kuten tänään ollaan moneen kertaan kuultu, niin tämä taloudellinen väkivalta ilmiönä on kuitenkin hyvin laaja. Lonkeroinen, niin kuin meidän kokemusasiantuntija hienosti sitä kuvasi, ja usein vaikeasti hahmotettavissa, etenkin niin sanotun suuren yleisön silmin, mutta myös ihan meidän niin sanottujen asiantuntijoidenkin näkökulmasta, tai varsinkin jos ei ihan joka päivä työskennellä lähisuhdeväkivallan parissa. Ja sekin kertoo ehkä siitä, että millainen ilmiö tämä on, että siitä yleensäkään ei jää ehkä niin sanottuja selkeitä jälkiä, niin kuin vaikka fyysisestä väkivallasta tai mitä mä sanoisin, jonkunlaista digitaalisesta väkivallasta, häirinnästä, että sitä voi olla vaikea niin sanottu todistaa. No, kokemusasiantuntija kertoi äsken hyvin kuvaavasti, kuinka painostavaa taloudellisen kontrollin ja väkivallan eläminen voi olla ja kuinka paljon valtaa väkivallan tekijällä on.
Olemmekaan tänään kuulleet kattavasti myös muissa puheenvuoroissa, millaisia taloudellisen väkivallan muotoja onkaan, ja tosiaan niitä on hyvin paljon. Taloudellinen väkivalta voi olla manipulaatio ja vallankäyttöön perustuvaa kontrollointia, esimerkiksi työssäkäynnin estämistä tai eron jälkeen jatkuviin oikeusprosesseihin haastamista tai lasten kautta tapahtuvaa erilaista painostamista ja kiristämistä ja lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa myös. Ja tämäkin on tullut jo tänään esille, että usein väkivallan uhri ei itsekään tunnista kokemansa väkivaltaa, vaikka se vaikuttaa hänen elämäänsä monin tavoin. Mä sanon tässä kohtaa, että puhun enemmän. Diat on lähinnä tällaisia taustakuvia, mutta... Eli toisaalta, jos esimerkiksi perheellä on hyvät tulot, mutta rahat menee vain toisen puolison menoihin, voi miettiä, kuinka tämä väkivallan kokija voi tuoda sen luotettavasti esille, tämän tilanteen vakavuuden, tai saada taloudellista tukea siihen, ettei käytännössä ole riittävästi rahaa arjen pyörittämiseen ja lapsia varten. Tämä jotenkin äskenkin itsellekin kirkastui näiden useiden puheenvuorojen aikana. Esimerkiksi näin itsekin sosiaalityön näkökulmasta, kun tätä asiaa mietin. Eli se, että kun katsotaan sitä perheen kokonaistuloja, niin toki siinä voi olla sitten tosiaan se hankala tilanne sitten alkaa ja häpeä, juuri mistä äskenkin puhuttiin, niin häpeä tuoda sitä todellista tilannetta esiin, mutta myös ihan oikeasti konkreettisesti haasteita saada tukea siihen tilanteeseen. Eli taloudellisen väkivaltaan on hankalaa päästä käsiksi, mutta kyse on kuitenkin väkivallasta ja siten siihen tulisi suhtautuakin. Ennen tämän taloudellinen väkivalta tutuksi -hankkeen toteutumista havaittiin, ettei myöskään tosiaan sosiaali- ja terveyspalveluissa tai muilla tahoilla, jotka työskentelee mahdollisten uhrien tai tekijöiden kanssa, niin ollut riittävästi tietoa taloudellisen väkivallan ilmiöstä. Olemassa olevien havaintoja ja tiedon lisäksi tarvittiin lisää tutkimusta sekä kokemukseen perustuvaa tietoa ilmiöstä osana lähisuhteen väkivallan monin tavoin vaurioittavaa kokonaisuutta. Esille nousi myös, että työntekijät tarvitsevat tiedon lisäksi konkreettisia ja vaikuttavia työkaluja väkivallan osapuolten kanssa työskentelyyn. Pilahtikohan ne kaikki diat jo? Seuraava dia sitten voisi laittaa. Aha, ei anteeksi, se olikin edellinen. Ei, palaa vaan takaisin. Taloudellinen väkivalta tutuksi -hanke on toiminut noin 2 vuotta ja se on tehnyt vaikuttavaa ja uraauurtavaa työtä taloudellisen väkivallan tietoisuuden lisäämiseksi ja uhrien auttamiseksi. Hankkeen voimanaiset ja vankat asiantuntijat, Hanna ja Tiita, ovat luoneet monialaisen kehittämisen rakenteen, jossa edustamani kansallinen kehittäjä- ja ohjausryhmänä on yhtenä osana. Muina kehittäjinä, niin kuin tuossa aamulla kuultiinkin, ovat olleet muun muassa alueelliset ja valtakunnalliset kehittäjäryhmät sekä yhteistyökumppanit eri palveluissa. Yhteistyössä hankkeen kanssa toteutetaan myös eri tieteenalojen tutkimusta ja opinnäytetöitä. Niistäkin ollaan tänään kuultu esimerkkejä. Lisäksi yksi tärkeimpiä saavutuksia on, että usea taloudellista väkivaltaa kokenut asiakas on saanut apua omaan tilanteeseensa yksilökäynneillä tai vertaisryhmissä. Sanoisin kyllä, että aika huikea tulos jo tähän saakka. Mainitsemani kansallisen kehittäjä tai tätä ryhmää, mitä edustaen kansallinen kehittäjä- ja ohjausryhmä, siihen kuuluu edustajia yliopistoista, eri yliopistoista, THL:stä, Takuusäätiöstä, Suomen Pankista, Nollalinjalta ja Ensi- ja turvakotien liiton eri yhdistyksistä ja keskusjärjestöstä. Ja työn tavoitteena ovat olleet muun muassa valtakunnan tason viestiminen ja yhteiskunnallinen keskustelun lisääminen taloudellisesta väkivallasta, kouluttaminen, hankkeen materiaalien levittäminen ja THL:n erityisenä vastuualueena verkkokoulutuskokonaisuuden luominen. Työskentelyn kokonaistavoitteena on taloudellisen väkivallan nostaminen väkivallan kokijoiden ja heitä auttavien tahojen tietoisuuteen sekä yhteiskunnalliseen keskusteluun. Hanketyöntekijät ovat hyvin herätelleet meitä kehittäjä-ohjausryhmän jäseniä pohtimaan ja keskustelemaan myös keskenämme, kuinka kukin taho voi omalta osaltaan vaikuttaa esimerkiksi tietoisuuden lisääntymiseen ilmiöstä niin suurelle yleisölle kuin päättäjillekin. Tätä työtä on toki tehty laajasti myös muiden tämän hankkeen piirissä toimivien yhteistyöverkoston toimesta. Itse olen kokenut osallistumisen kehittäjä-ohjausryhmään ja sitä kautta mahdollisuuden seurata hankkeen etenemistä todella antoisana ja myös omaa asiantuntijoittana kehittävänä tehtävänä, niin kuin meidän ryhmästä varmaan jokainen.
Mieleen on jäänyt pysyvästi myös ryhmässämme vierailleen kokemusasiantuntijan hyvin koskettava ja jopa järkyttävä kertomus taloudellisen väkivallan vahingoittavuudesta ja kokonaisvaltaisesta vaikutuksesta perheen hyvinvointiin ja taloudellisen tilanteeseen. Niin kuin tänäänkin vastaava kertomus, mutta tämä edellinenkin niin oli tosiaan hyvin kuvaava. Ehkä semmoinen, mitä ei edes asiantuntijana pysty ihan käsittämäänkään, kuinka laajasta ilmiöstä ja väkivallasta on kyse. No sitten vielä se viimeinen. Mitä seuraavaksi? Taloudellinen väkivalta, kuten kaikki lähisuhteen väkivalta, ovat asioita, joilla on vakavia seurauksia yksilölle, mutta myös yhteiskunnalle ja vaikutuksia. Ja tämänhetkisessä maailmantilassa vaikuttaa siltä, ettei taloudellinen väkivalta tai hyväksikäyttö ole ainakaan vähenemässä. Ei Suomessa tai muuallakaan maailmassa, kuten esimerkiksi kuulimme aamupäivän Jenn Glinskin puheenvuorosta. Nousevat elinkustannukset, epävarmat työmarkkinat, lisääntyvä stressi taloudellisesta tilanteesta ja siihen liittyen tai sitoutuen päihde- ja vakavat mielenterveysongelmat. Ja toisella puolella taas yhä enemmän tämä äskenkin mainittu kulutukseen kannustava ja jopa ohjaava yhteiskunta voivat lisätä vallankäyttöä ja kontrollointia taloudellisen väkivallan muodossa. Ja itse asiassa minkäänlainen lähisuhteen väkivalta ei tutkimusten mukaan ole vähentynyt, vaan jopa päinvastoin. Lisäksi taloudellisesta, kuten muustakin väkivallasta, kärsivät usein jo myös muuten tai lähtökohtaisesti haavoittuvassa asemassa olevat ihmiset, kuten lapset, esimerkiksi lapset, ikääntyneet, vammaiset, henkilöt tai maahanmuuttajat, tietyt maahanmuuttajat, etenkin naiset ja lapset. Tarvitsemme siis edelleen monitoimijaista ja rajat ylittävää yhteistyötä lähisuhteen väkivallan kitkemiseksi ja lopettamiseksi. Muutokseen vaaditaan myös tiedolla johtamista ja tutkimus- ja kokemustietoon perustuvia vaikuttavia toimia eri yhteiskunnan tasoilla. Meidän tulee löytää uusia tapoja tavoittaa ja auttaa väkivallan uhreja ja tekijöitä jo varhaisessa vaiheessa. Väkivallan auttamis- ja tukipalveluissa tulee olla riittävä resurssointi ja rahoitus ja palveluihin pääsyä tulee helpottaa entisestään. Nämä on helposti sanottuja sanoja, mutta kuitenkin mä ajattelisin, että tästä kaikki lähtee. Ja siihen tulisi tosiaan satsata. Väkivallan osapuolille täytyy turvata myös riittävän pitkä ja tukeva apu sekä sujuvat siirtymiset eri palveluiden välillä. Ja myös vertaistuen ja kokemusasiantuntijoiden asemaa palveluissa ja niiden kehittämisessä tulisi edelleen vankentaa. Tukea ja entistä toimivampia työmenetelmiä vaativaa väkivaltatyöhön tarvitaan myös työntekijöille ja asiantuntijoille. Työ vaatii yhteistyötä eri ammattilaisten asiantuntijoiden hyödyntämistä ja jakamista asiakkaan parhaaksi, ei ulos sulkemista tai liian tiukkaa ammatillista rajaamista. Ja nyt puhun siis kaikista palveluista. Tärkeintä on, ettei uhria jätetä koskaan yksin. Mutta samaa periaatetta tulee soveltaa häntä auttavaan ammattilaiseenkin. Moniammatillinen apu nostaa usein nujerretun nopeammin. Näiden lisäksi tarvitsemme yhteiskunnassa muutoksen väkivaltaa, myös taloudellista väkivaltaa koskeviin usein väheksyviin asenteisiin, uhreja syyllistävään ja häpeää ylläpitävään julkiseen puheeseen sekä ihmisoikeuksien puolustamista entistä voimallisemmin. Myös lainsäädäntö tarvitsee perkausta ja uudistusta sekä väkivallan uhrin aseman parantamista esimerkiksi rikos- ja oikeusprosesseissa. Ja onneksi saimme tänään kuulla, että jonkunlaista toivoa ja vihreää valoa kuitenkin on ja hienoja ideoita. Kuten alussa totesin, taloudellisen väkivalta tutuksi hankkeessa on tehty huikeaa työtä edellä mainittujen tavoitteiden saavuttamiseksi. Hankkeen yhteistyökumppaneihin sekä kehittäjäryhmiin on kerätty edustajia ennakkoluulottomasti eri organisaatioista, jotka eivät muuten välttämättä aina tee läheistä tai ainakaan säännöllistä yhteistyötä. Hankkeessa on muutenkin yhdistetty hienosti asiakas-, kehittämis- ja vaikuttamistyö. Tällaista luovaa ja rohkeaa asennetta kehittämiseen ja yhteistyöhön tarvitsemme jatkossakin kaikessa auttamisessa. Ja etenkin kun kyse on hyvin haastavasta ja monimutkaisesta ilmiöstä, kuten taloudellinen väkivalta on. Onneksi hanke jatkuu vielä.
ja saamme edelleen seurata upeaa työtä. Ja uskon, että tämä tehty työ jatkuu kyllä tavalla tai toisella myös ensi kevään jälkeenkin tai ensi vuoden jälkeen. Ja oikein tästä kohtaa sanon lopuksi, että intoa, iloa ja voimia tärkein tehtäviin, etenkin Hanna ja Tiita, mutta koko teidän joukko ja molempien yhdistysten porukka myös tietenkin ensisijassa. Ja kaikki me, jotka ollaan tässä mukana. Ja kiitos paljon teille vielä kerran. No niin, lämmin kiitos Riina ihanista päätössanoista ja kovin rohkaisevaa meidän hanketyöntekijöiden kannalta. Ja onneksi tosiaan vielä hanke jatkuu ainakin vuoden verran tässä. Ja lämmin kiitos teille kaikille seminaariin osallistuneille, kaikille teille etänä seuranneille, studioyleisölle, aivan mahtaville puhujille, tekniikalle, chat-emännille ja ei muuta kuin ihanaa kevättä ja kesää ja me tavataan vuoden päästä hankkeen loppuseminaarissa. Jag vill också säga tack till alla föreläsare och till alla som har deltagit idag, både här och bakom skärmen. Och tack till alla som har hjälpt till att möjliggöra den här dagen. Kiitos.